Rautatie Juhani Aho. Pakkanen paukkaa nurkissa, räiskää pitkin aidan selkiä ja seuloo huurua puihin ja pensaihin. Aurinko kultaa kirkon ja tapulin ristejä, paistaa hauskasti härmäiseen koivikkoon ja valaisee joka savupatsaan, joita kiemuroitellen kumpuilee piipuista ja lakeistorvista läheltä ja kaukaa. Tie ei ihan juuri kuolematankaan huuda reen jalaksen alla, vaikka surullisesti ja toivottomasti se valittelee. Kuusen latvassa kyyhöttää harakka, kaula lyhyenä ja paksuna, pää höyhenien sisässä. Se on jo päivän valetessa männiköstä yöpultaan pellon takaa liikkeelle lähtenyt, lentänyt riihen peräitse ja navetan yli ja istuutunut pappilan puutarhaan, jossa aivan yksinään seisoo kuusi koivujen keskessä. Ei ole harakka vielä aamiaista saanut, ei aukea kyökin ovi eikä näy ajavatta pappilan pihalla. Eilen hyvä piika nakkeli tähteitä harakalle, ja eilen kun yksi hevosensa kanssa kartanolta lähti, niin toinen tuli. Joku tuolta sakastin perästä nytkin ajaa, tuleekohan se? Ei tule pihaan, jäälle kääntyy pappilan alaitse ajaa, vitkalleen kituuttaa jäätä pitkin, hevonen huurussa ja miehen barta. Harakan mieli käy surulliseksi, sillä on nälkä ja vilu. Ei nyt siallekaan naura vanhalle ystävälle, joka tuolla pahnansa ovella tongiskelee. Eilen tuolle vielä saattoi nauraa, nyt ei viitsi. Harakka vaipuu yhä syvemmälle höyheniensä sisään, ei huoli kiinnittää huomiotaan mihinkään, eikä ajatella mitään. Eikä harakka huomaa, että niemen takaa jäätä myöten lähestyy hevosmies, kohoaa törmästä pihaan, seisottaa hevosensa kyökin eteen, nykäisee ohjaksia, ajaa vielä vähäisen ja kääntää koivua kohti, joka kasvaa toisella puolen pihaa portin pielessä. Tuu! Ptuu! Nyt vasta harakka hänet huomaa, kikahtaa, keikahuttaa purstoaan, hänen sydämensä hypähtää ilosta ja hän laskeutuu alas puutarhan aidan seipääseen. Mies sitoo hevosensa koivuun, asettaa loimen selkään, kaataa kauroja vasuun, panee sen eteen ja korjaa vielä kerran lointa. Eiköhän tuo nyt ehkä pysyne. Kun harakka huomaa, että mies poistuu kyökkiin päin, kopistelee jalkojaan ja aikoo astua sisään, muuttautuu hän portin pielessä kasvavan koivun latvaan ja katselee pää kallellaan oksien lomasta alas. Ja kun ei miestä enää näy, laskeutuu hän alimmalle oksalle ja nyt sitä jo naurattaa. Olisi siellä jo ottamista, kun vain uskaltaisi. Harakka hyppää maahan, hevonen luimistaa korviaan ja harakkata yhä imelämmin naurattaa. Rovasti seisoo kamarinsa ikkunassa ja puhaltelee pitkiä savuja piipustaan lasia vasten. Hän on katsellut ja odottanut, uskaltaisiko harakka siepata jotakin. Ja odottaessaan hän hymyilee eikä polta silloin. Ähä, jopahan sai siepatuksi, mitä hän lies saanut. Rovasti olisi niin hyvä ja ottaisi kahvia, sanoo Pian ääni selän takana. Panehan sinne pöydälle. Kes, nyt se taas, eläpäs, eipä tamma annakaan. Eikö se ole korven taustan Matin tamma? Sen kai se lie, koska on itse Matti kyökissä, kuuluisi olevan asiata rovastille. Käske sen tulla tänne, mitähän silloin asiaa? En kysynyt. Taitaa olla jyväin maksussa, koska on säkkejä reessä. Sano, että tulee ulko-oven kautta. Rovasti istuutuu keinutuoliinsa, panee piippunsa lattialle pöydän jalkaa vasten pystyyn ja rupeaa juomaan kahviansa. Mutta aina hän vähän väliin ojentautuu taappäin, jotta näkisi harakan ja Matin hevosen. Eipä se nyt uskallakaan enää. Tamma on takajalallaan potkaissut ja harakka on lentänyt aitan katolle. Sieltä se nyt surkein mielin alas maahan katselee. Matti jo kolistelee porstuassa. Hyvää päivää, herra Rovasti. Päivää, mitäs Matille kuuluu? Ei tuota mitään erinäistä. Mitä vain Rovastille? On tuo vähän kuivahka ilma. 20 raatia on pakkasta. Matti istuu, onhan siinä puuta. Onpa tuota saanut istuakin. Vai on 20 raatia pakkasta? Eilen oli 30. Vai oli eilen 30? Kotoa päinkö se Matti ajelee? Kotoa päinpä sitä. Olisin minä Arentin jyväin maksussa, jos Rovastin kävisi laatuun ruveta ottamaan. Ei ole ennen tullut tuoduksi, mutta eilen sanoi Liisa, menee nyt huomenna Arentin jyvät viemään. Rovasti saattaa luulla, ettet ehkä maksakaan. Ennättääpähän nuo vielä. Kun olisi vastaanottomiestä, ajaisi suoraan makasiinin eteen, niin sitten saisi riisua tamman syömään. On kai siellä pirttikamarissa pehtori. Matti tulee sitten tänne tupakalle. Kun Matti oli mennyt, keinutti Rovasti taas tuolinsa niin, että näki ikkunasta pihalle.
Sika oli yhyttänyt reen ja repi parhaallaan reikää säkin kylkeen. Loimi oli pudonnut maahan hevosen selästä. Sen oli yhyttänyt toinen sika ja kieritteli sitä lumessa. Harakka hyppeli milloin minkin ympärillä ja ponnisteli kumpaakin vuorotellen selkään. Tamma helisteli tiukujaan ja luimisteli. Hös, sijat, ärjäisi Matti jo rappusilla, tempaisi kartanolta luudan varren ja juoksi hätään. Sai lyödyksi selkään sitä, joka säkkiä repi. Se vinkaisi pahasti, hyppäsi syrjään ja survaisi toista kylkeen. Vähän matkaa ne siitä yhdessä juoksivat, jäivät sitten kuuntelemaan, päät toisissaan kiinni. Mutta harakka lensi kiiruusti toiselle puolen pihamaata. Rovastista tämä oli niin hupaista, että täytyihän hänen sitä ihan ääneensä nauraa. Matti juoksi pirttiin, tuli sieltä pehtorin kanssa ja ajoi hevosensa makasiinin eteen. Sijat aikoivat tulla perästä, mutta kun Matti taas ärjäisi äkäisesti, eivät uskaltaneet. Mutta harakka liiteli kuusesta alas reen sijalla ja alkoi aamiaisensa. On se äijä vielä aika vankka, vaikka on pieni, tuumaili rovasti itsekseen, kun näki Matin kantavan suurta säkkiä reestä makasiiniin. Minä en jaksaisi, vaikka olen nuorempi mies. Rovasti alkoi keinua lyhyen keinutuolissaan ja puhallella savuja ylös kattoa kohti. Ei sillä vain ole yhtään lasta. Rovastilla niitä oli jo 7. Savuympyrät vaelsivat puolikatossa, isonivat, kohosivat ylemmäksi, koskivat kattoon, kilpistyivät takaisin, hajosivat ja erisivät useiksi pieniksi ympyröiksi. Ei ole lapsia, vaikka on ollut naimisissa enemmän aikaa kuin moni muu, kuinka kauan lie ollutkaan. Mikähän siinäkin lie, että muutamilla on, muutamilla ei. Niin olikin, ettei Matilla lapsia ollut. Vaimo hänellä oli, Liisa, mutta ei muuta joukkoa mitään. Kahden asuivat he korventaustan pienessä mökissä pappilan metsäsaralla. Vanhoja he olivat molemmat, olivat jo olleet kauan, ja pieniä. Pieni oli hevonenkin, Tamma Rupukka, vaikka riski, ja pieni oli Liisan lehmä. Muusta maailmasta he eivät paljoa tienneet, eikä muu maailma heistä. Muutamia kertoja vuodessa he vain ihmisten ilmoissa kävivät. Kirkossa joulunpyhinä, 3 pyhänä peräkkäin, juhannuksena ja pitkänä perjantaina ripillä. Tammikuun lopulla Matti sitten tavallisesti toi arentijyvät rovastille ja vaihtoi ruustinnalta kehruuksia Liisalle. Sillä välin elelivät he sydänmaassaan. Matti kaatoi keväällä pienoisen kasken, poltti sen seuraavana kesänä ja kylvi, muokkasi peltotilkkunsa ja pani toisen puolen rukiiksi, toisen potaatiksi. Sitten hän heinäaikana keräili yhdessä Liisan kanssa ahoilta ja purojen varsilta heinät hevoselle ja lehmälle. Syksyn tullen ja talvikaudet pyydysteli Matti lintuja ja jäniksiä. Pyssyä ei Matti ollut ikipäivinä kädessään käyttänyt. Liisa auttoi Mattia kesillä ulkotöissä, ruokki talvella lehmän, porsaan ja kissan ja kehräsi sitten Mikkelistä lähtien helluntaihin saakka ruustinnalle villoja ja liinoja. Vielä se on riskimies tuo Matti, sanoi pehtori, kun tuli Matin kanssa makasiinista ja Matti heitti melkein tyhjän säkkinsä rekeen. Matista oli aina mieleen, kun häntä riskiksi mieheksi sanottiin, mutta aina hän kuitenkin siihen virkkoi, mitäpä tuota minun riskeydestäni vanhan miehen, ei pidä pilkata vanhaa miestä. Riskimpihän toki pehtori on itse. En toki ole, mitä se Matti nyt sanoo, vai ei Matti ole riski, kun kantaa selässään puolen tynnörin säkin? Eihän siinä toki ollut kuin vähän päälle 10 kapan. Onpa sitä maar siinäkin. Mitäs minä nyt enää, mutta toista se oli silloin nuoramiessä ollessa. Ja Matti kertoi kiiluvin silmin saman kertomuksensa, jonka joka kerta ennenkin oli jyväinmaksussa kertonut. Se kertomus oli semmoinen, että kun hän vielä renkinä ollessaan tässä samassa pappilassa oli kerran ollut riihtä puimassa, ja kun säkkiä kannettiin riihestä aittaa, niin ei muuan renki, laiska vetelys mikä lie ollut, vaikka oli iso, ruvennut osastaan kantamaan, sanoi vain, ettei hän jaksa. Eikö noita ehkä saatane ilman sinuakin, oli Matti sanonut, vääntänyt säkin kummallekin olkapäälleen ja sanonut vielä sille rengille, että jos haluttaa, hyppää itse säkkien päälle, niin pääset riikyydillä pihaan. Silloinpa oli pehtori tuonut rovastivainajalta, tämä nykyinen oli jo 3. sillä sijalla Matin muistin aikaan, tuonut ryypyn. Vaan mitäpä nyt enää jaksaisin, vanha mies, ei minusta enää ryypyn tienaajaksikaan. Ja eikö se Liisa siitä pitäen Mattiin mielistynyt, sanoi pehtori, joka ei ollut yskää ymmärtävinään. Mitä hän lie tehnyt? Soo, Tamma, Matti käänsi hevosensa takapihalle päin. Pehtori hyppäsi kannoille.
Siitä pitäenpä se oli, kun Liisa ajatteli Matista, että tuo se nyt on se minun. Kyllä minä tiedän. Pehtori puheli siksi näin, kun tiesi, että se puhe oli Matista mieleen. Vaikka Pehtori muuten oli ylpeänlainen mies, niin välistä hän laski leikkiä. Kyllä se oli totta puhuen siitä pitäen, kun se Liisa mielistyi minuun, vaikka ei se sitä ole kuulevinaankaan, kun sille sitä sanoo. Elä tok, huono rahjushan olet ollut kaiken ikäsi, vaan sanoo, vaikka ei se niin ajattele. Eikö se ole itse Liisa Matille tunnustanut siitä pitäen ruvenneensa hänestä tykkäämään? Mistä se Pehtori kaikki tietää? Niin ovat ihmiset kertoneet. Eiköhän Pehtori omasta päästään? En minä, niin kuului Liisa itse sanoneen. Liisa itsekö? Ei se sitä sanomaan mene, vaikka kyllä minä sen silti tiedän, että niin se oli. Luuli ennen rahjusmieheksi, mutta silloinpas näki. Maasta se pienikin ponnistaa. Liisakin oli ennen riski tyttö. No, Matti repäisi rinnuksen rivakasti auki. Liekö tuo nyt niinkään? Semmonen tavallinen terve ihminen. Matti sitoi hevosensa reensepiin kiinni ja katseli viekkaalla silmällä Pehtoriin. Entäs Pehtori? Mitenkäs se on sen asian kanssa? Kertoipa se Liisa vähän joulupyhinä merkinneensä, että... Että mitä? Että Kyökkipiika ja Pehtori. Ja yhä viekkaammin katseli Matti Pehtoria. Minäkö? Ei, akkain puheita. Pankaahan toki vähän enemmän jauhoja appeeseen. Kyllä tämä riittää. Pehtori päätti hämmästyttää Mattia uutisella. Sen tähden hän oli oikeastaan ruvennut puheisiin. Ei taida Matti tietää, että minä tulen kohta tatsuuna mieheksi. Niin miksikä mieheksi? Tatsuuna mieheksi. Mikäs mies se on se? Se on semmoinen mies, joka näyttää tietä, että osaa kulkea, kun tulee tatsuunaan. Päivällä lakua ja yöllä lyhtyä, valkeata, jos saa ajaa sivuitse, mutta punaista, jos pitää seisottaa. Se on hyvä virka. Matista se oli aivan kumma virka. Eihän sitä kuitenkaan Pehtorille sanonut. No minkä tähden se Pehtori lähtee pois tästä talosta, kysyi hän siihen sijaan. Rovasti on sukua Lapinlahden inspehtorille ja minä tulen Lapinlahden kirkonkylään. Ei taideta tarvita täällä omassa kirkonkylässä semmoista tiennäyttäjää, sanoi Matti. Mitäs sitä täällä, kun se on siellä se rautatie? Rautakotie. Se, joka kulkee Kajaanista Kuopioon ja pääsee sitä myöten ulkomaillekin, vaikka Helsinkiin, jos tahtoo. Sitä tietäkö? Niin, niin. Ei muuta kuin istut vaunuun vain. Niin pääsetkö vaikka Helsinkiin? Yhtä kyytiä. Eikö pidä syöttääkään välillä? Ei tarvitse. Rautatien hevoset syövät juostessaan. Tietääkö Matti, mitä ne rautatien hevoset syövät? En minä häntä. Ne syövät halkoja. Ilkää toki Pehtori vanhaa miestä. Vai juostessaan halkoja? En usko kuitenkaan. Halkoja ne syövät, vakuutti Pehtori. Mutta Matti katkaisi aina kaikki puheet, kun huomasi, että häntä narrattiin. Ei hän ollut enää Pehtoria kuulevinaankaan, puri huulensa yhteen ja työnsi valmiin appeen hamuilevan tammansa eteen. Pehtorin mielestä ei maksanut vaivaa ruveta selittelemään. Hän heitti avainnipun olalleen ja lähti vihellellen pirttiin päin. Luuli saavansa narratuksi. Petyit, mies parka. Matti peitti huolellisesti hevosensa loimella ja nahkasilla ja lähti rovastin puheille. Nyt ne mitattiin jyvät, 12 kappaa, sen verran sitä pienestä mökistä, sanoi Matti, kun oli tullut sisään ja istuutunut oven suuhun sille arkulle, jossa kirkonkirjoja kinkereille kuljetettiin. Matti istuu peremmäksi, onhan täällä tuolajakin. Kyllä minä tässäkin. Tässä olisi piippu ja tupakkaa on tuolla. Rovasti toi Matille piipun ja neuvoi tupakka-astian kakluunin reunalta. Matti pisti piippuun, raapasi tulta ja sammutti tikun hyppysissään. Sitten kantoi hän sen varovasti uuniin. Vähän aikaa istuivat Matti ja Rovasti mitään puhumatta. Rovasti keinutti keinutuoliaan ja Matti puhaltaa tuhutteli pieniä savuja pitkän piipunvarren päästä. Tervennäkö se on saanut Matti olla, kysyi sitten Rovasti. Tervennähän tuota on saanut luojan avulla olla, vanhuushan se kuitenkin vain väliin tahtoo. Eihän Mattia toki vielä vanhuus, riskin mies kun kantaa vielä selässään puolen tynnörin säkin. Mistä se Rovasti on sen kuullut? Näinhän minä tuon omilla silmilläni, kun kantoi selässään, niin kuin ei mitään. Niin kuin ei mitään. Hehehe, vai näki Rovasti sen? Minä, vaikka olen nuorempi mies, en jaksaisi liikauttaakaan.
Kyllä rovasti toki jaksaisi. Jaksoinhan sitä minäkin ennen nuoramiessä ollessani. Ja Matti kertoi rovastille, että hän kun tässä samassa pappilassa entisen rovastin aikana renkinä ollessaan kerran oli ollut riihtä puimassa, ja kun säkkiä piti riihestä makasiiniin kannettaman, niin ei muuan renki, laiska vetelys mikä lienee ollut, vaikka oli iso, ruvennutkaan osastaan kantamaan, ei sanonut jaksavansa. Mutta silloin väänsi Matti kaksi säkkiä selkäänsä ja sanoi vielä sille rengille, että jos tahdot, hyppää itse vielä säkkien päälle, niin pääset riikyydillä pihaan. Pehtori oli silloin mennyt rovastin puheille, ja vähän päästä oli tullut ja sanonut, että rovasti oli käskenyt ryypytellä Mattia siitä hyvästä. Matti katasti kulmainsa alta rovastiin. Rovasti kalisteli avaimiaan taskussaan, nousi seisoalleen, kulki pari kertaa lattian yli, veti käden ja avaimen taskustaan ja meni lahvinsa luo. Avasi sen, niin kuin oli joka kerta ennenkin Matin käydessä ja kertoessa avannut. Otti pullon ja pikarin ja käski Matin tulla ottamaan. Matti esteli niin kuin aina ennenkin oli estellyt. Sanoi, että jos menee päähän vanhan miehen, mutta otti sitten kuitenkin ryypyn, niin kuin oli aina ennenkin ottanut. Rovasti pisti taas pullon ja pikarin piiloon, lukitsi lahvin, solahutti avaimet taskuunsa ja istuutui keinumaan. Puheltiin, minkä mitäkin, pidettiin vähän väliäkin ja tupakoitiin. Tuli siihen sitten rovastin Ruustinnakin Mattia kättelemään ja haastattelemaan. Kysyi Ruustinna, mitä Matille kuuluu ja mitenkä Liisa jaksaa. Eihän Matille mitään erinäistä ja hyvinhän Liisakin jaksaa, mikäpä sillä jaksaessa, kun on leipää ja lämmintä. Pitäisi toki Matin tuoda Liisa useammin kirkkoon, kun ei Matti käytä Liisaa kirkossa kuin moniaan kerran talvessa, sanoi Ruustinna. Ei toki ole milloinkaan yhteen kertaan jäänyt. Saisihan se käydä pari kolmekin kertaa, jos tahtoisi. Eikö se tahdot? Ei tuo hyvin tahdokkaan, kun sai lasit, että näkee kirjaa itsekin katsella. Vieläkö Matti näkee ilman laseja? Minäkö? Ei hyvä Ruustinna, en minä ole pitkään aikaan nähnyt, lautaksi lyöpi, en näe mitään vaikka kuinka koettaisin. Matin pitäisi ostaa silmälasit. Silmälasitko? Ei ole minä koetellut, vaan ei ole ollut käypiä. Matti ei uskaltanut katsoa rovastiin. Rovasti keinui ja puhalteli savuja kattoon. Katasti vilkaisemalla Mattiin. Hän tiesi, että Matti oli huonolukuinen, hyvin huonolukuinen. Kukapa niitä elukoita ruokkisi, jos Liisa joka pyhä kävisi kirkossa, sanoi Matti. Matin pitäisi ottaa piika Liisalle avuksi. Onhan Matti varakas mies. Mikä varakas mies minä? Ei toki hyvä Ruustinna, kunhan leivässä pysyy, jolla toki kuuluu olevan rahoja velkanakin. Ne on niitä maailman puheita, hyvä kunhan leivässä pysyy. Niin vaan pitäisi sitä Matin kuitenkin käyttää Liisaa rautatietä katsomassa. Tokkoli ja Matti vielä itsekään käynyt. En oo käynyt. Onko se missä kaukana? Ei se ole kaukana täältä. Me kun lähdimme aamiaisilta, niin oltiin puolen päivän aikana rautatiellä. Hyrylongt edenny hellä pappa tienvägen. Tietäähän Matti Lapinlahden kirkon, kysyi rovasti. Kyllähän minä sen tiedän, vaikka en ole käynyt. Rautatie kulkee aivan lähitse Lapinlahden kirkon. Vai sieltä se kulkee? Kun lähtee yhtenä aamuna ajamaan, niin on jo toisena Helsingissä. Vai niin sukkelaan? Viipyykö hän kauan, jos menee ulkomaille? Kuuluuhan sillä sinnekin pääsevän. Se on sitä myötä, minne menee. Ranskan maalle ennättää viidessä päivässä, jos tiukkaan ajaa. Entäpäs Amerikkaan? Sinne ei pääse rautatiellä, kun on meri välissä. Matti katsoisi, tässä kartalla näkyy, että on tämmöinen aava meri välissä, Atlantin meri. Niinpä hän näkyy. Mutta sukkelaan se menee, ja siinä on toista kulkea kuin meidän kärryillä kolistellen. Mahtaapa olla. Ei tärise, ja menee sellaista vauhtia, että silmissä vilisee. Mahtaapa kyllä vilistä. Ruunuko sen on laittanut? Ruunu. Ruunuhan se semmoisia. Tottahan sen pitää mennä hyvää kyytiä, kun ruunu panee orinsa eteen. Vaan sitä minä tässä vähän kuitenkin, että onkohan se totta, kun puhuvat, että ne rautatien hevoset syövät halkoja. Ei mahda olla, taisi vaan pehtori minua narratakseen. Rovasti ja Ruustinna, vaikka itse viisasta väkeä, eivät milloinkaan kuitenkaan nauraneet, jos joku heidän mielestään sattui tyhmämmästikin puhumaan. Ja mistäpä Matti sen niin tiesikään ja taisikaan tietää. Ja kun Ruustinna oikein ajatteli, niin olihan hänellekin alussa tullut hevoset mieleen, kun oli kuullut rautatiestä puhuttavan. Oli hän myöskin ajatellut, rautatie, tottahan se on tie, joka on raudasta, niin kuin maantie maasta ja mullasta.
Rovasti oli jo ylioppilaana ollessaan nähnyt Helsingin rautatien, eikä hän enää muistanut, mimmoiseksi hän lie sen ensiksi ajatellut. Hänen suunsa meni vähän nauruun, mutta sitten hän rupesi hiljaisesti ja maltillisesti selittämään. Se näet sen on sillä tavalla, ettei siinä hevosia tarvita. Vaunut kulkevat höyryn voimalla. Onhan Matti nähnyt vaunujas. Tottahan minä toki olen vaunuja nähnyt. Ei ne ole samanlaisia kuin meillä on. Ne pitää olla erilaisia, jotka höyryn voimalla kulkevat. Kai ne pitää olla erilaisia. Ne on kuin huoneita ikään. Vai niin kuin huoneita, ei nyt kiitetä. Ja niitä panee höyry liikkeelle niin kuin höyryvenheitä. Onhan Matti nähnyt Suomelan. Näinhän minä tuon mennä kesänä tuossa kirkonsalmella sätkättävän. Niin no, sen panee höyry liikkeelle vettä myöten ja lokomotiivin eli veturin, joka vaunuja vetää, sen panee kanssa höyry liikkeelle. Siipien sijasta pitää vain olla pyörät, kun se kulkee maalla. Niinpä kai, eihän se miten siipiensä varassa mahtaisi maata myöten kulkea. Kyllä Matti nyt ymmärsi sen täydelleen, minkälainen se oli, semmoinen, joka oli kuin höyryvenhejä nostettuna pyörien päälle. Mutta kyllä se oli kuitenkin vähän kumma laitos, vaan tottapahan rovasti tiesi, kun oli itse nähnyt. Ymmärtäähän Matti sen nyt. Kyllä minä nyt, kyllä minä nyt. Niin, semmoinen se on, sanoi Ruustinna. Matti ottaisi kahvia. Ja leipää kanssa. Kyllä Matin pitää käydä sitä katsomassa ja ottaa Liisa mukaan. Matti joi kahvia eikä vastannut mitään. Eikö tuota pitäne uskoa katsomattakin? Mitäpä tuota enää vanha mies kaikista lysteistä? Tiedänhän minä, minkälainen se on, kun rovasti on selittänyt. Ei sitä osaa kukaan oikein toiselle selittää, sanoi Ruustinna. Omin silmin se pitää nähdä. Kyllä sitä täytyy käydä katsomassa. Suurkiitosta. Jokohan pitänee käydä? Kyllä, ihan varma, ja ottaa Liisa mukaan. Mahtaa kai sen mieli ruveta sinne tekemään, kun kuulee. Ruustinna lähti askareilleen, mutta Rovasti ja Matti juttelivat vielä minkä mistäkin. Siitä juttelivat, kuinka paljon se ihmisjärki ajattelee ja laittelee, ja mihinkä se vielä meneekin. Ja Rovasti sanoi, että kunhan se ei vain menisi yli voimainsa rimpuilemaan. Ja reistailemaan, sanoi Matti. Kyllähän se on hyvä, että ihminen järkeänsä käyttää, joka sille on luomisessa annettu, jos se ei vain siitä ylpeilemään rupeaisi, eikä unohtaisi kaiken antajaa, sanoi Rovasti ja lisäsi, että Jumalan töitähän ne on rautahöyryt ja rautatietkin. Eipähän ne kenenkään muunkaan liene, myönsi Matti. Ja häntä kovin ajattelutti se kumma laitos, joka oli kuin huone ja pyöräin päälle nostettu. Mutta Rovastia haukotutti, eikä tahtonut puhe oikein sujua enää. Ja niin Matti heitti hyvästinsä ja lähti. Matti oli aika lailla hajamielinen, kun hevostaan valjasti, eikä muistanut panna suitsia hevosensa suuhun ennen kuin oli pihan yli ajanut ja vasta kyökin edessä erehdyksensä huomasi. Ei Tammakaan ollut kiireissään, kun käveli pihan yli ja käveli vielä törmästäkin jäälle laskeutuessaan. Mutta siitä hävyttömyydestä Matti jo tuskastui. So, Tamma, mitä sinä siinä? Nä. Vaan Tamma odotti parempaa manausta. Ei ollut kuulevinaankaan, laahasi vain jalkojaan kuin vesitynnyriä vetäessään. Ka, etkö sinä sen? Matti riuhtaisi ohjaksia, ensin oikeaa, sitten vasenta, ja siitä Tamma tiesi, että nyt sillä jo oli tosi mielessä. Ennen kuin oikein irtautui juoksemaan, huiskautti häntäänsä 2 kertaa, sillä se nyt oli kerran hänen tapansa semmoinen. Sitten loikkasi juoksuun, kun rekikin alamäessä takapäin kiirehti. Aidan selällä istui harakka. Se hyppäsi siitä seipään nenään ja päästi imelän naurun. No kylläpä sillä nyt on lysti, tyhjän naurajalla, mutisi Matti ja riuhtoi tammaansa parempaan juoksuun. Etkö sinä ymmärrä, kun sinulle harakatkin nauraa? Tamma juosta raksutteli jäätä pitkin. Tie kitisi reen jalaksen alla, resla ritisi ja Matti istua könötti keskellä reslaa turkin kaulus pystyssä. Lyhyt päivä jo tehdä tuhersi hämärätä. Matti ajoi viittatietä ja ajatteli. Sitä Matti ajatteli, mitä Rovastin ja Ruustinnan kanssa oli puhunut. Vai oli se Lapinlahden kirkolla rautatie? Eipä olisi uskonut, joka ei olisi omin korvin kuullut. Ja kummapa se oli, kun ei siitä ennen ollut kuullut. Vastakai se oli sinne tullut. Eiköhän sitä höyrylle enää vettä riitä, kun jo maalle kapuaa. Kyllä se mahtoi kumman näköinen olla. Kummahan tuo oli jo ennestäänkin vettä pitkin sätkättäessään. Olisikohan häntä käydä katsomassa? Lieköhän muut käyneet kuin Rovasti ja Ruustinna?
Viittatie teki niemennenässä polvekkeen ja veti sitten soikeata järveä pitkin Talvilahden pohjukkaan, Huttulan talon rantaan. Kuta likemmä maata tultiin, sitä verkemmästi Tamma nytkytteli. Matti ei ollut kiirehtinyt pitkään aikaan ja Tamma luuli osaavansa käydä. Vielä takasillaan juoksua pani, vaikka eutset jo kävelemään heitti. Jo takasetkin käveli ja Lautanen kohoili kuin helpotuksesta huoaten. Kakaka! Tamman täytyi taas alkaa etusilla juoksua, takaset vielä käveli. Mutta kun Matti kiskaisi ohjaksia, ensin oikeaa sitten vasenta, niin täytyi takastenkin yhtyä yhteen tahtiin. Matilla oli aina tapana juottaa hevostaan Talvilahden pohjukassa Huttulan talon vesiavannosta, ja vanhalta muistilta poikkesi sinne Tamma nytkin. Kakaka! Matti ei olisi nyt muistanutkaan, mutta Tamma vei väkisin. No menehän sitten, sanoi Matti ja antoi Tammalle vallan. Avannolla oli Huttulan talosta vesimies sammiota täyttämässä. Mistä se Matti ajelee, kysyi vesimies. Kirkolta päin, pappilasta viimeksi, vastasi Matti ja kohosi tieroja kopistelemaan Tammansa jaloista. Kuuluuko sitä mitä? No eipä tuota erinäistä, onko se isäntä kotona? Ei ole kotona, lähti tän aamuna Lapinlahdelle. Taisi mennä rautatietä katsomaan. On kai se jo sen ennenkin nähnyt. Eikö lie mennyt tavaran hakuun? Hyvinköhän käyvät isännän kaupat? Hyvinkö nuo käynee, en tiedä. Lihovanhan tuo ainakin itse näkyy. Onkos Ville käynyt rautatietä katsomassa? Niin minäkö? Olinhan minä tuota jo omin käsin tekemässäkin. Elä. No ihan toki 1,5 vuotta ja kohta lähden uudelleen. Minkälaista työtä se oli? Olipahan kuin ojan kaivua. Vaan sitä ei Matti uskonut, puri huulensa yhteen eikä puhunut mitään. Kyllähän hänkin jotain tietää, ettei sitä nyt niin vain narrina pidetä. Tietäähän hänkin nyt sen verran rautatiestä ja sen semmoisista, ettei niiden tekeminen kuitenkaan ojankaivua ole. Ville löyhkä saattaa se ehkä osata ojaa kaivaa, mutta rautatietä tekemään. Ei suinkaan siihen kykene, jos ei ole seppä. Onko se Matti käynyt rautatietä katsomassa? Mitä hän lie tehnyt? Miltäs näytti? Miltä hän lien näyttänyt? Itsepä hän parhaiten tiennet. Ville oli jo ammentanut sammionsa vettä täyteen ja ojensi kapan Matille. Matti nosti vettä avannosta ja antoi Tammalleen juoda. On se riskimies tuo Matti, kun yhdellä kädellä nostaa täyden vesikapan, sanoi Ville. Matti ei puhunut siihen mitään, mutta tunsi kuitenkin leppivänsä. Onkos Matti milloinkaan ajanut rautatiellä, kysyi taas Ville. Ootkos sinä? Joo, toki tavallakin. Se menee niin kiivasti, ettei paras ori rinnalla pitäisi, jos kilpaan kävisi. Pitäisi, jos laukalla laskisi. Saattaisipa alkumatkasta pitää, jos laukalla laskisi, myönnytteli Ville. Matti nosti Tammalleen toisen kapallisen vettä, tällä kertaa vasemmalla kädellään. Pappilan pehtori se kanssa lähtee rautatielle kevätpuoleen, sanoi Ville. Sitä tuntui hokevan. Lähteneekö eli ei? Me lähdemme yhdessä. Pehtori pääsee tatsunamieheksi, mutta minä lähden muuhun työhön. Mihinkä työhön se Ville? Tien korjuu työhön. Tästä kevätpuoleen lähdetään. Olen nyt ollut Huttulassa loisina ja tehnyt minkä mitäkin, mutta kohta kun maat sulavat, niin lähden rautatietä korjaamaan. Eihän se korjaamatta kestä ajaa. Kestänneehän tuo rauta. Sehän se vasta ei kestäkään. Kiskot lähtee yhä irti, niin pitää olla aina korjaamamiehiä. Tulkaa pois, Matti, tekin sinne työhön. Kyllen minä ruunun työhön rupea. Vaan kun ruunu maksaa hyvän palkan. Paljonko siellä maksetaan? 2 markkaa päivältä. Niin kuin parhaana hein aikana. Niin toki tavallakin. Tulee pois vaan Matti ruunun työhön. Enpä häntä. Ei se ole sen kummempaa kuin muukaan työ. Kyllä sitä osaa tehdä. Kyllä kai sitä tehdä osaisi yksi niin kuin toinenkin, vaan enpä hänestä huoli. Ei taitaisi akka päästää. Akkako, vähät minä akasta. Eikö se ole vähän tiukka akka? Kyllä minä akkani tiedän. Tuossa on kappasi, hä? Vastasi Matti, vähän närkästyneenä Villen luuloista. Istuutui rekiensä ja alkoi ajaa hyvästiä sanomatta. Huttulan vesimies nosti kapan sammioonsa ja lähti nousemaan vesitien törmästä ylös. Matti ajaa natutteli viittatietä Talvilahden pohjaan, kohosi nuottikodan kohdalla maalle ja tuli vähän matkaa metsätietä kulettuaan maantielle, joka kiersi järven ympäri ja yhtyi täällä oikotiehen. Kyllä siellä käytävä olisi, ajatteli Matti, eikä muuta paljon ajatella osannutkaan kuin sitä, mitä oli kuullut. Rautatie.
Vaikka eihän siitä oikein tahtonut selvää saada, minkälainen se oli, vaikka kuinka olisi ajatellut ja arvellut. Ja kuitenkaan Matti ei saattanut olla sitä ajattelematta, mutta ajatellessaan hän oli taas ihan omiin ajatuksiinsa sekaantua. Se oli milloin minkin näköinen. Välistä oli siitä selvän saamaisillaan, mutta sitten se muuttui. Se oli ensiksikin semmoinen, että oli kuin olisi ollut tuossa silmien edessä nelipyöräiset vaunut, joissa oli isot pyörät ja pienet pyörät, ja ne tahtoivat aina näyttää samanlaiselta kuin ne rovastivainajan vanhat vaunut. Ja niiden edessä näytti olevan kaksi hevosta, kuomin alla sitten rovasti ruustinnansa kanssa ja vastapäätä nuori herra ja ryökkynät. Kuskipukilla istui kuski kädet ojona ja kuskin vieressä Matti pienenä poikana, joka vähän pelkäsi ja piteli käsillään kiinni. Välistä taas ei ollut hevosia eikä vaunuja eikä mitään, ennen kuin rupesi silmissä kuvattelemaan Suomella, niin kuin se olisi kulkenut maantietä pitkin pyöräin päällä, isojen ja pienien, lippukokassa seipään nenään sidottuna ja perässä seistä töröttämässä kapteeni. Lotjia tuli jäljessä nuoran mukana 2, 3, ja myötämäessä ne töyttäsivät toisinsa kiinni, eivät miehet tahtoneet saada niitä irti toisistaan, ja rytinää ja räiskettä siinä oli niin kuin koko kirkkoväen ajaessa. Matista se tahtoi tuntua unen näöltä kaikki tämä, vaikka kyllä kai se niin kuitenkin oli, koska on rovastikin kerran sen semmoiseksi nähnyt ja puhunut. Ja tottapahan ne sen niin olivat laittaneet ne sen tekijät, että hyvästi passaa, eikä myötämäessä eikä mäen allakaan häirinkiä tullut. Vaan mitenkä? Sitä Matti ei osannut itselleen selittää. Ja mitäpä tuota tarvitsikaan? Eikä enää pitkään aikaan huolinut Matti ajatella koko asiaa. Nykäsi tammansa juoksuun ja kaivoi kukkarosta verekset piipun perät poskeensa. Vaan silloin tamma juostessaan haukkasi lunta tiepuolesta ja Matti tuli ajatelleeksi, että onkohan sillä jano, vaikka sai Huttulan talon avannolla juoda. Ja ajatus ryösti he taas Matin tietämättä kulkemaan avannosta Sammioon, Sammiosta Villeen ja Villestä rautatiehen. Se mies oli ajanutkin rautatietä, lieköhän montakin kertaa. Kun ei tullut tarkemmin perustelluksi, mitenkä se kulkee ja mitenkä sillä ajetaan ja minkälainen se on. Onko isot pyörät ja pienet pyörät niin kuin vaunuissa vai ovatko yhtä suuret vai mitenkä? Kovasti se vaan meni, kun ei parhaat juoksijat rinnalla pysyneet. Mitenköhän lie kuitenkaan sen asian? Eiköhän ollut liikaa kehumista, ettei paraskaan juoksia? Kyllä oli koira vieköön liikaa kehumista. Jos oikein pistokkaalla pitkin sivuja voitelisi riskimies kappireessa hyvää juoksijata, ja jos tie olisi yhtä sileä kuin rautatie eikä vieruja mitään ja hyvä keli, niin kyllä koira vieköön jäljelle jäisi raskas rumilus, vaikka kuinka sätkättäisi ja sutkittaisi. Jäisi hän perhana ollen jäljelle, että livahtaisi. Tamma hoi, tokko sinä tiedät, kuka sinulla ajaa, häh? Kuka sinulla, häh? Ja Matti kohosi polvilleen reessä, löi ohjasperillä tammaa selkään, löi ja huuti joka lyödillä, häh? Tätä tämmöistä ei ollut tammalle tapahtunut vielä milloinkaan, ja siksi se laski laukkaa, minkä kerkesi, mutta Matti ei helpottanut. Häh, tulkoonpas ruunu kilpaan rautateineen, tulkoonpas ruunu rautateineen, hih. Ja Matti kohotti ohjakset korkealle ilmaan, hihkui ja ajatteli, että jos olisi kello vielä aisassa, jos olisi kello vielä aisassa. Ja tamma työnti korvat luimussa laukkaa ylä- ja alamäet yhtä kyytiä, ja yhä sakeammin syyti lunta Matin silmille, ja suuhunkin sitä tuli, mutta Matti ajatteli, että an tulla vaan. Vielä Marjonmäen törmässäkin Valkeiskylälle päästessä tamma laukkaa laski, vaikka Matti oli jo istuutunut. Herra isä, kun päälle ajaa! Huusi naisihmisen ääni hevosen edestä ja samassa suhahti reki jonkun sivuitse, joka oli tiepuoleen hypännyt. Kuka se siinä ei käy tieltä pois? Ota hyvä mies rekeesi. Mikä sitä vastamäessä? Kyllä minä vastamäen kävelen, kunhan tuolla myötämäen puolellakaan. Matti seisautti hevosensa. Oli tullut jo hämärä. Ka, matlienako se? En tässä hämärissä. Käykäähän tänne rekeen, onhan täällä sijaa. Matti oli tuntanut tietä kulkevan hierojalienaksi. Minähän sitä, kyllähän minä tällä kannoillakin, tämän matkan, lähetti Liena Matin niskaan. Ottakaahan nyytty rekeenne, kun pitää vanhan ihmisen kävellä talvipakkasessa, eivätkä antaneet hevostakaan. Isäntä itse ajoon lähtee juomaretkille, vaan mitenkäpä hän olisi päässyt, jos en minä olisi sydänaloja sulatellut. Vaan se on vissi tosi, että minä toista kertaa, vaikka siihen paikkaan pakahtukoon, niin en lähde minä toista kertaa pehmittelemään. Mistä se Matliena tulee? Huttulan tallissahan sitä ei ole hierojalle hevosta muka.
Olisi pitänyt pyhään odottaa muka, että pääsisi kirkkomiesten kyydissä omalle kylälle, vaan kun oman Ontermannin emäntä jo mennä lauantaina laittoi sanat, että tulla vaan. Vai ei annettu hevosta? Ei annettu, enkä minä häntä hyvin kärttänytkään. Kun eivät itsestään arvanne, niin ajattelin minä, että ajonko kuului isäntä itse lähteneen. Ihan toki käsistä lähti. Sivut olivat vielä nykimättä, niin ei muuta kuin rekeen eikä kysykään. Rautatiellekö se lähti? Lähtipä tuo minne tahansa, tuommoinen itramaha. Rautatielle se kuuluu menneen tavaroita hakemaan. Onko Matliena käynyt rautatietä katsomassa? Enhän minä. Mitenkäpä sitä vanha joka paikkaan? Kyllä siellä pitäisi Matlienan käydä. Pitäisi kai. Kun mennä pyhänäkin ajoi kirkon sivuitse 3 talon väkeä meidän kylältä sinne rautatietä katsomaan. Lapinlahden kirkollahan sen kuuluu näkevän. Ei kuulu tarvitsevan edemmä mennä. Sieltähän sen näkee. On kai Matti nähnyt sen? Niin nähnytkö? Liehän tuota jo jotain nähnyt. Uutten uhkainko meni Mattikin katsomaan vai oliko muuta asiaa? Muutakin lie ollut asiaa. Liekö totta, kun puhuvat, että ne siellä talvellakin ajavat pyörien päällä? Vai niin? Niin, niinhän ne mahtaa. Niinhän ne. Minä en ole talvella käynyt. Mikä sinne talvella? Sitä minäkin olen ajatellut, että kun Luoja antaisi kesän, niin kävisi häntä katsomassa ja olisi Lapinlahden kirkossa yhdellä tiellä. On minulla veljenpoikakin Lapinlahdella. Maantie kulki Valkeiskylän läpi. Ontermannin kuistin suussa laskeutui Matliena kannoilta, otti nyytyn reestä ja laittoi Liisalle terveisiä. Matti ajaa kitkutteli eteenpäin, vähän maantietä vielä, kääntyi sitten Mähölän pihan läpi kulkemaan ja ajoi siitä pellon poikki Pitkälän saunan perään. Jo kylpivät Pitkälässä, vastan läiske kuului ja löylyä höyrysi pakkaseen. Saunan perästä oli jyrkkä törmä alas naulammin jäälle. Tahtoi tamman kengättömiä takajalkoja vähän kaljamassa törmässä livettää, mutta pääsi hän tuosta, kun tasaisesti laskeutui. Ja tasaisesti tamma laskeutui. Jo oli tullut vähitellen pimeä. Taivas jo tähdessä tuikki, ja kumman kirkkaasti ne nyt tuikkivatkin tänä iltana. Ja vähän väliä irtaantui aina joku alaspäin liukumaan pitkin taivaan kantta. Lammilta kohosi tie niitylle, ja siitä se pistäytyi pilkkopimeään metsään. Kierrellen ja kaarrellen kulki se sitten taas aukeita paikkoja, milloin ahon laitaa, milloin harjun selkää, milloin niittyjä myöten ladolta ladolle. Pakkanen kiihtyi, tinki huurtamaan hevosen kupeet ja miehen kulmat. Välistä rasahti kuusen kylkeen, välistä napsahti ladon nurkkaan. Matti könnötti reslan perässä turkinkaulus pystyssä. Tamma sai valtoineen kulkea tuttua tietä, mutta Matti tarkasteli itse yhä tähdettyvää taivaankantta. Ilta tähdestä lähti silmänsä harhailemaan, siirtyi siitä tuttuun Otavaan, kävi Pohjan tähteen, tarkasteli Seuliaista ja Väinämöisen viikatetta. Mutta joka kerta, kun joku tähti irtautui alaspäin liukumaan, sanoi Matti yhy, ja silloin hän nykäisi ohjasperistä tammaa juoksuun. Mutta ei sen enemmän manannut, jos tamma yhä käveli, sillä Matti ei nyt joutanut oikein hevosestaan huolta pitämään. Sitä oli Matin mielestä niin paljon kummallista tässä maailmassa, jota ei oikein tahtonut ymmärtää. Ymmärtäneekö tuota kukaan oikein, vaikka luulevat olevansa viisaita, rovastit ja ruustinnat? Eihän tuota ennen ainakaan tämmöisiä kuulunut. Tähän aikaan sitä ei muuta kuin puhuttiin oudoista asioista, toinen toistaan kummemmista. Kunhan eivät maailmanlopun edellä viisastuisi liian paljon. Niin oli sanonut entinenkin rovasti, että maailmanlopun edellä viisastuvat ihmiset piru niitä neuvoja näyttää niille temppelinharjalta kaiken maailman prameuden. Mutta silloin, silloin leimahtaa pitkäisen tuuli idästä, ja leimahtaa hamaan, länteen. Kovinpa ne nyt tähdet tiheään sieltä taivaalta, eihän nuo ennen niin. Kovin Matti maailmanloppua pelkäsi, eikä hän muuta pelännytkään, mutta maailmanloppu tulee niin kuin varas yöllä. Vaan ei se nyt vielä tule, kun on varuillaan ja sitä ajattelee. Silloin se tulee, kun ei sitä ollenkaan muistakaan. Pitäisi ajatella ihmisen aina. Pitää Herra mielessään ja häntä rukoilla ja avuksensa huutaa. Tamma lähti juoksemaan alas harjulta, josta tie laskeutui alavaan korpeen. Se oli niin synkkää ja tuuheata kuusikkoa, ettei taivasta näkynyt. Sieltä täältä rihvain välitse joku tähtönen tuikahti. Sinä talvena oli iso lumitalvi ja puut ja pensaat melkein kuin torkkuivat, latvat painuksissa lumenpaljouden alla. Matti ajoi melkein kuin katoksen alla, ja haukotuttamaan rupesi tuossa vähitellen korven äänetön hiljaisuus ja reen jalaksen yksitoikkoiden ritinä.
Raskalta alkoivat tuntua silmän luomet. Hevonen ja matkanteko haihtuivat mielestä pois ja koko maailma haihtui. Kaikki ihmeet ja taivaalta tipahtelevat tähdet. Pää oli vaipunut reen laitaa vasten ja Matti nukkui. Matti näki unta. Oli olevinaan pieni poikanen, semmoinen kuin oli ennen kipunapoikana ollessaan ollut pappilassa entisen rovastivainajan aikana. Pappilan iso portti oli auki ja Matti seisoi portin vahtina. Pehtori oli käskenyt hänen siinä seisomaan ja antanut käteen kaksi lakua, punaisen ja valkean, ja sanonut, että kun näet rovastin vaunujen sakastin peräitse ajavan, niin näytä silloin punaista lakua, jos sijat ovat ryytimaassa, mutta jos saat ne sieltä ajetuksi, niin näytä valkeata, että rovasti saa ajaa yhtä kyytiä pihaan. Niin oli pehtori sanonut ja vakuuttanut moneen kertaan ja mennyt itse nurkantaa piiloon. Sieltä oli sitten pilkistellyt. Matti seisoi ja katseli lakuja ja antoi tuulen niitä heilutella. Mutta yhtäkkiä kuuli hän kirkonkellojen soivan, vaikka oli keskellä viikkoa eikä pyhä, ja kun katasti sakastin perään, niin sieltä täyttä laukkaa ajaa rovastin vaunut. Vaan kuistin suussa ne seisahtuvat, ja kuski huiskuttaa kättään ja huutaa, että tullako vai ei. Mutta silloin ei Matti muistakaan, joko on sijat ajanut ryytimaasta, ja hänelle tulee hätä ja pelko pehtoria, ja hän rupeaa huiskuttamaan kumpaakin lakua, ensin punaista ja sitten valkeaa ja sitten kumpaakin. Hevoset ryöstäytyvät kuistin suusta kohti laukkaamaan, eikä kuski saa niitä hillityksi. Vaan kun ovat vähän matkan päässä portista, niin toinen puoli portista menee kiinni ja vaunut kolahtavat porttiin ja kuski lentää nokalleen maahan. Vaan silloin hyökkää pehtori nurkan takaa ja sivaltaa Mattia korvalle, ja kuski hyppää maasta ylös ja sivaltaa toiselle korvalle. Matin tamma on saanut valtoineen juosta, ja kuta likemmä kotia se tuntee tulevansa, sitä kiivakammin se kulkee. Kun korpitie loppuu ja niitty aukeaa eteen, niin tamma panee ravia, minkä jaksaa. Mutta pellon veräjällä ojentaa se häntänsä, hörhähtää pikaiseen hirnuntaan ja oikaisee täyttä laukkaa pihaan. Mutta mitäs ymmärtää tamma nurkkia väistää? Paukahuttaa reslan laidan pirtinurkkaa niin, että sälö lähtee kummastakin. Matin pää retkahtaa ensin toiseen reen laitaan, sitten toiseen, ja kun hän herää, tuntee hän, että häntä on kummallekin korvalle lyöty. Tamma juoksi yhtä kyytiä pirtin eteen. Liisa seisoi pirtin ovella, päre soihtui kädessä ja katseli kummastellen miehensä kotiin tuloa. Matti harasi pimeätä silmillään, näki jonkun seisovan jollakulla ovella ja heiluttavan jotakin punaista päänsä päällä. Enhän minä mitenkä, meinasinhan minä, vaan kun minä... Mitä sinä horiset? Kuka se siinä punaista heiluttaa? Elä heiluta akka punaista, että pääsee tulemaan. Häh? Että pääsee tulemaan? Kuka ei pääse tulemaan? Eivät pääse rovastin vaunut. Rovastin vaunut, se torkkuu vielä. Kuuletko, sinä nukut ja annat tamman ajaa rekisi pirtin nurkkaan. Eihän se ollut minun syyni. Mikä ei ollut sinun syysi? Ei mikään, itsestäänhän se portti. Liisa meni ja nykäisi Mattia käsipuolesta ja piti soihtua hänen silmiensä edessä. Ukko hoi, yhäkö sinä horriset? Nukutko sinä vielä vai oletko humalassa? Enkä nuku. Kaa mitä sinä? No nukuit kai äsken, kun ajoit rekesi pirtin nurkkaan. Elä valehtele, eikö sitä nukkumattakin? Ja missä on hattusi? Päässähän se lie. Ja Matti kopaisi päätään, mutta päässä se ei ollut. Tässähän tuo on reessä, panehan päähäsi, että et edes palellu, jos olisi tielle pudonnut. Sitä on miestä, kun nukkuu rekensä niin, ettei tiedä tästä maailmasta. Pidä sinä suusi kiinni, että minä olen nukkunut. Tiedänhän minä paremmin itse. Nyt piti Liisan ihan väkisinkin nauraa tuolle, niin kuin se ei muka olisi nukkunut, koska tuskin vieläkään on oikein valveilla. Johan minä pellonalta kuulin kuorsuusi, pilkkasi Liisa. Niin sikeästi sinä nukuit, että pellonalta kuului kuorsuusi. Kuka lie kuorsannut? Minä en oo. Herra Jumala, kuka siellä, jos et sinä? Itse oot kuorsannut. Vai minä? Jopa nyt, kun tulin navetasta lypsyltä juuri. Mutta Matti oli saanut hevosensa riisutuksi ja lähti sitä talliin viemään. Liisa jäi palava päre hampaissa rekeä penkomaan. Olipahan jäänyt jyviä säkin pohjaan. Eiköhän ollut jo lähtiessään sille sanonut, ettei tarvitse panna täyttä puolta tynnöriä. Mutta sen piti vaan saada puoli tynnöriä. Ei sanonut ilkiävänsä vähempää selässään makasiiniin kantaa. Tietäähän sen, tahtoo muka voimiaan näyttää. Eivätpähän olleet pappilassa apetta antaneet, koska on omat silput kuluneet. Se on se nykyinen pehtori semmonen, mikä lie. Vitsapahan oli katkennut reslan laidasta, kun nurkkaan ajoi. Ja entäs loimi? Jopahan taas oli sika. Mitä?
Ja nyt näki Liisa jo semmoista, että ei kiitetty, ja hän huusi siitä Matille talliin. Herra Jumala, Matti hoi, kun on minun kehruut vielä täällä reen pohjalla, jotka olivat ruustinnalle vietävät. Kuuletko sinä sen kötys? Minkä tähden et ole antanutkaan niitä ruustinnalle? Matti oli ruvennut apetta tekemään tammalleen ja tuli nyt noutamaan jauhopussia reestä. Minkä tähden et ole antanutkaan minun kehruuksiani ruustinnalle? Olen pahan. Vai olet? Tuolla olivat heinien alla nykimättä. Et ole liikauttanutkaan. Siinä on he. Ja Liisa heitti vihaisesti nyytin takaisin rekeen. En muistanut. Et muistanut. Sanoinhan mä sen, että et muista. Olisit ottanut minut mukaan, niin olisin muistanut. Siinä ne nyt ovat. Ja mitä hän ruustina sanoo? Olisikohan niillä ollut kiire? Totta kai niillä kiire, kun minä ne kerran laitoin. Mikäli et tällä kertaa ollut, onhan tuota ennen muistanut. Olin minä ruustinnan puheillakin, mutta miten lie sinä lähtiessä haihtunut mielestä? Haihtunut mielestä? Mitä sinä sillä jauhopussilla? Tamman appeeseen. Se kulkee vielä torkuksissa tuo mies. Johan siellä on apetta soimessa, minä tein. Matti meni takaisin talliin. Liisa otti kehruusnyytin, nahkaset ja säkit reestä ja vei ne pirttiin. Vähän ajan päästä tuli Matti tallista, tarkasteli rekeään ja näki, että oli muuan vitsas reslan laidasta katkennut. Veti sen sitten aisoista tallin seinämälle ja keikahdutti siihen kumolleen. Mutta ihan kuin vahingossa tuli hän sitä siihen asetellessaan ajatelleeksi, että eikä se nyt siitä minnekä pyöri. Mutta sitten hän huomasi, että se oli ihan järjetön ajatus, eikä ymmärtänyt, mitenkä se semmoinen oli hänen päähänsä tullut. Oli jo tupaan menemäisillään, kun raapaisi korvallistaan ja meni sen nurkan juureen, johon oli rekensä ajanut. Olipahan sälö siihen halennut. Matti repäisi sen kokonaan irti, pisti seinän rakoon, ja sitten hän meni pirttiin. Liisa oli siivilöimässä maitoa pyttyihin pöydän nurkalla. Kissa kierteli häntä ja naukaisi aina väliin. Matti päästeli raskaammat vaatteet päältään ja painautui sitten penkille istumaan pääkäsien varassa. Liisa vilkaisi häneen silloin tällöin siivilänsä ylitse ja ajatteli, että mikä hän sillä nyt on, mutta ei kuitenkaan sitä kysynyt. Olisikohan juonut ja nyt olisi kohmelossa? Vaan eihän sitä äsken suinkaan hengestä tuntenut. Tokko oli juonut. Missäpä tuo olisi ennättänytkään, kun tänä aamuna lähti? Kissa hiipi Matin luo ja hieroi hiljaa naukuen kylkiään Matin saappaihin. Mutta ei Matti ollut kissaa näkevinään. Jokin sillä on, koskei hyväille kissaakaan, ajatteli Liisa. Käy saunaan, sanoi Liisa Matille, kun viimeistä kertaa laski maitoa siivilän läpi pyttyyn. Matti harasi tukkansa ja alkoi riisutua saunaan. Ei puhunut mitään, eikä Liisakaan puhunut. Pistäytyi ovesta pihalle ja vähän ajan perästä meni Liisa jäljestä. Ensin kuitenkin kaatoi kissan kuppiin maitoa ja asetti sen pankon eteen lattialle. Päreen hän kanssa sytytti uuden palamaan ja sovitti sen pihtiin pankon nurkkauksessa. Eikä pirttiin jäänyt muita kuin kissa maitoansa lakkimaan ja päre pihdissään palamaan. Kissa lakki lämmintä maitoa, siististi ja äänettömästi. Päre palaa ritisi verkalleen, ja karsta kävi sitä mukaan yhä useammalle kierteelle, kuta enemmän piteni. Mutta kun tuli oksan kohta, suhahti siitä liekki pienenä kielekkeenä ylös ja alaspäin pihisemään, ja silloin kissan hännän pää salaperäisesti liikahti. Mutta kun se oli maitonsa lakkinut, kuppinsa nuollut ja kielensä liponut, lähti se liikkumaan ympäri tupaa. Kulki kuulumattomin askelin pankolta pöydän luo, hiipi siitä karsinaan, kiersi takaisin pankon juureen ja siristi viheriäisiä silmiään pärevalkeaa vastaan, naukaisten vähäsen. Meni taas pöydän päähän, hyppäsi penkille ja vainusi maitopyttyjä, mutta laskeutui taas takaisin lattialle. Pankon luona naukaisi surkeasti ja melkein kuin itseänsä säälien ja hyppäsi pankolle. Siinä se ojenteli kaulaansa pitemmäksi, pitemmäksi, kävi itse yhä matalammaksi ja kavahti uunille. Päre suhahti taas pihdissään pihisemään, karsta ritisi, ja pehmoinen kehruu alkoi kuulua uunin päältä. Saunassa eivät Matti ja Liisa paljon mitään puhuneet. Matti oli jo lauteilla, kun Liisa tuli. Liisa hautoi vastan ja ojensi sen Matille. He, tuossa on vasta, sanoi hän. Tahdotko vielä, kysyi hän vähän ajan päästä ja löi löylyä. Lyö häntä vielä, sanoi Matti. Liisa heitti herkeämättä vettä kiukaan kuumille kiville. Vieläkös? Kun ei Matti mitään vastannut, niin Liisa löi vielä. Elää häntä, huh, elää häntä, huh, huh, enää, sanoi jo Matti ja valeli päätään. Vähänpä se nyt, sanoi Liisa, mutta ajatteli itsekseen, että paljonpa sen nahka nyt sietikin.
Eivät Liisa ja Matti vielä iltaista syödessäänkään puheisiin päässeet. Matti söi kokkelia, mutta unohti usein lusikkansa kuppiin, eikä muistanut uutta palasta suuhunsa purra, kun oli entiset nielaissut. Liisa häneltä aina silloin kysyi, että minkä tähden sinä et syö, johon Matti pikaisesti vastasi, että syönhän minä, ja söi. Olisi Liisan tehnyt mieli härnätä Mattia siitä nukkumisesta, mutta sitten hän ajatteli, että härnämä häntä huomenna, eikä nyt härnännyt. Syötyä oli Matin mieli vähän keveämpi. Kovin raskas se oli ennen syöntiä ollutkin, saunassakin vielä. Jo ajatteli hän mainita Liisalle jotain rautatiestä. Ei hän kuitenkaan mitään maininnut. Ehkei se sitä kuitenkaan uskoisi ja sanoisi unen näöksi eli miksikä muuksi tahansa, ainahan se sanoja löytää. Ruokaa pois pöydältä korjatessaan sanoi Liisa saaneensa jäniksen. Eipä hän ole malttanut olla käymättä minun pyydyksilläni, ajatteli Matti, mutta ei sanonut muuta, kuin kysyi hän hetken päästä, mihin rautaan se oli käynyt. Aidan nurkkaukseen oli käynyt, palon niityn puolimmaiseen aidan nurkkaukseen eikä metsän puolimmaiseen, ei rautaan vaan lankaan. Vaan eihän Matti muistanut siellä nyt mitään lankaa ollenkaan. Syksyllä sulan aikana oli ollut, mutta poishan hän ne keyrin aikaa muisteli ottaneensa. Etpä hän ollut ottanut, koska oli jäniskin käynyt, sanoi Liisa ja kehaisi vielä, että se oli hänen onnellaan sinne mennyt. Eikä ollut muuta kuin yksi jälki, ihan suoraan metsäsaarekkeesta niityn poikki, eikä vanhaa polkua mitään. Ei Matin enää tehnyt mieli mitään puhua, kun kuuli, että oli jänis ihan suoraan käynyt kesälliseen lankaan. Ei se hyvää merkinnyt semmoinen. Suurten sotien ja vainovuosien edellä sitä semmoista tapahtuu, että tähdet tippuvat taivaalta ja jänikset juoksevat kesällisiin pyydyksiin. Oikeassa menossa ne ei juokse. Ei sitä olisi kuitenkaan siitä langasta pitänyt irti päästää. Siinä olisi pitänyt antaa olla. Tottapahan olisi se sen siitä korjannut, joka oli sen siihen ajanutkin. Sama kai se oli, joka höyryt laittoi maalle kulkemaan ja niillä ajoi. Toinen mies, eikä se oikea, joka on maailmankin luonut. Mikä sinulla on, Matti, kun sinä et nuku, murahti Liisa unissani ja veti peitettä puoleensa. Nukunhan minä, sanoi Matti. Etpähän nuku, kun olet koko yön siinä ähkinyt ja sinne tänne heitelläinyt. Mikä lie valvottaja, tokko lienen oikein terve. Vielä sinulla mikä, ei mikään. Kummapa, jos ei nukuta, kun tullessaan koko matkan reessä makasi. En minä koko matkaa. On sitä puolessakin, mutta olehan nyt vaitia, nuku pois. Liisaa nukutti kovin, hän veti peitteen korvilleen ja nukkui. Matti mutisi, että jos tietäisit, niin ei sinuakaan nukuttaisi, mutta sitten hän kohta itsekin nukkui. Seuraavana aamuna noustuaan oli Matti jo aivan rauhallisella mielellä ja päätti kertoa Liisalle siitä, mitä oli pappilassa kuullut. Mutta ei Liisa koko aamu rupeamalla yhteen kohtaan seisottunut, kulki askareillaan kodassa ja navetassa. Matti paikkaili kenkiään ja ajatteli, että kerronmahan aamiaista syödessä, ennättäähän se sen sittenkin kuulla. Mutta kun Matti oli alkamaisillaan, lähti Liisa taas liikkeelle ja Matti ei tahtonut kertoa ennen kuin Liisa oli yhteen kohtaan asettunut kuulemaan. Matti lähti havukasalleen tallintaa ja taivutti aina päätään nurkan taitse katsoakseen, eikö Liisa jo olisi herennyt kävelemästä kodan ja pirtin väliä. Siellä se vain käveli, eikä pirttikään vielä lämminnyt. Tokkohan se aikoikaan panna sen lämpiämään tänä aamuna. Kylmä oli tuulikin niin, että kyllä olisi sietänyt panna pirtti lämpiämään, että olisi päässyt käsiään lämmittelemään. Jo tuli Liisa noutamaan puita pinosta, jopahan viimeinkin. Sitten kai se kohta rukkinsa ääreenkin istuutuu. Kun tuuli alkoi lappaa savua lakeistorven kautta pihalle, lähti Matti lämmittelemään. Löi kassaransa havutukkiin ja ajatteli, että kun ei uskonne, niin olkoon uskomatta. Ei se mikään uskonkappale olekaan. Uuni lämpisi, lieska leimusi uunin suusta ja silloin tällöin syttyi karsta kytemään. Matti heitti rukkasensa pankolle, veti piipun povestaan, halkaisi päreen ja otti sillä uunista tulta. Sitten lämmitteli käsiään lieskassa ja katseli ikkunain tasalla lainehtivaa savua. Liisa oli laittautunut karsinalasin alle kehräämään. Matti nosti tupakkihakkurin penkin alta ja rupesi hakkaamaan tupakkia. Joko se nyt on kaikki polttanut, jotka toissapäivänä hakkasi, kysyi Liisa. Eihän toki ollut kaikkia polttanut, muutenhan tässä vain lämmitellessään hakkaili. Ja Matti hakkasi tupakkia ja veti vetämistään savuja piipustaan, yhä kiivaammin. Kovin tavattomasti se nyt vetikin, veti niin, että yhtenä rätinänä kävi kopan sisus. Ei se ehkä usko, vaan jos ei usko, niin olkoon uskomatta. Sama kai se on uskoko tahi ei.
Nythän se on Lapinlahdenkin kirkolla rautatie, oletko kuullut? Mutta Liisa kehräsi niin uutterasti ja rukki hyrisi niin kovasti, ettei hän kuullut oikein, mitä Matti sanoi. Niin mikä on? Matti koetti puhua niin välinpitämättömästi kuin voi. Onpahan vain rautatie, ovat nyt lapinlahtelaisetkin rautatien pitäjäänsä saaneet. Kuuluvat sen niille sinne tehneen, kun olivat ruunulta pyytäneet, etteivät tarvitsisi hevosella ajaa mihinkään aikaan, ei kesällä eikä talvella. En tiedä, liekö tottamin puhuivat. Hyvänen aika, elä revi sitä uutta luutaa, jonka vastikään panin varteen. Onhan siinä vanhempiakin. Mitä sinä siitä revit? Piippu on tukkeessa. Matti oli puhuessaan vetänyt piippunsa tukkeeseen ja oli häneltä kesken puheensa tullut sopeille lähtö varpua hakemaan. No eikö siihen tarpeeseen vältä vanhan luudan varpu? Niin että mitä sinä sanoit niiden lapinlahtelaisten tehneen? Eivät ne ole mitään tehneet, mutta ruunu on tehnyt niille rautatien, jota myöten saavat mennä vaikka Helsinkiin taikka Amerikkaan. Minnekä? Amerikkaan. Elä nyt valehtele, hyvä mies. Liisa seisautti rukkinsa ja katseli pyörän yli Mattia, niin kuin semmoista valehtelijaa, jonka puheessa ei ole alunkaan perää. Mutta siitä Matti kiivastui ja häneltä katkesi varpu piipun varren sisään. Mitä katsot? Kun et usko, niin puske, mutta minä menen itse ihan kohta sitä katsomaan. On se siksi kumma katsottava, ja jos et sinä tahdo tulla yhteen matkaan, niin olet tulematta. Ei sinua kovin kärtetäkään. Sitä lapinlahtelaisten Amerikkaan lähtöäkö sinä menet katsomaan? Sieltähän niitä kuuluu lähtevän Amerikkaan. Ja Liisan rukin takaa kuului pilkallinen hymähdys. Enkä kun rautatietä. On sitä siinäkin katsottavata. Eikö lie yhdenlaista katsottavata kuin se panoraama siellä pappilan pirtissä, jota silloin kärtit katsomaan? En minä sinua ole minnekään kärttänyt, itsehän tuota mielesi teki katsomaan. Ei ole tehnyt. Vai ei, sepähän nähdään, kenenkä mieli tässä vielä minnekin tekee. Matti naurahti pilkallisesti, pitihän hänen väkisinkin nauraa Liisan typeryyttä. Ei se mikään panoraama ole, kuka tässä panoraamasta puhuu? No mikä se on? Rautatiehän se on. Mikä se sitten se rautatie on? Ei mikään. Vai ei mikään. Akat ne ei ymmärrä mitään. Ne on niin typeriä ja lyhytjärkisiä, ettei niillä tee mitään. Pässin järkikin on jo pitempi kuin akkain. Vai ei rautatie ole mikään? Mistä sinä sen tiedät paremmin kuin minä, joka olen omin korvin kuullut? Mutta Liisa oli loukkautunut ja polki kiivaasti rukkiaan. Ja Matti hakkasi niin, että rouheita maahan pölisi. Liisa, sanoi Matti vähän ajan päästä, mutta Liisa ei vastannut. Liisa, sanoi Matti uudelleen. Niin, niin, no sano, jos sinulla on mitä sanottavata. Ei se taida sillä parata, jos sinulle sanookin. Ole sitten sanomatta. Mutta Matti ei malttanut olla sanomatta. Vähän ajan päästä hän sanoi sen, ne voi oikein kädestä pitäen ja herkesi hakkaamasta. Elähän nyt, Liisa, kuulehan kun minä selitän. Rautatie on rautatie ja maantie on maantie. Maantie on maasta ja mullasta ja rautatie raudasta. Ja puutie puusta ja vesitie vedestä. Ja taas kuului rukin takaa pilkallinen hymähdys. Mutta Matti ei suuttunut. Elähän nyt, kyllä se on totta, että se niin on kuin minä puhun. Et sinä mahda tietää, millä lailla sitä rautatietä myöten ajetaankaan. Luuletko, että hevosella? Mutta Liisa ei luullut mitään. Kehräsi ja kuunteli, välistä pilkallisesti Mattiin katselle, mutta ajatteli, että antaa hänen puhua, niin kuullaan, mitä valheita se on taas uskonut. Ei sitä hevosella, ei toki milloinkaan. Pitää sen toki hevoselle muunkinlaisen tien välttää, kun kerran tehdään raudasta tie. Raudasta tie, pyh! Matti taas rupesi kiivastumaan. Raudasta, raudasta. Jos et usko, niin ole uskomatta. Rauta pellistä. Niin, niin, rauta pellistä. Ja kun siitä tehdään tie, niin pitää olla ajopelit ja vetäjät kanssa sitä myöten. Höyry venhe, semmonen masina kuin Suomella, vedetään maalle ja pannaan pyörien päälle, ja se kulkee tulen voimalla ja vetää perässään vaunuja, niin isoja kuin tämä pirtti ja vielä isompiakin. Kyllä se jaksaa vaikka minkälaisia, eikä tie tärise, semmoinen se on. Kuka sinua, Matti Parka, on nyt taas narrinaan pitänyt? Ei nyt eikä ennenkään. Sitten olet valehdellut omasta päästäsi. Olisit edes viisaammin valehdellut. Et osaa edes oikein valehdellakaan, mies Parka. Mattia hykähdytti. Herkeät siinä luulemasta, kunhan kuulet, kuka sanoi, ajatteli hän.
Valettako lie vai totta? Jos lie valetta, niin ovat paremmatkin ihmiset valehdelleet ennen minua, joka muiden puheita vain kerron. En minä itsestäni mitään tiedä. Ruustinnan puheita ne ovat, sanoi Matti nöyrästi huokaisten ja rupesi taas tupakkia pienentelemään. Ruustinnan? Oliko ne Ruustinnan puheita? Nyt Liisan rukki jo pysähtyi, ja nyt hänen korvansa vasta oikein aukenivat. Ruustinnan ja rovastin, lisäsi Matti. Elää! Ruustinna ja rovastin ne sen minulle kertoivat. En minä sitä muualta mistään tiedä. Eläähän! Ihanko todella? Ne kertoivat. Olivat käyneet sitä uutta nuhkain katsomassa. No mitä ne kertoivat? Nyt oli Matin aika olla mahtavana. Mitäkö kertoivat? Sitä, mitä minä jo kerroin, vaikka et uskonut. Ettäkö on siellä rautapellistä tie? Niin on, ja sitä myöten kulkee pyöräin päälle nostettu masina. Sekö Suomella? Se taitaa olla. Siipien sijasta on sillä kohdalla pyörät, isot pyörät ja pienet pyörät, joita kaikkia pannaan tulevoimalla liikkeelle. Vaan sitä minä en usko, että se tulevoimalla liikkeelle lähtee. No niin se tekee, niin kuin vettäkin myöten kulkiessaan. Tehköönpä jos tahansa, mutta sitäpä minä en usko sitä, että se vettäkään myöten kulkeessaan. Etkö usko rovastia? Oletko mielestäsi rovastia viisaampi? Inkä ole, mutta eipä sanonut Ruustinnakaan uskovansa, kun mennä kesänä oli puhe, että se soutamatta kauan kulkee. Nytpä uskoo, kun on nähnyt maallakin kulkevan. Uskooko nyt? Jako, että se on pyörien päälle nostettu? Kylläpä sitä on rakennus. Mitä ne ei ruunumiehet osaa laittaa? Ruunumiehetkö ne ovat sen laittaneet? Nehän ne. No mitähän nuo tuosta Lapinlahden kirkolle? Olisivat tänne omalle kirkolle, niin olisi kirkossa käydessään nähnyt. Eivätköhän nuo tuota vielä tännekin? Kun tietäisi, milloinkaan ne sen tänne tuovat, niin menisi katsomaan. En tiedä, tuonevatko. Ei ollut puhetta siitä. Vai on Ruustinnakin käynyt asian alkaen katsomassa? Kun olivat aamusilla lähteneet, niin olivat puolen päivän aikaan olleet perillä. Sanoi vielä, että pitäisi minunkin käydä katsomassa. Aiotkos käydä? Enpä tiedä, mitäpä minä vanha mies. Eikö minusta mitään sanonut? Ei ollut puhetta sinusta. Kyllä se on kumma rakennus, jos vain se semmoinen on. Vieläkö hänet näkee ennen kuin kuolee, vai jos sinä valehtelet? Enkä valehtele. Olenko minä milloinkaan ennen valehdellut, saatatko sanoa? Et, vaan eikö se ole sinustakin kumma rakennus? Mikäpä se nyt niin eri kumma, on niitä nähty ja kuultu kummempiakin. Vaan eihän toki tämmöisiä. Mutta Matti oli mielestään hakannut tarpeeksi tupakkia ja lähti taas ulos havutukilleen. Kassarata havutukista irti kiskaistissaan hymähti hän vähän itsekseen. Uskoipahan. Ja mikä siinä oikeassa opissa? Uskoahan sitä pitää vaikka keisarin. Liisa jäi yksin pirttiin. Kehräsi vähän aikaa, polki rukkia niin kiivakasti ja nykki kuontalosta kehrättävää niin vihaisesti, että se aina vähän päästä käsiin katkesi. Ja sitten oli aina tuska sitä liittäessä. Mikä liekään niin hauras kohta kuonta on sattunut, kun aina vähän päästä katkesi. Eikä nauhakaan pyörän päällä pysynyt. Huonosti loukutettuja liinoja nuo pappilan liinat, kun niin pahasti pölisevät, mitä lienevätkään kaiken maailman liinoja. Rukki rupesi sitten taas hyrräämään, yhä kiivakammin poljin natisi, valkea naarmu pyörässä vilisi yhtenä viivana ja rihmaa keräytyi vähälle aikaa koko nietoshullaan. Liisa sitä sinne suoltamalla suolti, rulla nieli yhä ahnaammin. Kuontalo oli melkein puolilleen kehrättynä, mutta silloin riipaisi rulla yhtäkkiä kaiken rihman kitaansa ja yhteenmenon kuontalotakin pitkän matkaa. Nauha luiskahti pyörän päältä ja Liisan piti herätä polkemasta, mutta silloin alkoi poljin laputtaa niin pahalla äänellä, että sen luuli siihen paikkaan halkeavan. Ei ollut koko rukista minnekään, seisokoon nurkassa. Ja Liisa melkein nakkasi rukkinsa nurkkaan ja meni hiiliä uunista vetämään. Nekin peijakkaat polttivat, niin että oli silmät päästä palaa. Liisa sulki lakeisen ja katasti ikkunasta pihalle. Reki siellä oli kumollaan talliseinämällä, pohjaraudat päivää vasten kiiltäen, ja Matin kassaran kärki vilkkui silloin tällöin tallin nurkan takaa. Liisa huokaisi kovin pitkään. Mikähän lie huokaisuttanut? Eihän sitä itsekään oikein tiennyt. Väkinäisesti hän meni takaisin rukkinsa ääreen ja rupesi selvittelemään sotkuista rullaa. Kovin se oli pahasti sotkeutunut.
ja silloin rupesi aina nenänvartta kutkuttamaan, kun sotkoksesta oli selvän saamaisillaan. Vaan mitäpä noista kehruista ja muista? Kehräsipä sitä vaikka minkä ennätti, niin ei ne kehruut kuitenkaan perille tule, vaikka kuinka monta kertaa laittaisi. Onko kummempia kuultu? Lähtee mies viemään kehruita, eikä ole sitä älyä, että ottaisi ja antaisi. Kumma kuin jyvänsä muisti maksaa. Olisi nekin unohtanut yhdellä tiellään. Liisa meni ja sieppasi uunilta kehruun nyytyn, joka oli Matilta jäänyt ruustinnalle antamatta. Pani sen penkille viereensä ja aukaisi sen. Siinä ne nyt olivat vyyhdet ja kerät niin hyvässä laitoksessa, vyyhdet ja kerät, että oikein tuli sääli, kun ei ollut ruustinna niitä nähnytkään. Olisi ottanut mukaansa edes, mutta mitä se mokoma itse menee, eikä kuitenkaan saa asioita toimitetuksi. Mitähän ruustinna nyt ajattelee, kun oli vielä niin tingalle tahtonut? Saattoi kai se ajatella kuinka pahaa tahansa, jos vain tahtoi. Ja Liisasta rupesi tuntumaan ihan siltä, kuin olisi hänen pitänyt lähteä viemään niitä heti paikalla, ihan vaikka jalan. Saattaisi se Matti toki hevosenkin antaa, ei se liian paljon olisi, jos antaisi. Ruustinnan tähden saattaisi antaa, kun se kuitenkin mahtoi lankojaan odottaa. Vai oli se käynyt rautatietä katsomassa se hyvä ruustinna? Sen parempaa ihmistä sitä toki ei ole koko maailmassa kuin se ruustinna. Kyllä mahtaa olla rakennus se rautatie. Liekö hän ollut ruustinnasta kumman näköinen? Ja kun se vielä joulun aikaa varoitti, että kun vain Matti Arenin maksuun tulee, niin silloin lähettää kehruut sen mukana. Ja että sitten saa uusia sijaan. Mitä se nyt ajattelee, kun ei lähetettykään? Saattaa kai se ajatella mitä tahansa, jos vain tahtoo. Puolista syödessä oli Liisa hyvin huolissaan olevan näköinen. Sitten hän sanoi yhtäkkiä, kyllä se on niin, että siinä ei auta nyt mikään muu kuin että pitää lähteä ihan tänä iltana ruustinnalle kehruita viemään. Häh? Sanoi Matti ja söi. Sitä, että sanoppa mitä tahansa, niin siinä ei auta mikään, ei kerrassaan mikään, sanoi Liisa päättäväisesti, painoi veitsensä linkkuun ja pisti sen taskuunsa. Mikä kiire niillä nyt niin on, sanoi Matti yhä syöden, eikö niitä ennätä vastakin? Hyvä, ettei se sen enempää vastustellut. Liisa oli pelännyt, ettei se ottaisi korviinsakaan. Kun olisi jo ennen pitänyt viedä, paljoa ennen ja nytkin vielä jäivät. Kyllä sinuakin on asiamies. Ja mitä minä sillä aikaa teen? Tyhjiä rukkiako pyöritän? Rupea vaikka kehräämään niitä verkkorihmoja, joita on jo enemmän kuin mitä milloinkaan saat kudotuksi. Mitä sinä sitten eilen ja tänä päivänä olet kehrännyt? Kehrään niitä. Eihän se tämä vanha rukin rumilaskaan, ei sillä tee liinoja kehrätessä mitään, ja ovat vielä niin huonosti loukutettuja. Paremmin kos villoja. Ja kun ruustinna vielä aikoi panna kankaan, eikö panne jo tällä viikolla, mistä se sitten kuteita saa, kun on kuteet täällä? Ei vastannut Matti siihen mitään, yhä söi vain ja ryyppäsi tuopista piimää. Se ainainen syönti ja ryyppiminen rupesi jo käymään Liisan kyllälle. Jo ihan tänä päivänä pitää lähteä viemään. Kyllä kai minä en lähde toista kertaa. Eihän sinun tarvitsekaan, saatanhan minä mennä, kun vai annat hevosen. Sinäkö? Ja tuopin sisästä, kukas lehmän hoitaa? Niin kuin sinä et sitä olisi jo monta kertaa ennenkin hoitanut. Saattaa rietautua tamma laukkaamaan, ja sinä et saa sitä seisotetuksi. Osaan minä toki tammalla ajaa yhtä hyvin kuin sinäkin, ja minä en ajaisikaan. Nurkkiin oli Liisa sanomaisilla, mutta ajatteli, että jos suuttuu, eikä sanonut. Mitä et ajaisikaan? Eipä niin mitään, tuota, mitä minä sanoinkaan, niin että kyllä sinne pitää lähteä jo ihan tänä iltana. Tänä iltana? Mikä sinne nyt yön selkään? Hyvä on, ajatteli Liisa. Jos ei tänä iltana, niin viimeistään aamulla varhain. Matti ei puhunut mitään, herkesi syömästä ja rupesi panemaan piippuunsa. Ei näyttänyt myöntävän, mutta ei mitenkään kieltävänkään. Vähän ajan päästä hän sanoi, kysäseppä rovastilta, jos satut näkemään, eli kysytä ruustinnan kautta, jos ei se sitä itse tiedä, että onko niissä minkälaiset pyörät niissä vaunuissa, isot ja pienetkö? Ei tullut minulta sitä kysytyksi. Käske ruustinnan kysyä rovastilta. Kyllä minä sen toki saatan rovastilta itseltäänkin kysyä. Olen minä sen puheilla siksi usein ollut. Kysynpä minä senkin, että tokko ne sen rautatien tuovat sinne meidän kirkollekin. Kyllä minä sen tiedän, etteivät tuo, ei tarvitse kysyäkään, ei se niin vain tuotava ole. Ei sitä ihan varmaan tiedetä, sittenpä hän sen varmaan tietää, kun kysyy. Kyllä sitä on hyvä kysyä.
Joudat kysyä, ajatteli Matti, mutta ei sitä niin nyt joka paikkaan. Vaan jos hyvinkin, ajatteli hän sitten, mutta eihän siitä Liisalle mitään puhunut. Ja Liisa oli koko sen päivän niin ihmeen hyvällä tuulella, että melkein sydän alassa ahdisti. Ihan oli kohona hypitellä vanhaa ihmistä. Aina vähän väliä tahtoi nauru itsestään hyrähtää, vaikka ei tiennyt oikein mistä syystä se milloinkin. Omista aatoksista useimmiten. Ja kaikin puolin tuntui niin hyvältä olla. Rukkikin pyöri niin kuin ainakin, eikä kertaakaan nauha pyörän päältä luiskahtanut. Ja Mattia piti Liisa niin hyvänä, että keitti kahvit, lämmitti saunan, vaikka oli eilenkin lämmittänyt, toi voita pöytään iltaista syödessä ja piti puhetta rautatiestä ja antoi Matin kertoa. Matti ja Liisa vielä pitkän aikaa illallisen jälkeen istuivat, toinen pöydän päässä piippuaan poltellen, toinen sängylaidalla tukkaansa sukien ja katselivat, kuinka kissa pankon kulmassa maitoansa lakki, kuppiansa nuoli, kielensä lipoi ja lähti pitkin pirttiä hiipimään. Sitten sitä vuoroa silittelivätkin. Matti otti syliinsäkin ja ruopi kaulan alustaa ja antoi sen ruveta kehräämään. Ja rautatiestä he juttelivat tästä ihan uudesta ihmeestä ja kummasta, että kaikkia sitä vanhoillaan kuuleekin. Vieläkö hänet nähneekin, arveli Liisa, mutta Matti sanoi, että eikö tuota uskonen näkemättäkin, johon Liisa ei virkkanut mitään. Mutta sitten kun kissa oli vähän aikaa uunilla kehrännyt, sammuttivat he päreen ja painautuivat vuoteelleen pitkäkseen. Mutta Liisa oli niin kummallisen valpas tänä yönä. Matti jo nukkui ja kissan rukki yhä hyrisi tasaista hyrinätään uunin päällä, mutta Liisa ei tahtonut saada unta silmiinsä. Kuuli pienimmänkin rasahduksen tuvan seinissä. Kuuli, jos russakka vahingossa putosi katosta lattialle, ja kuuli tamman jalan kumeata kopsetta, kun se pilttuussaan liikahti. Erotti muusta seinästä ikkunan valoisamman reijän ja sen läpi jonkun tuikkivan tähden, ja kun veti peitteen korvilleen taikka pani silmänsä kiinni, niin oli kuitenkin kuulevinaan ja näkevinään kaikki. Siitä taas valpastui ja ajatteli, että jos olisi jo aika nousta ja panna evästä huomiseksi, mutta pelkäsi, että jos Matti herää ja kysyy, eikä noussut. Viimein hän nukkui, mutta aamulla ennen kukon laulua jo heräsi ja alkoi lähtöänsä laittaa. Matti oli laittanut Liisan taipaleelle päivän hämärissä. Oli käännyt reen kohdalleen keikauttamassa, sen heinillä täyttänyt, pannut silppuja säkkiin, taluttanut tamman tallista ja valjastanut. Sitten oli Liisan rekeen istuttanut, peitellyt, antanut suitset käteen ja käskenyt tammaa lähtemään. Tamma oli silloin vähän länkiä vasten siirtynyt ja reki oli lähtenyt liikkeelle. Matti oli jäänyt reen sijalle seisomaan ja katsellut, kädet kupeella riippuen, tamman kulkua puoliväliin peltoa. Mutta silloin oli Liisa yhtäkkiä huiviensa sisästä huutanut, Herra Jumala, ja seisottanut tamman. Matti oli kysynyt, mikä hätänä. Siihen oli Liisa taas vastaan huutanut, kun nyytti jäi, kehruus nyytti. Se on perälasin alla penkillä, truu. Matti oli käynyt nyytin perälasin alta penkiltä ottamassa, vienyt sen Liisalle ja sitten oli Liisa lähtenyt ajamaan ja kadonnut aamun hämärään. Mutta Matti oli mennyt taas takaisin pirttiin, pannut maata ja nukkunut pitkälle puolen päivän rintaan. Sitten hän oli siitä kuitenkin noussut, venytellyt, haukotellut, katsellut ikkunasta pihalle milloin mistäkin ja pannut uudelleen maata. Nousi kuitenkin siitä syömään. Söi aika tavalla, vaikka verkalleen, mihinkäpä häntä nyt hyvin kiirekkään. Söi varsinkin voita paljon ja ryyppäsi tuopista piimää, johon oli puoleksi, enemmän kuin puoleksi, pannut maitoa sekaan. Lähti sitten syötyään navetassa käymään. Katsottavahan se oli lehmäkin, oliko syömistä. Siinä se ynisikin parressaan Mattia vastaan ja häkki oli tyhjä. Matti heitti heiniä eteen, mutta ei kehdannut ruveta juottamaan. Laittakoon Liisa juomisen, kun tulee. Ei Liisaa kuitenkaan näkynyt sinä päivänä tulevaksi ja Matin täytyi juottaa lehmä ja itse lypsää se. Lehmän lypsettyään, iltasen syötyään ja lämmintä maitoa juotuaan hankkiutui Matti ennen maatapanoaan päreitä kiskomaan. Mutta kovin oli tylsä nyt pärepuukko, kovin tylsä, eikä ollut tahkon pyörittäjääkään, että olisi saanut terävämmäksi. Pölkkykin oli jäässä, sulakoon se huomiseksi, ja olihan noita päreitä tuolla orrella vielä. Matti kantoi pärepölkyn takaisin sopelle, iski puukon ikkunan pieleen rakoon ja kämmenpohjallaan sitä siihen vielä lujempaan takoi. Tuntui Matti kerrassaan maanneelta mieheltä ylösnoustessaan. Eilen olikin kovin raukaissut, mikä liian raukaissut, mutta nyt ei enää raukaissut ollenkaan. Päivän tuloa odotellessaan rupesi Matti taas päreitä kiskomaan. Hyvinpä ne nyt hienoksi halkelivatkin. Liekö pölkky sulanut vai veitsi seinässä teronnut?
Päivän vaietessa alkoi Matti kuulostella Liisaa kotiin tulevaksi. Pistäytyi pihalle ja asettui tuvan nurkkajuureen seisomaan. Johan sen olisi pitänyt joutua, jos olisi noustuaan varhain lähtenyt, niin kuin oli ollut puhe. Mutta ei Liisaa kuulunut, ja Matin täytyi lypsää lehmä ja hoitaa se päivää kohti elämään. Matti mietti, mitä ruveta tekemään, mutta ei ollut mitään semmoista työtä, jota olisi koko päivän kehdannut tehdä. Ei havunhakkuustakaan ollut jokapäiväiseksi työksi. Matti arveli lähteäkseen metsään jänisrautojaan kokemaan, ja niinhän päättikin tehdä. Jos olisi joku sattunut jalastaan käydä kännähtämään. Olihan Liisallekin silloin käynyt, kun ei ollut Matti kotona. Kuka ties jos nytkin? Aamiaisen syötyään, hän oli tuvan liedessä paistanut itselleen potattipaistikkaita aamiaiseksi, teki Matti lähtöä metsään raudoilleen. Otti suksensa alas pirtin seinämältä ja alkoi sovittaa jalkaa varpaalliseen. Sukset olivat Liisan jäljeltä, se oli niillä viimeksi hiihtänyt. Kah, eikä ollut iskenyt pykälää pälkääseen. Ei ollut mahtanut muuten saada jäätikköä jalan sijasta irtautumaan, niin oli pitänyt kirvestä käyttää. Lastupahan oli lähtenyt toisen suksen pälkäästä, iso lastu. Se olisi ollut oikein sen näköistä, että kun olisi ensin hiihtänyt niin kauan, ettei jäätikö enää lähtenyt sauvan varrella kopistellen, niin sitten olisi kantanut sukset pirttiin sulamaan ja oikeamaan. Niin se oli kerran tehnytkin. Matti hiihti saunan peräitse ja pellon poikki valmista latua myöten metsään päin. Ensimmäinen rauta oli Matilla kotipellon nurkkauksessa. Ei siihen paljon milloinkaan mitään käynyt, eikä se siinä sitä varten ollutkaan. Mutta jos sitä ei olisi siinä ollut, ei olisi muihinkaan lankoihin käynyt. Sitä varten se siinä oli. Semmoinen oli Matilla taika. Matti hiihti eteenpäin pellolta metsään. Siellä oli hänellä rautoja kolmessa kohden, kolme rautaa kussakin. Vähän matkaa metsän sisässä oli aukkopaikka, johon olivat Matti ja Liisa kesällä lehtipuita kaataneet ja taitelleet niistä kerppuja ja vastaksia. Sinne jänisten halu veti heitä kuutamoisina öinä haavankuorta jyrsimään, ja sinne oli Matti asettanut rautansa väijyksiin. Aukon reunaan oli pannut jäleen alle, siihen paikkaan, johon jänis metsästä hiljaa kyykkien istuutuu kuuntelemaan, tokko uskaltaisi tulla. Kolme polkua toi aukkopaikkaan, ja kunkin polun suulle oli rauta pantu. Aina oli näihin joku käynyt, jänis viikossa välistä kaksikin, mutta nyt ei ollut käynyt yhtään, ei ainoatakaan kahteen rautaan, jotka olivat lähellä toisiaan. Eikä hän ollut kolmanteenkaan käynyt. Kaniin, kummako se oli, kun oli tuossa lunta polulle karissut. Puista sitä oli karissut, ja kukas muu kuin Liisa. Se kai se oli sitä siihen kulkiessaan karistellut. Se oli oksia nykinyt. Eikä hän jänis sitä suvaitse, että on lunta polulla. Matti tarkasteli tarkemmin polkua. Tiesi hän sen. Tuossa oli jänis käynyt ja kääntynyt takaisin, kun oli tuntanut vierasta lunta polulla. Mitä se Liisakin? Johan hän oli sanonut, että heittäisi jäniksen pyynnin hänen haltuunsa, mutta ei. Menee vain salaa toisen poissa ollessa ja pilaa toisen pyyntionnen. Ja käypikö siihen jänis nyt enää? Kyllä, kai kun kerran on vieraantunut. Olipa niin kuin olisi Matti tuntanut äkää mielessään, kun lähti siitä tyhjältä pyydyksiltään muiden luo hiihtämään. Mutta eihän pitäisi olla äkäinen. Kun on äkäinen, niin eihän jänis semminkään käy rautaan. Olisikohan käynyt heinäpieleksen luona oleviin rautoihin? Heinäpieles oli notkossa niityllä. Matti sujutti suksiaan myötämäessä heinätietä myöten alas niitylle. Hän läheni pielestä. Ei vielä tiennyt, oliko mitään käynyt, kun olivat raudat toisella puolen pieleksen. Vähän sykähteli Matin sydän, kun hän koetti lähetä pielestä niin hiljaa kuin suinkin. Olisikohan käynyt jänis rautaan? Mitäs vielä? Ei Matti sitä ollenkaan uskonut. Ei hän ollut siinä mielessä lähtenytkään, että saisi. Muuten oli vain lähtenyt omiksi huvikseen hiihtelemään. Jo olivat suksen kädet toisella puolen pielestä ja jo kurkotti Mattikin päänsä toiselle puolen pielestä. Eihän perh. No niin, tiesi hän sen, ei mitään. Ei näkynyt jänistä eikä jäniksen jälkeäkään. Polkukin oli ihan ummessa. Tuuli oli yöllä nietostanut sinne irtainta lunta ja peittänyt jälleen pitkän matkan päässä pieleksestä, eikä ollut siellä moneen päivään jänistä käynytkään. Happamen tunne mielessään kaivoi Matti suksisauvallaan raudat lumesta ja nosti ne seipään nenään pieleksen kupeelle. Niityn toisessa laidassa tuolla puolen menneen syksyistä ruishalmetta tiheässä näreikössä oli Matilla vielä viimeiset rautansa. Mutta sinne hän ei viitsinyt mennä. Kun ei kerran ollut pieleksen luona, niin ei muuallakaan. Se oli varma merkki. Näkyihän, etteivät jänikset olleet liikkuneet. Mutta ei Matti kuitenkaan vielä kotiinsa kääntynyt. Jos olisi käydä katsomassa halmeen nurkkauksessa sitä paikkaa, josta Liisa oli saanut jäniksensä.
ja Matti lähti noudattelemaan sitä latua, jonka Liisa oli tehnyt. Lumeessa se oli vähän. Matti hiihti metsäsaareketta kohti, joka oli keskellä niittyä, ja sitten sen sivuitse. Saarekkeesta toi vanha jäniksen jälki, ja sitä noudatti suksen jälki. Mutta kas kummaa, tuossahan oli aivan veresjälki. Se tuli saarekkeesta ja vei aivan samaan suuntaan kuin entinenkin jälki. Matti hiihti kiivakammin aidan nurkkausta kohti, jonne jälki yhä vei. Ei ainakaan etäänpää katsoen siellä näyttänyt mitään olevan. Mutta kun hän tuli likemmä, näki hän, että aidan vieruksessa oli joku lumessa piehtaroinut. Saa nähdä, eikö se ole jänis? Vaan se on ehkä toisella puolen aidan. Matti ei malttanut hiihtää, pisti päähän pelko, että jos se pääsee siitä irti, ja hän hyppäsi suksiltaan ja kahlasi vyötäisiä myöten lumessa aidan nurkkaukseen. Mutta pahasti Matti pettyi. Jänis siinä oli piehtaroinut vereksessä lumessa, mutta ei sitä itseään näkynyt missään, ei toisellakaan puolen aitaa, eikä lankaakaan näkynyt. Mutta kohta Matti huomasi, mitenkä oli. Jänis oli katkaissut peräimen, jolla lanka oli kiinni sidottuna. Ja kummako se oli. Ei ollut pöllö osannut panna peräimeksi uutta rihmaa. Tietäähän sen, minkä verran vanha peräin kestää, jos on koko talven siinä mädännyt. Kas noin, noin, noin. Ja Matti repäsi langan peräimen irti siitä kepakosta, johon se oli kiinnitettynä, ja nakkasi kepakon itsensä kauaksi metsään. Ei Matti sitä saattanut Liisalle enää anteeksi antaa, että tämä oli heittänyt vanhan peräimen lankaan. Kumma kun ei jo ensimmäinen jänis ollut sitä katkaissut. Olisi kai se sen saanut, jos olisi tahtonut. Mutta mikä lie ollutkaan koko se jänis? Nythän sen oikein näki. Mikä jänis se oli, joka suotta ei riuhtaissut poikki mädännyttä lankaa? Joku kai sitä oli ollut pitelemässä, mikä lie ollut. Metsänhaltija. Vaan tämä oli oikea jänis, tämä viimeinen. Näkihän sen kaikista merkeistä, kun oli langatkin katkaissut. Matti lähti hiihtämään kotiinsa päin. Mitä sillä olikaan Liisalla asiaa mennä toisen pyydyksiä syynäilemään? Ensin karistelee lunta polulle, kummako jos ei jänis sitten käy lankaan, ja sitten heittää vanhan peräimen. Jos ei sitä saa jänis katkaistuksi, niin sittenpä kumma. Ja sinne nyt vei jänis kaulassaan hyvän langan, ja tuhpiko se sen takaisin? Kyllä kai se sen sitä varten ottikin. Matti oli pahoillaan, hyvin pahoillaan, ja eikös ollut syytäkin. Hän olisi tahtonut tietää, kuka muu metsämies olisi suvainnut akkoja pyydyksilleen. Vai akka pistäytyy jänisrautoja katsomaan? Olisi ollut parahiksi, jos olisi itse semmoinen jalastaan käydä kännähtänyt rautaan, niin olisi herännyt siellä juoksamasta mokoma metsänkävijä. Matti hiihti peltoa myöten pihaan. Siinä oli vastamäkeä hiukan, ja jalka tahtoi vähän väliä livetä varpaallisesta. Perhana! Sitten se vielä kyliä kulkee, kehruuksia viemässä, niin kuin niillä olisi semmoinen kiire ollut. Olisi kai Ruustinna kysynyt. Ilman se Liisa sen vain syyksi sanoi, kun oli into kuulemaan rautatiestä jotakin. Mitä se sitten siitä paranee, jos kuuleekin? Yhtä tuhma. Matin jalka taas lipesi niin, että oli kaatua nenälleen lumeen. Niin se rautatiekin. Liekö tuota koko laitosta? Ihmisten puheita ne vain ovat semmoiset. Valetta, valetta koko matkan, että sitä myöten muka vuorokaudessa pääsisi Helsinkiin ja ulkomaille. Mahdotontahan se on, vai vuorokaudessa. Eiköhän pitäisi taipaleille jäädä yöksikin, vaikka kuinka olisivat herrat itse ajamassa. Saapas nähdä, mitä nyt siellä Liisalle puhuvat. Se nyt on tietty, että se uskoo vaikka mitä se hälläkkä ja muillekin vielä haastaa. Matti hiihti juuri saunan perä itse pihaan, kun Liisa käänsi hevosensa pirtin nurkan taitse. Truu! Hyvää päivää, hyvää päivää! Truu! Terveisiä Ruustinnalta ja Rovastilta käskivät sanoa. Tulepas hyvä mies auttamaan, kun olen vaipunut tänne rekeen niin syvälle, etten... Truu! Pappilan piiat niin peittelivät ja laittelivat minut tänne niin, että... Truu! Nyt se menee! Tule nyt hevosta pitelemään, että se ei... Että minä... Kanno! Truu! Mutta Matti ei tullut hevosta pitelemään, ja Tamma vei Liisan aivan kujan perille ja alkoi hamuilla heiniä suuhunsa. Matti asetti suksensa pirtin seinää vasten, sanoi Liisalle, että mitä sinä sinne kujaan ajat, ja meni sitten vasta hevosta kujasta peruuttamaan. Ka enhän minä sille mitään tainnut, kun vei. Pitäähän se nyt toki hevosensa saada hallituksi. Ka, mitä sinä Tamma siinä? Ei kai se ole saanut moneen aikaan suuhunsa mitään, koska noin nälissään. Ruokaa se on saanut. Tallissa se on ollut koko ajan, ja Ruustinna vielä varoitti pehtoria. Kyllä ne toki aina, kun minä vain käyn. Etkö sinä aio noustakaan, vaan siihenkö sinä aiot iäksi päiväksi äkäytyä? Eihän tuosta pääse, autahan vähän, Matti. Keikautanko reen syrjälleen?
Herra Jumala, elähän toki, Matti. No, elää nyt. Kyllä minä tästä pääsen. Pääsi Liisa siitä ylös ja meni pirttiin. Matti riisui hevosen valjaista ja vei sen talliin. Vähän ajan päästä ilmestyi Liisa tallin ovelle. Teetkö sinä apetta tammalle? Sepä hyvä. Anna minä kanssa hämmentelen. Osaan tämän minäkin tehdä. No, minä hain sitten vettä tammalle. Jos se on juonut, ei sillä ole jano. Ei sitä tiedä, jos hyvinkin vielä joisi. Eikä juo. Etkö sinä saata uskoa, kun minä sanon, ettei juo? No, elähän nyt, elähän nyt. Ja hyvän mielen näköisenä kantoi Liisa ämpärillä sammiosta vettä talliin ja pisti sen tamman eteen. Juopihan se, sanoi Liisa. Mutta Matti murjotti yhä ja hämmenteli äänetönnä apetta. No, et kysy kuulumisiakaan, Matti. Mitä jos minä olisin kuullut paljon uutisia? Lie tuota ennättänyt kahteen päivään kuullakin vaikka mitä. Kumma kuin jo raskit lähteä, kun et jäänyt vieläkin kuuntelemaan. Liisa käänti leikiksi. Enpä olisi raskinut oikein mielelläni, mutta pitihän viimeinkin, kun pelkäsin, että mitenkä sinä ukkoparka täällä tulet ikävältä toimeen. Mutta voi herranen aika, kuinka me eilisen iltaa Ruustian kanssa istuttiin ja tarinoitiin. Käveli sinne rovastikin tiheän päähän piippuineen kyökkikamarin läpi, tarttuipa välistä puheeseen ja puheli pitkät postit. Mutta Matti tekeytyi aivan kuulemattomaksi. Kantoi appeen tamman eteen ja rupesi tallia luomaan. Ja voi sitä kummaa rakennusta, sitä rautatietä. Siitähän me tarinoitiin eikä paljon muusta mistään, jos tietäisit, minkälainen se on. Tiesi Matti sen yhtä hyvin kuin Liisakin, mutta eihän viitsinyt kehua. Oli yhä vain ääneti. Etköhän lähtisi jo huomenna ajamaan, vai joko minun pitää panna tamma heti kohta valjaihin, ennen kuin on appeensakaan syönyt. Mutta Liisaan eivät nyt Matin pistopuheet pystyneet. Ei vielä, vaan kun kesä tulee, niin sitten mennään, eikä siinä auta mikään. Minnekä sitä sitten semmoisella kiireellä mennään? Lapinlahden kirkolle rautatietä katsomaan. Mitä rautatietä? No herra Jumala, sitä rautatietä, joka siellä on. Sitä olematonta rautatietä. Olematonta. Siinä uskossa, kun sinä sitten vielä elää hökötät, että semmoista toden päälle saattaa olla olemassa. Siinä uskossako? Entäs sinä? En minä ole siinä uskossa ollut milloinkaan. Minä en kuulopuheita usko ennen kuin omin silmin näen. Ja se on hullu, joka uskoo. Vaan Ruustinnapa on nähnyt. Ruustinna on sinua narrinaa pitänyt, kun tietää, että sinä uskot vaikka mitä. Entäs rovasti? Onko rovastikin narrina pitänyt? Häh? Entäs rovasti? Etkö usko rovastiakaan? Ole huutamatta siinä, kuulehan minä vähemmälläkin. Enhän minä mikä kuuro ole. Enhän minä huudakaan, kun kysyin vain, että sanotko rovastiakin valehtelijaksi. Olenko minä sitä sitten valehtelijaksi sanonut? Valehtelijahan se silloin on, jos on sanonut, että rautatie on, ja sitten sitä ei olekaan. Valehtelijahan se silloin on. Ka, etkö sinä taas rupea huutamaan? Mitä sinä tänne talliin tulit huutamaan? Huuda navetassa, jos mielesi tekee. Kyllä minä hevoseni hoidan, hoida sinä lehmäsi. Liisa meni, mutta kovin oli hänestä pahaa. Olisi niin mielellään kertonut, mitä Rovastin ja Ruustinnan kanssa oli puhunut, ja kun vielä tiesi, että Matti ei tiennyt paljon mitään rautatiestä sen suhteen kuin hän. Mutta siksipä se ei sitä mahtanut kärsiä kuullakaan, kun itse tiesi vähemmän. Kyllä olisi puhunut, jos olisi itse ollut kuulemassa. Vaan kyllä siitä vielä puhutaan, jahkahan Matti tulee paremmalle tuulelle. Kun se on pahalla tuulella, niin silloin se on aina tuommoinen. Mutta ei Matti pitkään aikaan tahtonut tulla paremmalle tuulelle. Murjotti monet päivät miettiväisen ja pahan tuulen näköisenä. Ja varsinkin niinä päivinä, kun tuli metsästä eikä saanut mitään. Eikä hän koko talvena saanutkaan kuin yhden jäniksen pieleksen luota. Ja senkin oli puoleksi syönyt joku roisto. Ja kun Liisa rupesi milloin rautatiestä puhumaan, niin sanoi hän heti kohta, valetta, elä puhukaan, en usko. Ja Liisa olisi niin mielellään kertonut. Hän oli kuullut paljon semmoista, josta ei Matti varmaankaan tiennyt mitään, niistä isoista ja pienistä pyöristä ja muista. Ja olisihan Liisa suonut, että Mattikin olisi tiennyt, mitä hän itse tiesi. Ei Liisa tahtonut olla miestään viisaampi ja tietäväisempi. Siitä ja siitä ei muistettu Matille kertoa, oli Ruustinna sanonut, ja varsinkin sitä olisi Liisan mieli tehnyt Matille kertoa. Mutta kohta kun hän sitä rupesi tekemään, niin sanoi Matti, valetta, elä puhukkaan, en usko. Ja sepä Liisaa kovin loukkasi. Ja hän pyöräytti rukkinsa pyörimään eikä puhunut Matille moneen päivään. Ruuan laittoi ja pöytään kantoi, mutta ei Mattia syömään käskenyt. Eikä mennyt itse yhteen pöytään syömään. Vasta sitten kun Matti oli syönyt, rupesi Liisa syömään, ei puhunut mitään, eikä pannut voita leivälleen.
Ei Liisa muutamain kertain päästä sitten enää koko talvena rautatietä puheeksi ottanut, eikä Mattikaan ottanut. Mutta kumpainenkin he kyllä rautatietä ajattelivat, vaikka eivät siitä puhuneet. Näkivät untakin siitä usein ja kuulivat toistensa siitä unissaan puhuvan. Mutta jos he silloin sattuivat yöllisistä haasteluistaan heräämään, niin kääntyivät he kiireesti selin toisiinsa, vetivät kumpikin peitteen puoleensa ja olivat nukkuvinaan. Mutta sitten alkoi talvesta kehitä kevät. Päivänpaiste painoi painamistaan hankia ja nietoksia yhä matalammiksi maan tasalle. Mäkipaikoissa alkoi lumen alta vettä valaa, valoi valamistaan, kunnes yön kylmä sen juoksuunsa hyyti ja taas toisen päivän lämmin sen hyyteen alemmaksi siirsi. Viimein ei hyytänyt ollenkaan. Loristen laski sula vesi yönsä päivänsä rinteitä pitkin, riipaisi kerrassaan kaikki hanget ja nietokset pellolta ja aitovarsilta alas alankoihin ja notkomaille, joissa lahnankukkia sitten sadoittain sikisi puronvarsille, ja tuore kesänurmi siellä täällä viherteli. Pois suli talvi korventaustan mökinkin ympäriltä. Vetenä tippui lumi vähitellen pirtin katolta alas. Pälviä kohosi seinävierille päivän puolelle huoneita. Pälviä tuli pihoille, ja pellolta alkoi näkyä rukiin laiho. Ja sitten olivat vähitellen ja kenenkään huomaamatta jo kohta paljaina kaikki maat. Halkopinojen kupeella lastukon alla vain vielä jäätikkö vähän kylmyyttä huokui. Mutta kun Matti siivosi lastut pois ja otti pikan ja lohkoili jäätikön pieniksi palasiksi ja heitteli ne pitkin pihamaata, niin kukisti kohta aurinko hajalleen heitetyn joukon. Ja koivu rupesi pirtin perässä lehteä laittamaan, ja pääsky lensi kirkonkylästä päin ja suikasi tallinlakkaan, ja niin oli tullut kesä korventaustan mökin ulkopuolelle, päivän hellittämättä paistaessa. Ja niin oli tullut kesä sen seinien sisäpuolellekin. Sulamistaan oli sulannut mielien kankeus, ja viimein ei sitä ollut ollenkaan. Hellittämättä oli päivä paistanut ikkunoista sisään, vuoroin kustakin. Pitkiltä olivat ruvenneet tuntumaan talviset päivät, varsinkin pyhäiset päivät. Niitä oli Matti koettanut nukkumalla loppuun kuluttaa ja Liisa sanaa katsellen, mutta eihän aina jaksanut nukkuakaan, eikä aina sanaa katsella, ei varsinkaan kun aurinko yhä enemmän lattiaan lämmitti ja siitä koko huonetta kuumenti. Ei Matti jaksanut helatorstaina koko päivää nukkua. Iltapäivällä hän penkiltä pitkältään kohosi, venytteli, haukotteli, sanoi, hohoi, kylläpä on tätä nukkumistakin, ja suunsa vähän nauruun veti. Liisa istui karsinalasin alla, kirjaa katsellen, messinkilasit nenällä. Sieltä hän sankain yli katseensa työnti, silmäili Mattia ja sanoi vähän lempeydellä, vähän moittivasti, no kyllä on. Vaan mitäpä häntä paljon muutakaan, sanoi Matti, paiskasi kämmeneensä polvia vasten, ponnistautui vaivalloisesti seisoalleen, kurkotti lasin päältä piipun ja kyhni sitä liedestä sytyttämään. Sitten hän nojautui selin pankkoon, kädet takana, poltteli ja katseli iltapäivän päiväpaisteeseen. Kyllä kai, tuota menoa jos pitää, on helluntain pyhinä paljaat maat. Ei tienä, virkkoi Liisa siihen ja pani kirjansa pois. Ei nyt pääse täältä korven keskeltä minnekään, metsätiet upottavat ja maantie mahtaa olla ihan paljaana. Ei niitä saata hevosella ajaa eikä kehtaa jalankaan porkata. Milloin hän pääseekään? Silloin Liisa vähän aikaa mietti, arveli, jokohan sanon, ja sitten hän sen sanoi. Jos olisi rautatie meidän mökiltä kirkonkylään, niin ei kelirikko haittaisi. Sitä oli Ruustinnakin samaa leikillä arvellut, että kun olisi rautatie, niin ei kelirikko haittaisi. Eikä Mattikaan sitä nyt valheeksi väittänyt. Ei hän ensin siihen mitään virkkanut, katseli vain pitkän aikaa jonnekin yhteen paikkaan pihalle ja sitten vasta tokaisi. Joka mökin tarpeeksi pahan se semmoinen tullee. Hyvä on, ajatteli Liisa, mutta ei kuitenkaan sillä kertaa siitä asiasta sen enempää puhunut. Vaan kohta oli hän kuitenkin pannut pannun tulelle ja iltaista syödessään hän istuutui yhteen pöytään Matin kanssa ja levitti voita leivälleen. Helluntain lauantainapa juuri oli Matti sytänyt viimeisen sulamatta jääneen jäätikön halkopinojen kupeelta. Liisa oli lämmittänyt saunan, yhdessä he olivat kylpäneet, illastaneet ja kissan selkää silitelleet, ja siitä olivat alkaneet tarinoida, iltaruskon vielä pirtin ikkunoita punatessa. Ensin tuli puhe suurista juhlapäivistä, sitten Jumalan sanasta ja Jumalan sanan julistajista, papeista, hyvistä ja huonoista. Hyviä olivat Matin mielestä oman pitäjän papit, rovasti varsinkin. Hyviä olivat Liisastakin, vaikka kyllä hän oli kuullut, että Lapinlahden papilla kuitenkin oli paremmat lahjat. Vai paremmat? Ei Matti muistanut sitä kuulleensa. Vaan siihen sanoi Liisa, että
Paremmat. Paremmat toki paljonkin, ja paljonhan niillä lapinlahtelaisilla on muutakin hyvää. Mitä niillä sitten on muuta niin hyvää? No kun niillä on ne rautatiet ja kaikki. Niin, myönteli jo Mattikin taas niin kuin vanhaa tuttua asiaa, josta ennen jo on ollut puhe. Ääneti siinä vähän aikaa istuttiin. Sitten sanoi Matti, kun olisi kerran käydä kuulemassa sitä Lapinlahden parempilahjaista pappia. Niin käydäkö kuulemassa? Onhan sinne vähän pitkänlainen matka. Eihän se niin kovin pitkä. Pari peninkulmaa meidän kirkolta. Milloinka sinne mentäisiin? Vaikka juhannuspyhiksi. Entäs lehmä? Saisithan sinä sieltä Valkeiskylältä hakea jonkun joutoakan tänne sitä siksi aikaa hoitamaan. Eiköhän Liisalla ollut sitä asiaa vastaan sen enempää, jos kerran saisi jonkun kotimiehen ottaa, ettei lehmäraukka lypsämättä jäisi. Saisihan tuota kerran koettaa sitäkin, että käy vieraankin pitäjän pappia kuulemassa ennen kuin kuolee. Ainahan niitä oman pitäjän pappeja saa kuulla. Ja jos tuosta jotain apua lähtisi syntiselle ihmiselle. Ja niin olivat juhannuslauantaina Matti ja Liisa lähdössä Lapinlahden kirkolle parempilahjaista pappia kuulemaan. Alahan mennä, kyllä minä tulen, huusi Liisa Matille, kun Matti seisoi kartanolla ja odotti. Liisalla oli vielä jotain sanottavata, mitä lie ollut sille kotimiehelle, joka oli Valkeiskylältä haettuna taloa vartioimaan. Matti heitti eväskontin selkäänsä ja lähti liikkeelle. Nousi jalkalautoja myöten piha-aidan yli, joka oli tehty aitan nurkasta pirtin nurkkaan. Kulki pellon piennarta myöten ojan reunaa ja aitovartta, ja aitovarrella kasvoi hyvin hyötyvä vatukko. Veräjälle tultuaan, josta niitylle mentiin, katasti Matti taakseen. Jopa oli Liisakin tulossa, varasi juuri piha-aidan yli noustessaan aidan seipääseen, kokosi sitten hameensa ja aikoi tulla. Matti ei odottanut veräjällä, mutta Liisa sai hänet kiinni. Sitten kulkivat he molemmat niittytietä myöten peräkkäin, Matti edellä, Liisa vähän jäljempänä. Pari viikon päästä tässä saa jo alkaa viikatetta keikutella, sanoi Matti. Katso, kuinka tuolla aitovarsi angervata työntää. Niinpä hän näkyy, sanoi Liisa ja koki pysyä perässä. Notkossa oli puro, ja se oli vielä vesillä. Hyvänen aika, mitenkä minä tästä pääsen, sanoi Liisa ja jäi seisomaan. Kule puita myöten, sanoi Matti ja jatkoi matkaansa. Niin vaan, jos putoan. Elähän edes jätä. Etkä putoa. Eikä Liisa pudonnutkaan. Tulivat siitä niittyalangosta lehdon laitaan, lehdosta suon yli korpeen ja korven kulettuaan ylevämmille maille, jotka kohoamistaan kohosivat harjukankaaksi. Kiivakanlaisesti he kulkivat, vereksillä voimilla, uutterasti tietä tallaten. Mutta harjulle päästyä oli tien vieressä se suuri lepokanto, ja sen kohdalla oli ensimmäinen neljännes matkasta kulettuna. Liisa istuutui lepäämään, mutta Matti veti housukauluksen alta tupakkikukkaron ja pani piippuun. Elä heitä tikkua kuivaan sammaleen, syttyy palamaan ja palaa koko kangas. Mikä vahinko siitä sitten on, jos palaakin? Auhto kangas. Mikäs pakko sitä on tahallaan panna palamaan? No eipä pakko mikään, myönnytteli Matti. Ja sitten taas tietä tallaamaan, alas harjun toista rinnettä, luisumpaa rinnettä, jota kulkiessa metsä milloin tiheni, milloin aukeni aho eteen, ja maa silloin paikoitellen jalan alla ontosti kumahti. Sitten taas väliin lehtoja, väliin niittyjäkin, mutta niityt kierrettiin ja kulettiin ulommitse aitovarsia pitkin. Maantielle päästessä alkoi olla pikkuista petäjämetsää, josta kuivan havunneulan haju kulkevien nenään tuoksusi. Aivan maantielle päästessä hypähti harakka metsästä tien yli ja alkoi hypellä edellä puusta puuhun ja herkeämättä nauraa. Matti aikoi temmata tiepuolesta karahkan ja heittää sillä ja hätistää harakkata, mutta eihän kuitenkaan temmannut. Tuli ajatelleeksi, että ehkä Liisa uskoisi hänen luulevan, että harakka muka heille nauraa ja että hän siksi sitä harmissaan hätistää. Ei ollut Matti siis harakkata näkevinäänkään, antoi sen vain hypellä edellä ja nauraa. Ja harakka nauroi ja hyppeli puusta puuhun kahden puolen tietä ja kikahteli ja häntänsä keikutteli. Vasta maantielle päästessä se erosi Matista ja Liisasta ja lensi takaisin metsään. Pesäkö hänellä lie ollut, kun sitä ilvettään piti, sanoi Liisa. Sillä on aina ne omat lystinsä, sanoi Matti. Maantielle päästyä tienhaarassa, jossa virstanpylvään juuressa oli lumireki kesäteloillaan, oli toinen lepopaikka. Ojan laidalle laskeutui Liisa, mutta Matti istuutui lumireen siiven nenälle. Siinä se on lumireki, sanoi Liisa. Rautatiellä se on kanssa lumireki. Ne on silläkin tiellä lumirekensä niin kuin muillakin valtateillä.
No eipähän ilman, vaan ei sitä rautatien lumirekeä hevoset vedä. No mikäs? Ruustinna sanoi sen masinan sitäkin vetävän. Se kai se jaksaa, jolloin vettä kulkiessaan 7 hevosen voimat. Vaan välistä kuuluu tarttuvan hankeen sekin kiinni, ettei pääse tikahtamaankaan vaikka mitä tekisi, kun oikein kujateille pyryttää. Ähä, vai pitää senkin näytärin seisottua? Entä mitenkä se sitten irti pääsee? Kakkunen tullut sitä kysyneeksi. Eikö pitäne hakea lapioimamiehiä avuksi niin kuin muillekin lumireille? Siinä sen nyt näkee. Niin minkä? Sen, ettei ne masinat vain auta, kun oikein tiukka tulee. Joko lähdetään? Lähdetään vain. Lähtivät siitä sitten maantietä kulkemaan. Matti mietti kulkiessaan yhä sitä, että pitääpähän senkin seisottua, vaikka on niin kiireesti muka menevinään, ettei pysy parhaatkaan juoksijat rinnalla. Ja minkä tähden liian Matin tehnyt mieli melkein kutittelemaan rautatietä siitä, ettei se päässyt lumen läpi? Jos olisi oikea ihme ollut, niin eivät olisi lumihanget haitanneet, yli olisi mennyt, eikä olisi kallioitakaan väistänyt. Saipahan Mooses kalliosta vedenkin vuotamaan, mutta siinä miehessäpä olikin Herran henki. Kulkivat maantietä pitkin, niin alkoi tienpohjasta näkyä Valkeiskylän taloja. Kenenkähän nuo on lehmiä, kysyi Matti, kun näki lehmiä tiepuolessa. Valkeiskyläläisten lehmiä, sanoi Liisa, mutta silloin hän muisti jotakin ja sanoi sen. Kuuleshan, Matti, en ole muistanut kertoa, mitä Ruustinna minulle kertoi, kun silloin talvella siellä kävin. Ja Liisa kertoi, mitä Ruustinna oli hänelle kertonut, että nimittäin rautatie oli ajanut lehmän päällitse mennä kesänä, ja lehmä oli mennyt keskeltä kahtia, toinen puoli ruumista toiselle puolen tietä. Ei se kuulu katsovan, ajaa vain täyttä laukkaa, vaikka ihminen olisi edessä. Onko pakko olla edessä? Niin, vaan kun lehmä ei ennätä, eikä sillä ole sitä älyä. Ei, vaan ihminenpä. Ei ennätä ihminenkään. Eikä ne kuulu katsovan, joka vain heidän tielleen sattuu. Viheltävän kuuluvat. Ja joka ei silloin, viheltääkö se? Niin kuuluu tekevän. Se pitää näet samat tapansa maatakin kulkiessaan. Silloinpa sen on oma syynsä, joka alle menee. Hullu kai se on, joka alle menee, kun kerran saattaa muuallakin kulkea. Pysyisi syrjempänä. Kuuluu se välistä syrjästäkin saavan, jos ei ole vähän edempänä. Yhdenkin miehen kuului temmanen, joka oli mennyt liian likelle. Mikä lie siinä vetovoima, joka tempaa kuin koski pyörteeseensä? Ja kovempi mennessään. Niin kai. Hennoisi kai tuosta seistä edempänäkin, jos tuon maille sattuisi joskus tulemaan. Hennoisin kai minä. Hennoisin kai minäkin. Matti ja Liisa astelivat yhä eteenpäin ja olivat yksimieliset siitä, että oli sulaa hulluutta, jos nimittäin sattuisivat joskus sen maille sattumaan, mennä rautatien eteen tai edes liian lähellekään sitä. Saattaahan tuota tuommoista ulompaakin katsella, vaikka aidan takaa. Eiköhän se mikään sormin koeteltava olekaan. Tietäähän sen, minkä se semmoinen tekee, jos sitä härnäilee. Kyllä sitä sentään on koko peto. Ajappas lehmä keskeltä kahtia. Kenenhän poloisen lie ollut lehmät? Ja elä sitten vielä seisota, vaikka olisit ihmisen päälle ajamaisillasi. Eivät Matti ja Liisa sitä suinkaan omasta puolestaan olisi pelänneet, jos olisivat maille sattuneet. Mutta olihan niitäkin, jotka eivät tienneet, minkä se tekee, kun sen lähelle menee. Ja niille se on vaarallinen. Valkeiskylän kohdalla kulkivat Matti ja Liisa kiivakammin kuin muualla, eivätkä poikenneet yhteenkään taloon, vaikka kutsut olivat kovat moneen. Onterin pellolla oli isäntä karhitsemassa. Kun sai ajaneeksi aidan nurkkaukseen, seisautti hevosensa ja kävi nojaamaan aitaa vasten pannakseen tupakan. Eivät häntä Matti ja Liisa siitä keksineet ennen kuin olivat jo vähän sivuitse menneet. Minnekä sitä semmoisella kiireellä kuljetaan, kysyi näet yhtäkkiä onteri aitansa takaa. Kah, sanoivat Matti ja Liisa yhtä aikaa ja vähän säpsähtivät. Minnekkäkö, sanoi Matti, tuonne kirkolle päin. Ovatpa oikein kontillisen evästä ottaneet. On vähän virkailemista siellä, taidetaan viipyä yli pyhänkin vähän. Kirkollako? Kirkollakin, ja on sitä vähän asiata tuolle puolenkin kirkon. Kunhan ette vain menne rautatietä katsomaan, kaikki ne sinne nyt menevätkin. Minulla ei vain ole ollut vielä niin paljon joutilasta aikaa. Matti käänsi puheen toisaalle. Hyväkös on karhita, kysyi hän. Mikäpähän siinä lie? Pöllistähän tahtoo vähän kuiva pelto, vaan siinähän menee. Pitää lähteä, sanoi Matti, kun olivat vähän aikaa seisoneet ja toisiaan katselleet. Eikö joudeta talossa käymään? Eipä joudettaisi oikein, pitää lähteä. Ei muuta kuin hyvästi. Hyvästi, sanoi onteri ja jäi edelleen piippuaan polttelemaan.
Matti ja Liisa lähtivät astumaan, mutta selässään he tunsivat, että hän heidän jälkeensä katseli ja että hän heille naurahti itsekseen, samalla lailla kuin silloin, kun sanoi, että kaikki ne nyt sinne menevätkin. Vaan eivät Matti ja Liisa siitä tunteesta toisilleen mitään virkkaneet. Kulkivat he taas, eivätkä ketään kohdanneet, ja jo alkoi pappila näkyä. Päivä oli jo puolessa, kun olivat kotoa lähteneet, eivät olleet ennen selvinneet lähtemään, ja nyt se oli jo kappaleen alenemaan päin. Oli lehmäin lypsyaika, ja joka talon tarhalta kohosi savu suorana ilmaan. Liisa ajatteli, että jokohan heidän kotimiehensä lienee lypsänyt vai vastakohan savua tehnee. Kakun ei tullut sanotuksi, että palavakkanen on aitan ylähyllyllä, vaan ehkä se sen sieltä löytää. Sanoi sen Liisa Matillekin, ja sitä arveli Mattikin, että kyllä kai se sen sieltä löytää, kun lypsinkiulun ottaa. Matti ja Liisa tulivat tienhaaraan. Toinen, oikotie, vei niittyjä myöten suoraan pappilan pihan läpi kirkolle, mutta toinen, sama maantie, jota olivat tulleetkin, kierratteli pappilan niityt ja pellot. Tienhaarassa seisottui Matti ja odotti Liisaa, joka aina vähän jäljempänä kulki. Liisa istuutui tiepuoleen ja rupesi panemaan kenkiä jalkaansa. Aina oli siinä kohti akkain tapana panna kengät jalkaan, eihän pappilan pihan läpi ilennyt avojaloin kulkea. Mutta Matti arveli, että tokko tuota nyt niittyjä myöten mentäneenkään. Liisa arveli, että totta kai niittyjä myöten, kun oli suorempi siitä. Vaan siihen sanoi Matti, että pappilan herrasväki näkee heidät. Ne istuvat aina rappusilla kesäiseen aikaan. Liisan mielestä se ei tekisi mitään, jos näkisivätkin. Ovathan nuo ennenkin nähneet. Ei suinkaan se mitään tekisi, mutta ne kuitenkin ehkä huutavat sisään ja kysyvät minnekä matka, ja kuka siinä sitten rovastille selittelemään, että on Lapinlahden kirkolle menossa kuulemaan parempilahjaista pappia. Saattaisi ajatella, että eikö niille enää oman pitäjän papit kelpaakaan, vaikka ei se sitä ehkä sanoisi. Sanotaan mentävän rautatietä katsomaan, sanoi Liisa. Ei sitä Matin mielestä oikein saattaisi sitäkään sanoa. Ja jos ei hyvinkään tulisi rautatiellä käytyäkään ja sitten tulisi valehtelijaksi rovastin edessä, saattaahan sitä siihen sijaan palatessa kulkea pappilan kautta. Sama kai se Liisasta oli, kulkipa tuota sitten mistä tahansa, kunhan häntä kulki. Pani häntä kuitenkin edes kengät jalkaansa, kun oli kerran ruvennut panemaan. Ja Matti ja Liisa jatkoivat kulkuaan maantietä myöten, kiersivät niityt ja pellot, kulkivat pappilan kuistin suun sivuitse ja lähenivät kirkkoa. Sakastin rappusille istuttiin lepäämään. Matti laski konttinsa alimmaiselle rapulle ja Liisa rupesi kenkiään riisumaan. Mutta silloin tuli yhtäkkiä sakastin perästä maantietä myöten koko pappilan herrasväki. Rovasti, ruustinna, nuori herra ja ryökkinnät ja vielä muutamia vieraita mukana, joita eivät Matti ja Liisa tunteneet. Eivät olleet ensin keksiäkään sakastin rappusilla istuvia, menivät jo sivuitse vähäsen, mutta silloin käänsi ruustinna sattumalta päänsä. Matti ruopaisi lakkiaan ja Liisa nousi seisoalleen ja niiasi. Kaikki seisottuivat nyt puhelemaan. Hyvää iltaa, kaa Matti ja Liisa. Minnekä te menette? Kysyttiin. Liisa otti puhuakseen. Hyvää iltaa, herra rovasti. Ja ruustinna. Terve, kotoa päinhän sitä tullaan. Hyvää iltaa, ryökkynä. Terve, terve. Lähdettiin. Ka nuori herrahan se on, en ollut tunteakaan, kun on niin isoksi kasvanut. Terve. Lähdettiin vähän jaloittelemaan, hupsut tässä ennen heinäntekoa. Olisi Matti tahtonut talossakin käydä, mutta minä sanoin, ettei malteta, vaan tullessa oli aikomus poiketa. Vai niin, sanoi ruustinna lempeästi, ja rovastinna kysyi, minnekä oli matka. Tännehän se on vähän matkan päähän, mikä tuonne lie peninkulma ja vähän toistakin, Lapinlahden tien varteen. Onko matka Lapinlahdelle päin? Sinnehän se on, sillä on tällä Matilla siellä sukulaisia muutamassa talossa. Kuuluu se talon rappusille näkyvän Lapinlahden kirkkokin. Ne ovat aina kutsuneet käymään, vaikka ei ole ennen tullut lähdetyksi. Ketä ne on nämä herrasväen vieraat? Ne on meidän sukulaisia. Taitavat olla kaukaisiakin. Helsingistä ne on. Ne on tulleet tänne rautatietä myöten. Vai rautatietä? Niin, totta kai nyt Matti ja Liisakin käyvät rautatietä katsomaan, kun kerran Lapinlahdelle menette. Rautatietäkö? En tiedä. Ei ole ollut siitä puhetta mitään. Mahtaisiko tuota ennättääkään, kun oli aikomus joutua huomiseksi tänne kirkkoon? Ainahan sitä saa kirkossa olla. Pitää toki käydä, kun on kerran liikkeelle lähtenyt. Ja saattaahan olla Lapinlahden kirkossa. Niin, no niin, kyllähän, vaikka eihän tuota ole puutetta papeista omassa pitäjässäkään. Menkää nyt vain rautatietä katsomaan, kehoitti ruustinna yhä. Liisa katsoi Mattiin, mutta Matti ei virkkanut mitään. Jokohan olisi mennä, ei tiedä, kyllä kai siinä olisi katsomista.
Ja ajaa sillä pitää myöskin vähän matkaa. Ei toki meillä ole varoja lähteä semmoisella ajamaan. Hyvä kunhan saadaan nähdäkään vanhat ihmiset. Ei se maksa kuin puolen tavallista kyytipalkkaa. Se on sama siinä matkustaa kuin jos puolella kyydillä ajaisi. Vähäkö se on se? Ei meidän toki milloinkaan ole kannattanut kyydillä ajaa. Vaan Ruustina ei heittänyt toivoaan. Hän tahtoi välttämättömästi, että toinenkin saisi saman hauskuuden nauttia kuin hän oli itsekin saanut. Kyllä kannattaa, sanoi hän, ja kyllä teidän mieli alkaa tehdä siinä ajamaankin, kunhan näette minkälainen se on, ja tulkaa sitten palatessanne pappilaan. Ja Ruustinna heitti Matille ja Liisalle hyvästiinsä ja lähti muiden jälkeen, jotka olivat jo alkaneet mennä. Kun Liisa oli kenkänsä riisunut ja Matti taas konttinsa selkään sovittanut, jatkoivat he matkaansa. Jos tuonne sitten mentäisiin, kun ne niin tingalle tahtovat, sanoi Liisa. Pitäneehän tuonne mennä. Mikä niille sitten sanomaan, ettei ole käynytkään, kun sitä kysyvät? Hykähdytti heitä vähän kumpaakin, Mattia ja Liisaa, nämä puheet, mutta eivät he siitä toisilleen mitään virkkaneet. Teki Matin mieli kuitenkin ruveta vähän leikkiä laskemaan. Minkä tähden sinä, Liisa, valehtelit Ruustinnalle, että me mennään sukulaisiin? Liisa otti nuhteen todeksi ja vastasi vähän vihaisesti. Mitäs minä olisin sanonut? Olisit itse sanonut paremmin. Eipä silti, lepytteli Matti. Hyvähän se oli, että jotain sanoit. Jo leppyi Liisakin. Et vain sinä olisi sitäkään keksinyt. Olla jörötit, etkä saanut sanaa suustasi. Kulettiin kirkonkylän talojen ohitse, sivu peltojen ja kuistin suiden. Peltojen halki kulki maantie. Poikkesi sitten kylän portilta metsään, ja metsän käänteeseen katosivat kohta talot ja talojen pellot. Yhtä metsäistä taivalta oli melkein Lapinlahden kirkonkylään saakka. Muuan niitty välillä vain, sen tiesivät Matti ja Liisa, ja kiiruhtivat kulkuaan öiseen aikaan viileän ollessa. Tie taipui milloin notkoksi alas, ja silloin humahti suosta kulkevia vastaan jäähtynyt ilma, mutta kovemmilla mailla lehahti aina Kangaskanervan lämmin tuoksu. Kaste oli jo tiepuoleen nurmikolle laskeutunut. Ilta kului ja yö läheni, mutta ei näkynyt vielä mökkiä, jossa oli määrä levähtää. Ja seisottumatta ja toisilleen paljoa puhumatta kävelivät Matti ja Liisa kärrynpyörän kovaa jälkeä, toinen toista, Matti vähän edellä, Liisa kokien jäljessä tulla. Jo oli puolen aamurupeamaa aurinko kirkkaalta taivaalta lämmittänyt maantien multaa ja kiviä ison harjun jyrkässä törmässä. Pettänyt oli Mattia ja Liisaa uni yöpaikassa, makuuttanut pimeässä saunassa isoon päivään. Saapa nähdä, ennättääkö enää rautatielle. Puolen peninkulmaa oli vielä Lapinlahden kirkonkylään, tienhaaran kohtaan, josta oli, mikäli ei vielä ollutkaan siihen paikkaan, jossa rautatien likeltä näki, eikä se kuulunut ollenkaan näkyvän vielä tienhaaraan. Puolen päivän aikaan kuului pitävän olla perillä, jos mieli nähdä, niin olivat mökissä tienneet kertoa. Tavallista kiirummin astuivat Matti ja Liisa ponnistellen mäkeä ylös. Kuumunut multa jo Liisan jalkopohjia poltteli ja Matin kantapäätä hankasi kenkä. Päivä hellitteli niskaan melkein kuin keskipäivällä. Odotahan nyt, Matti, elähän nyt semmoista kyytiä. Kun olisi otettu hevonen, olisihan se joutanut. Mikäs tässä on jalan kävellessä? Tässähän tämä menee, kun on mennyt tähänkin asti. Kyllä kai tämä menee, vaikka ei taitaisi sinunkaan kantapääsi enää hyvin kävelyä kaivata. Totta kai tässä kävellä pitää, ei kai taival istumallakaan kulu. Eiköhän kuitenkin istuttaisi vähän lepäämään, ei ole istuttu sitten kun mökistä lähdettiin. Joko sinua uuvuttaa, kun ei olisi lähdetty koko matkalle. Käännytäänkö takaisin? Käydään häntä nyt katsomassa, kun kerran sitä varten on tullut lähdetyksi, vaan en minä enää toista kertaa lähde. Kyllä on pitkältä vielä tätäkin törmää, tuonne ylös. Ka mikä se on tuo tuolla tiepuolessa? Missä? Kivihän se on. Ei vaan kiven kupeellapa, ihminen. Eikö totta niin ole Matliena? Kupparilienahan se siinä istui kiven kupeella maantieojan toisella puolen ja tupakoi lyhyestä savinysästään. No, mistä se on Matliena tähän tullut? Tuolta minä tulen Lapinlahdelta päin. Alkoi kovin raukaisuttaa matkanteko, niin rupesin tässä jalkojani lepuuttelemaan. Eikö liene ukkonen ilmassa? Mitä asiaa sillä oli Matlienalla Lapinlahdelle? Mitäpä sitä muuta lienee tänne asti kuin rautatietä katsomaan? Pitihän lähteä kerran liikkeelle, kun ovat jo kaikki muut ennen käyneet, eikä ne kylissä muusta puhukkaan, niin että häpeähän tuo on hierojalle, kun muut puhuvat eikä itse tiedä mitään. En malttanut olla, niin läksin pyhäiltana käymään. Jalanko sitä on kulettu? Eipähän sitä köyhällä hevostakaan lie.
Eikäpä hän nuo rikkaat kyytiinsä ottane. Huttulan talon isäntäkin lähti samana päivänä kuin minäkin tänne itsekseen ajamaan, vaikka minä tahallani sen kuulen saunassa käkesin. Olisi se toki toinen ihminen kyytiinsä ottanut, jota kerran oli niin monta kertaa kupattu ja hierottu. Mutta mikäs rikas huoli. Verekset sarven sijat sillä oli nytkin leveissä leuoissaan. Katsokaapahan, kun satutte näkemään, eikö ole. Vaan viimeinen kerta se nyt toki saapi ollakin, että saavat minut siinä talossa saunaan lähtemään. Hakekoot muualta kupparin. Tämä on sitten vielä niin talotonta taivalta koko matka, huokasi Matliena lopuksi. Talotonta on taivalta. Muutama mökki vain tuolla tien vieressä. Hupsu sitä on, kun lähtee kaikkien kummituksien tähden tämmöisiä taipalia kulkemaan. Pitäisihän nuo vanhan ihmisen uskoa semmoiset katsomattakin. Hupsuja olette tekin, kun menette. Ei me tiedetä vielä, jos mennäänkään. Ja tokkopa mentäneenkään. Minnekäs te sitten menette? Lapinlahden kirkkoon me aiottiin. Aikokaapa minne tahansa, mutta rautatielle se teidät kuitenkin riipaisee. Riipaisipahan minutkin. Ja näkikö Matliena sen? Näinhän minä. Hyvinkäs oli. No minkälainen se oli? Olihan se. Kummahan se oli. Kumma, kumma. En minä olisi semmoiseksi uskonut. Kulki pyörien päällä. Monienkin pyörien päällä kulki. Ja kun me seistiin siinä sen huoneen edessä, jonka eteen ne sen ajaa ja alettiin odottaa, mihinkä aikaan se tulee? Ei siihen kauaa aikaa enää ole sen tuloon. Puolen päivän aikaan se tulee. Nyt on kohta jo aamiaisten aika. Saatte sitä kiireesti kulkea, jos mieli ennättää näkemään. Me aiottiin olla ensin kirkossa ja sitten mennä sitä katsomaan, jos niiksi tulisi. Odottaneehan tuo toki kirkkoajan ennen kuin lähtee. Odottihan tuo ennen. Odottiko? Vettä kulkiessaan odotti kirkon rannassa koko kirkkoajan. Sepä se on, ettei se maata kulkiessaan näy odottavankaan. Tulee ensin aika kyytiä ja sitten seisoo hyvin vähän aikaa, kun lähtee uudelleen ajamaan, keskellä kirkkoaikaa. Vaan minä en lähde, Matti, koko rautatielle, jos pitää keskellä kirkkoaika, saat mennä itseksesi. Milloinka sinä sen sitten näet? Vähät minä siitä, jos sen näekään. Niinpä tuo jalkojakin pakottaa, että en minä rupea sen tähden syntiä tekemään. Mitäs syntiä siinä? Vai ei syntiä? Mikä se on sitten syntiä, jos ei se kun keskellä kirkkoaikaa? Matti ei virkannut mitään, vaikka Liisa odotti, että hän olisi ruvennut väittämään, ettei se mitään syntiä ole, jota Liisa synniksi sanoi. Onko se sitten paljon tuolla puolen kirkon? Piti Liisan kysyä, kun eivät muut mitään virkkaneet. On sinne tienhaarasta vielä hyvästikin Ruotsin virsta. Semmoinen matka vielä tämmöisessä paahteessa, kun edes tuulisikaan vähäisen. Mistä kohti se tie eroaa sinne, kysyi Matti. Se eroaa tästä, kun vähän matkaa menette ja laskeutte mäen alle ja nousette toisen mäen päälle, niin sen mäen päältä se eroaa. Se lähtee oikeaan käteen ja tämä tie viepi suoraan kirkolle. On siinä punaiseksi maalattu viitta, joka osoittaa sinne päin, minnekä mennä. Kyllä te löydätte. Ja löysivätkin Matti ja Liisa tienhaaran etsimättä. Siitähän se erosi oikeaan käteen mäen päältä ja niin oli merkit kuin Matliena oli sanonut. Tienhaaraan tultua näkyi kirkkokin vähän alempana laaksossa. Liisa erottui sitä katselemaan, mutta Matti kääntyi arvelematta oikeaan käteen. Sinnekö sinä menetkin? Kysyi Liisa Matin jälkeen. Minnekäs minä sitten? Eihän sitä kirkkoaikana, kuulehan, odotahan. Eihän nyt vielä mikä kirkkoaika. Tule jos tulet, ei tässä jouda vitkailemaan. Voi hyvä isä, mutta Matti yhä meni menemistään eikä odottanut. Sitähän on jumalaton, ja Liisan täytyy tulla perässä. Eihän tässä tainnut mikään muukaan auttaa, jos ei mieli erota toisistaan. Vaan missä sitä sitten yhyttäisi toisensa, kun toinen menisi sinne, toinen tänne? Näin vierailla mailla vielä. Ehkä tuota vielä kirkkoonkin ennättäisi, kun oikein koettaisi olla sukkelana. Odotahan, Matti. Kyllä minä tulen. Elähän jätä. Ja Matin perään koki Liisa pyrkiä, jaloillaan kiireesti kaaputellen maantien kuumunutta hiekkaa ja hameensa helmoja aina vähän väliä kouriinsa kooten. Hänen edellänsä kulki Matti. Kiireenlaiseen väännätellen, siniset piikkohousut haaroistaan vuorotellen veppaisten. Lapinlahden rautatieasema on tehty ihan metsän sisään. Kun kulkee tietä myöten, joka sinne vie, on toisella puolen sakeata metsää, toisella korkea harju. Tie kulkee harjun viertä, mutta harjun päässä se sen kiertää kuin kävyn kärjen, ja siinä on sinulla edessäsi yhtäkkiä rautatie ja asema ennen kuin tiedätkään. Ensin näkyy muuan punainen huone ja sitten, kun kävynkäri itse edemmäksi kierrät, toinen punainen huone, jossa on valkeat nurkat ja iso, kaksin aukeava ovi.
mutta vähän matkan päässä näkyy ensin puiden välitse sitten kokonaan laudoilla vuorattu ja keltaiseksi maalattu asemahuone, josta paistaa isot ikkunat ja lasiovet. Vielä näyttiin nukuttavan asemalla. Mahdettiin maata makeinta aamuunta, koska olivat kaikki ovet vielä kiinni ja peitteet ikkunoiden edessä. Koko yö oli valvottu juhannuskokoilla tuolla harjunselällä. Rautatien herrat, ne olivat sen sinne rengeillään teettäneet. Koko yön olivat siellä sitten juoneet ja paukuttaneet pistoileillaan petäjän kylkeen ja huutaneet huikeata hurraata avosuin taivasta kohti. Ja kun olivat yhdet oluet loppuneet, oli laitettu toista kirkonkylän kauppamieheltä noutamaan. Ja sitä oli taas tarjoeltu kaikille ihmisille. Kuka vain tuli, sai sitä juoda, minkä itseltään ilkesi. Tyttöjen oli pitänyt niidenkin juoda. Niidenhän sitä vasta oli pitänytkin. Ei ollut auttanut mikään. Eivät olisi oikein viitsineet herran juomia juoda, mutta puukhollari otti kiinni ja uhkosi juottaa väkisin. Vaan eipä ollut sekään omin jalkoineen kotiin päässyt. Muiden oli pitänyt kahden puolen kainaloista kannattaa. Horjuvampa näkyi itse inspehtorikin alasmäkeä laskeutuessaan. Ja silloin oli jo iso päivä. Siitä juttelivat miehet, jotka asemasillan laidalla istuivat ja katselivat pitkin suoraa rataa niin kauas kuin silmä kantoi. Ne olivat vakaista väkeä, kirkonkylän miehiä, jotka olivat juhannusyönsä yhtä rauhallisesti nukkuneet kuin muutkin yönsä, nousseet aamusilla varhain niin kuin aina muulloinkin, panneet anturat jalkaansa, pistäneet kellon kamarin naulasta housunkauluksen alle ja lähteneet rautatielle päin kävelemään. Olivat siellä usein ennenkin käyneet, joka pyhä, ei asia tai mitään, mutta muuten vain. Rataa myöten käyskenteli toisia miehiä. Kiskoja ne tarkastelivat ja kiskojen alla olevia pölkkyjä verkalleen kävellessään. Ne olivat rautatien työmiehiä ja parta oli ajettu pois, vain leuan alle vähän heitetty haivenia kaulusta vasten kähertymään. Tiesivät ne, että silloin ja silloin oli siitä kisko murtunut, uusi oli pitänyt panna. Se ja se oli ollut sitä siihen kiinnittämässä. Kauankohan nyt kestänee? Tuo muuan tuossa näytti jo kovin kuluneelta, vaan saattoi se vielä jonkun aikaa kestää, minkähän kestäisikään puolen vuotta tai vähän päällekin. Kestipä tuo, minkä kestikin, irtauttaa se siitä kuitenkin pitää. Aluspölkyt näkyvät jo mätänevän. Sen sanoi Ville, se Huttulan talon menneen talvinen vesimies. Vaatii uusia sijaan, sanoi vähän päästä toinen mies. Vaativampa näkyy, sanoi kolmas. Onhan niitä ruunulla pölkkyjä. Ja kun loppuu, toimittavat kirkonkylän ukot uusia. Oli tultu asemasillan kohdalle, jossa kirkonkylän miehet vielä istuivat, jalat riipuksissa, tupakoivat joutessaan ja syleksivät. Siinä se Villekin pasteerailee kuin herrat. Vai ei pasteerailisi? Huomenta, mitäs kuuluu? Miehet kättelivät toisiaan. Ne, jotka sillan laidalla istuivat, ja ne, jotka rataa pitkin kävelivät. Vai ei pasteerailisi, kun on oma tekemänsä tie astuttavanaan? Ruunun tie, mutta meidän värkeistä, sanoivat kirkonkylän isännät. Teidän värkeistä? Pölkit on meidän. Mitenpähän ruunu tiensä tekisi, jos ei meiltä aineita annettaisi? Aina niitä antavia olisi. Eivät olleet isännät kokolla eilen. Taisi meistä panna jokainen kylvettyä maata. Herrat kuuluivat juoneen männyönä. Joivat ja muita juottivat. Siksipä sitä niillä nyt untakin kestää. Milloinkas sitä ei herroilla kestä? Asemamies vielä sekin makaa. Herrako se on sekin? Mahtaisi kai se mielellään olla. Tähti on jo otsassa. Ja keltaista punontaista olkapäillä. Tultuaan se ei muuta tehnytkään kuin käänteli he lasisten ovien ja ikkunoiden edessä. Me sitä lystiksemme katselimme. Hyvä mies muutoin. Jo ei moitetta mitään. Virkansa täyttää. Ajaisi siitä teidätkin radalta pois, jos näkisi. Ei meitä. Meillä on lupa kävellä, missä tahdotaan, mutta teidät ajaisi. Mitenkäpä hän ajaisi? Nousivat siitä kaikki miehet sillalle ja lähtivät verkalleen astumaan karkealla soralla peitettyä pihamaata pitkin maantien suuhun päin. Katselivat lauta-aidan yli postineidin kukkasmaata. Kummailivat miehet siinä, mitä varten noita kukkiakin kasvatetaan. Mitähän on niistäkin hyötyä? Ei toki mitään. Kylväisi ohran ennen tai herneen. Ja kun se siinä peltomaassaan päiväkaudet nuojaa ja lapiollaan lykkii, ja on siitä niin äkäinen, että ikkunansa koputtaa, jos joku aitaan vähääkään nojaa. Pihalle tulee ja huutaa ruotsia silmät korvat täyteen, joka poloinen siihen hevosensa sitoo. Vaikka eihän sen huudoista ja mongerroksesta suomalainen tajuunsa pääse, sama jos ei puhuisikaan. Vetäytyivät miehet tienkäänteeseen ja siirtelivät maantietä myöten.
potkaisi joku anturansa kärellä kiven ojaan. Tuotapa näkyy kiire ajavan, katsokahan miehet eteenne. Enpä ole nähnyt vanhan miehen noin tiukkaan astuvan. Akkansahan tuota ajaa. Matti ja Liisa ne sieltä tulivat. Matti kappaleen edellä, Liisa kokien perästä tulla. Ihan oli hengästyksissään Matti, kun miesten kohdalle tuli. Minnekä mies rientää, kysyi Ville ja seisottui. Muut miehet kulkivat kulkuaan. Hännehän me, lähätti Matti. Ka Villehän se on. Te, herve. Joko lähdettiin rautatien työhön. Eihän tuota työhönkään. On niin liian helteinen ilma kävellä, että ihan. Helteinenpä on ilma. Taitaa olla ukkonen ilmassa. Haitaapa olla. Sinne päinkö se Ville? Pitää lähteä tänne. Asemalleko on kiire? Onkohan sinne pitkältä vielä? Tuossahan se on tuon käänteen takana. Siitä se jo näkyy. Liisa jo saavutti heidät. Sanoihan minä sille, että elä tyhjää kiirehdi, vaan ei se kuule mitään eikä seisotu, vaikka siihen paikkaan nääntyköön. Etpähän nääntynyt. Aikako siinä nääntyä kuin jättää? Onko se tämä mies rautatieltä päin? Sano hyvä mies meille. Etkö sinä tunne? Tämähän on meidän pitäjän miehiä. Menneen talvea oli Huttulassa huonemiehenä. Ka Villehän se on. Minä en tässä kiireessä. Eikö se Ville lähtisi meille matkaa näyttämään, jos ei hyvinkään osata? Saattoihan Ville lähteä. Ei taida olla kiirettä, sanoi Matti, vaikka luuli olevan. Ei ollut kiirettä, Ville sanoi junan tulevan vasta puolisen aikaan. Niin, sekö masina se tulee? Niin, masina. Sitä kutsutaan täällä junaksi. Ja meillä kun oli kiire olevinaan, kiiruhti Liisa läähättäen Villen rinnalle puhumaan. Luultiin, ettei ennätettäisikään, niin piti melkein juoksu jalassa. Ketä lie ollut miehiä tiepuolessa tuolla vähän matkan päässä? Eivätkö lie olleet päissään? Siitäpä näytti. Niin kysyttiin, että joko se kohta lähtee, niin huusivat meille, jo lähtee, juoskaa, ette muuten ennätä. Ja meillekös kiire käteen? Huhhuh, että ehkä ei ennätetäkään. Matti oli jo tyyntynyt, mutta Liisaa kuohutti vielä äskeinen kiireinen kävely. Tuossa sitä taitaa alkaa näkyä, kysyi Matti. Ka eikö näy sieltä punainen huone? Mikä huone se on niin korea huone? Se on vain semmoinen erikoishuone, herrojen varalle. Ei sitä talon pojat tarvitse semmoista, ja Ville veti suunsa vähän nauruun. Liisa ymmärsi Villen ja iski silmää. Ne näet pitää olla erikoishuoneensa täällä niin kuin muuallakin. Kyllä minä tiedän, minä olen ollut pappilassa piikana. Tietäähän sen, vaan eiköhän välttäisi maalaamatta. Ka herra Jumala, tuolla on toinen isompi. Mennäänhän, niin näkyy täältä vielä sitäkin isompi. Tuossa se jo näkyy. Herra ihme, katso, kun on, sehän on koreampi kuin pappilan. Mikä ne on tänne metsän keskeen? Asuuko täällä herroja? Herrojahan täällä asuu, rautatien herroja. Vai missä se on se rautatie? Näettekö tuolla tuota aukeata ja noita pylväitä? Mitä pylväitä ne on? Niiden ylitse kulkee rautalanka, erotatteko? Ka eikö kule? Mikä se on tuo aukea? Olepas Matti, ka niin, minkä tähden siihen on tuohon tuommoinen aukea metsään hakattu? Siitä se nyt menee se rautatie. Elää helee! Siitäkö se nyt, hyvä isä siunatkoon, siinäkö se nyt? Voi tokkiisa, kun tämä nyt tuntuu kummalta. Ja Liisalle tuli kyyneleet silmiin. Mattikin seisottui katsomaan. Olivatpa siinä nyt yhtä suoraan osanneet hakata, niin että tahtoi päätä pyörryttää. Ville käski likempää katsomaan. Elkäähän menkö, rukoili Liisa ja istuutui kiireesti tiepuoleen. Odottakaahan minä, elkäähän, eihän sitä avojaloin ilkiä. Anta se jäädä siihen kenkiään panemaan, lähdetään me vain, sanoi Matti Villelle. Elkää nyt menkö, odota hyvä Ville minuakin. Ville odotti, ja Ville oli Liisan mielestä paras mies maailmassa. Matista ei toki rinnalle pannenkaan, se nyt vasta oli semmoinen. Ei olisi odottanut ketikään ihmistä, kun vain itsellään oli kiire. Ja semmoisella kiireellä sitoi Liisa kengät jalkansa, että se hiki pisaroita otsasta pusersi. Tulkaahan nyt tänne, niin lähdetään katsomaan likempää, sanoi Ville ja vei heidät piha-aukean yli asemahuoneen eteen. Liisa ei varsinkaan tiennyt, mitenkä oli tullut tuon isolasisen ja lasiovisen rakennuksen eteen. Olihan hän komeita huoneita ja kirkkoja ennenkin nähnyt, ja komeahan pappilankin pytinki, eikä hän tuo niitä nähdessä noin. Mutta minkä tähden se nyt lie niin kummalta tuntunut tämä, kun ihan polvia vapisutti?
Tässä se inspektori asuu. Tässäkö pehtori? Tässäkö tässä suuressa? Epäilys tunkeusi mieleen, varsinkin Matin, mutta eihän sitä epäilystään osannut nyt sanoa. Saattoi Ville tarkoittaa jotakin toista. Olihan niitä täällä ehkä muitakin pehtoreita. Vai olisiko ollut se? Mennään tuonne toiselle puolelle pytingin. Matti ja Liisa kiersivät sinne Villen jäljessä melkein hiipivin askelin, eikä tahtonut oikein henki juosta vapaasti kummaltakaan. Siellä se nyt vasta kaikista kummin oli, ja siltä puolen yhä komeampi. Mutta eivät Matti ja Liisa oikein tienneet, mitä katsella. Siinä käveli kuin lattialla. Ja ihanhan se oikeata lattiata olikin, vai mitä hän vasten se oli ulkoilmassa lattia. Ja ikkunat kahdesta isosta lasista ja ovet yhä komeammat, kirjoituksia seinissä ja kello seinässä kiinni kielessä nauha. Ville kuljetti heidät asemasillan toiseen päähän, josta oli viettävää siltaa alas radan viereen. Ohitse kulkiessa sattui Matin ja Liisan silmään eräästä ikkunasta keltaisia rattaita ja kuului sieltä pientä naputusta. Katon rajassa ikkunan päällä oli kuin posliinikuppia kumollaan, ja lähti rautalanka, joka meni pylvään päähän ja siitä toiseen ja sitten taas toiseen. Mutta Ville käski Mattia ja Liisaa tulemaan ja katsomaan rautatietä. Kaksi kapeata rautakaistaletta ja pölkkyjä poikkitelaisin, vieri vieressään, yhtä suoraa silmän kantamattomaan, ihan päätä pyörrytti, kun sinne katseli, ja toisaanne päin yhtä samaa aukeata, ja kapeni vähitellen. Tämäkö se nyt on se rautatie? Kysyi Liisa vähän vapisevalla äänellä, ja Matti yhtyi silmillään samaan kysymykseen, mutta värähteli hänenkin muotonsa. Tämä se nyt on. Näitä myöten se nyt kulkee, juna. Niin sekö masina? Kysyi Matti. Näitäkö pölkkyjäkö? Ei pölkkyjä, näitä rautoja. Vai näitä rautoja? En taida ymmärtää, vaan mitenkä ne pyöräin päällähän se kulkee? Pyöräin. Mahtaneeko ne olla yhtä suuria vai? Eikö Matti sitä tiennyt? Sen olisi Liisa jo talvella tiennyt sanoa. Etumaiset on suuremmat, veturinpyörät, toiset pienemmät, selitti Ville. Vai etumaiset suuremmat? Vai mitenkä ne tässä noiden rautain päällä? En taida ymmärtää, vaan eikö ne putoo? Ka niin, sitäpä ei Liisakaan. Ei ne putoo, selitti taas Ville. Ne on sillä tavalla laitetut. Kuumain kanssa kummankin puolen pyörissä, ettei pääse luiskahtamaan. Niin, eihän se sitten. Mutta Matti ei saanut sittenkään oikeata käsitystä, mitenkä ne pysyivät niin, että eivät luiskahda. Vaan tottapahan ne on niin asettaneet, että pysyvät. Itsepähän tiesivät. Matti ja Liisa koettelivat kädellään ratakiskojen hamarata. Kyllä oli sileätä. Tämmöinen se nyt on tässä tämä rautatie, sanoi Liisa. Ja sinä kun luulit, Matti, että se oli rautapellistä pitkin matkaa. Lienenkö tuota luullut? Luulit ihan varmaan, etkö muista, kun istuit vielä pirtinpenkillä ja hakkasit tupakkeja ja silloin sanoit, että... Mutta Matti ei ollut Liisaa kuulevinaan. Ja sitä on suoraa tietä, kuinka pitkältä liekkään, kyseli hän. Onhan sitä siinä, yhtä tasaista taivalta. Vai yhtä tasaista? Yhtä suoraa ja tasaista. Välistä mutkan tekee, mutta mäkeä ei tee milloinkaan. Täällä mahtaa olla tasaiset taipaleet. On täällä mäkiä niin kuin muuallakin, mutta ne kierretään kauaitse, ja missä ei päästä ympäri, siihen puhkaistaan kulkupaikka mäen läpi. Yhy, vai niin? Tuota oli Matti koko talven miettinyt, eikä siitä sen parempaa selvää saanut. Ja tullessa taas pitkin matkaa ja mäen kohdalla varsinkin, että mitenkä ne alamäkiä laskee, ja eikö jälkimmäiset töyttää eilimmäisten päälle. Vaan nythän niitä on helppo hallita, kun on matkat tasaiset. Liisan teki mieli koetella, mitenkä siinä olisi tuossa hänen kävellä. Sattoihan siinä jalkamieskin kävellä, kun oli yhtä tasaista kuin silta. Saako tätä kävellä? Ja hän astui toisella jalallaan radalle. Sakko siitä on, joka siitä kävelee, sanoi Ville. Herra Jumala! Ja Liisa säikähti. Ka elä mene sinne. Etkö sinä saata kävellä muuallakin? Torui Matti. Pilautuuko se siitä, jos sitä kävelee? Sitä en tiedä, mutta kova on kielto, ettei saa syrjäinen jalallaan astua. Oliko sinun pakko siihen astua jalallasi? Enhän minä vielä kuin toisella vähän. Eihän se Ville toki sakota. Liisa jo vähän pelotti, että jos hyvinkin. Mitäpä minä hänestä, vaan jos tuolta ikkunasta olisi sattunut inspektori näkemään. Jokohan tuo näki? Liekö tuo nähnyt? Uutimet näkyy olevan ikkunoiden edessä, eikö maanne? Hyi, kun jo säikähdin. Mitäs menit? Jos olisi sattunut näkemään, niin olisi vielä saatu sakkoja maksaa, torui vielä Matti. Ville kohosi takaisin asemasillalle ja Matti ja Liisa riensivät perästä.
Yhä komeammalta se tuo asemahuone näytti, kuta likimpää sitä katseli, ja yhä kummempia sitä kuuli, kuta enemmän kyseli. Nuo langatkin tuolla katon rajassa, mitä vartenhan nekin on? Ville selitti ne semmoisiksi langoiksi, joiden toinen pää on Kajaanissa ja toinen Kuopiossa, ja joita myöten kulkee sana toisesta päästä toiseen. Sanaa lankaa myöten. Niin, sitä myöten se kulkee. Kuuluuhan kulku vaikka milloin, kun menee ikkunan alle kuuntelemaan. Naputusta kuuluu. Sehän siellä nytkin naputtaa tuolla huoneessa, ja sana kulkee parhaillaan lankaa myöten. Matti ja Liisa hiipivät hiljaa ikkunan alle kuuntelemaan. Silloin juuri ei kuulunut, mutta kohta rupesi kuulumaan naputusta. Nyt se naputtaa. Nytkö sana kulkee? Kuiskasivat he Villelle. Nyt se kulkee. Mattia alkoi ryittää. Olepas tuossa. Kahku rykii. Ymmärtääkö se Ville, mitä se nyt naputtaa? Liisan mielestä oli Ville niin viisas, että hänen olisi pitänyt ymmärtää kaikki. Ei sitä ymmärrä muut kuin ne, jotka ovat sitä koulua käyneet, selitti Ville. Ne on eri miehet, jotka sitä koulua käyvät. On täälläkin yksi. Hyvänen aika. Kyllä kai minä en oppisi ymmärtämään, vaikka kuinka kauan kuuntelisin. En enemmän kuin tikan naputusta. Matti ja Liisa kuuntelivat seinän vieressä kallella päin, siksi kun ei enää naputusta kuulunut. Sitten kutsui Ville heidät katsomaan odotussalin lasiovesta sisään. Katso, katso, kun kello käyden nappaisee seinällä. Paljonkohan lie kello? Eivät Matti ja Liisa sitä tunteneet. Ville katasti omaa umpikuoriankkuriaan ja sanoi sen olevan yhdessä rautatien kellon kanssa ja käyvän 9. 5 minuuttia vailla puolen. Ostakaa kello, Matti, saatte huokeasta. Matti säikähti, että jokohan tuo nyt tuota ostamaan tahtoa ja rupesi katselemaan ilmoituspapereita ovenpielisiä seinissä ja kysyi, mitä niissä seisoi. Ruotsia, sanoi Ville. Ka niin, ruotsia. Siksipä minä en niistä selvää saanutkaan. Vai siksi, ajatteli Liisa sanoa, mutta ei kuitenkaan sanonut. Mitäpä hänestä häpäisen. Kun olisi seisonut suomeksi, niin olisi ollut sama tietää, mitä ne ovat seiniinsä kirjoitelleet. Liekö noissa niin erinomaista, sanoi Ville ja istuutui rappusille. Eipä saata olla, sanoi Matti ja istuutui viereen. Liisa katasteli yhä ympärilleen ja päänsä päälle ja tarkasteli vuoratuita seiniä, koristetuita räystäitä ja pylväitä, jotka pitelivät avonaisen porstuan kattoa. Mutta silloin keksi hän yhtäkkiä kellon päänsä päältä. Kun oli kuin syömäkello, syömäkello kai se olikin, vai ei ole syömäkello? Niin että sitä silloin soitetaan, kun rautatie lähtee liikkeelle, vai viheltää kanssa lähtiessään, ihan niin kuin vettä kulkiessaan, tulle mennen. Se Ville se kaikki tietää, kysypä siltä mitä tahansa. Tokko täällä sitten syömäkelloa onkaan, kysyi Matti. Ei ollut syömäkelloa, ei sitä tarvittu, kun kaikilla työmiehillä oli oma kello lakkarissaan. Matti jo pelästyi, että ehkä se taas tahtoo kaupitella kelloaan ja käänsi kiireesti puheensa toisaalle. Sitä minä, että kenenkä se Ville sanoikaan asuvan tässä talossa? Inspehtorihan se tässä asuu. Ei kai se ole semmoinen tavallinen pehtori. Herra, se on niin kuin ne muutkin. Oikea herrako? No mitenkäs, herrahan se toki pitää siinä olla. Vai niin? No niin kai, niin kai. Matti taisi luulla, että se on se meidän pappilan entinen pehtori, sanoi Liisa. Inkä luulut. Sitä nyt ei tänne kuuna päivänä huolittaisi. Eikö lie valehdellut, kun sanoi tulevansa? Tokko lie tullutkaan. Kyllä se on täällä asemamiehenä. Se ei mahda olla kovin suuri virka. On se sen itsensä mielestä suurikin. No sen nyt tietää, että itsensä mielestä. Semmoistahan se oli sen pappilassa ollessakin. Ei kovin kumma virka miehellä, niin luuli saavansa narrinaan pitää koko pitäjän väkeä. Vaan turhaan se muutamia narrasi. Kerran rupesi minuakin uskottelemaan. Ja eikö tuo lie itsekin uskonut, että rautatien vaunuja vetävät hevoset niin kuin muitakin vaunuja, ja että ne juostessaan syövät halkoja? Niin sanoi, ihan niin sanoin, vaan minä kun tiesin, mikä niitä vetää, en sanonut mitään. Annoin olla omassa luulossaan. Onhan se vähän semmoinen mies, myönnytteli Ville. Ja katsokaapas Ville, kun se ei pappilassa ollessaan antanut Matin hevoselle mitään, ei heiniäkään käskenyt ottaa, eikä Mattikaan ilennyt pyytää. Vaan kun minä sitten kävin, niin Ruustinna käski panna hevosen talliin ja tehdä appeen talon värkeistä, pitipähän silloin antaa, supisi Liisa Villelle ja sanoi sitten vielä hiljemmin Villen korvan juuressa, että niin puhuivat piiat ja kyllähän ne tietää, että se aina aitassa käydessään pisti jauhoja omaan pussinsa ja möi niitä. Saattaa se sen tehdä täälläkin, niin ettei pitäisi antaa käydä itsekseen jauhomakasiinissa. Ei se täällä käykään jauhomakasiinissa, hymyili Ville.
No se on hyvä, se on hyvä. Matti ja Ville istuivat rappusille ja panivat tupakan Matin kukkarosta. Mutta Liisa ei malttanut istua. Lähti kävelemään asemahuoneen ympäri. Hiiviskeli kuumassa päivänpaisteessa, kädet esiliinan alla. Katseli ovista ja ikkunoista sisään ja kun ei muuten nähnyt, nousi varpailleen ja kurkotti kaulaansa. Kahkun on kukkia ikkuna täynnä. Ja tuolla on seinä täynnä kirkkaita astioita. Enemmänpä on siinä kuin pappilan kyökin seinällä, vaikka paljonhan on sielläkin. Kyökki kai mahtaa olla tämäkin. Ei yhtään ihmistä näkynyt. Kummapa se on, että saavat piiatkin näin pitkään maata, kun päivä jo on aamiaisissa. Ähvä-ö-r-vöör, tavaili Liisa sen pienemmän punaisen huoneen oven päältä, jonka eteen oli kierrellessään joutunut. Kaikki muut huoneet sillä puolen pihaa oli jo moneen kertaan kiertänyt ja katsellut. Taitaa olla ruotsia. Ämmä-ää-ännä-ännä-männä. Liisa oli juuri sanan saamaisillaan, kun kuuli selkänsä takaa jonkun hiekassa sipsuttelevan. Päätään keikutteli se, joka tuli, hyrähteli ja vilkuili kahden puolen hameensa helmoihin ja vielä eteen ja taaksekin. Kovin se oli Liisan mielestä komeaksi puetettu, leninki, rimsut ja punainen huivi päässä, mahtoi olla talon mamseli. Liisa asettui niijaamaan, niijasi ja toivotti hyvää huomenta. Mutta toinen ei vastannut, ei huomannutkaan, kulki ohitse ja pyöritteli jotakin. Liekö se ollut avain vai mikä etusormessaan, hyräili ja vilkuili kupeilleen ja hyppäsi välistä niin kuin tanssiaskeleen. Eiköhän tuo nähnyt? Vai olisikohan ollut niin ylpeä, ettei ollut näkevinään? Liisa eteni soraisen pihamaan yli sen toiselle puolelle ja kun näki postineidin kukkasmaan, kävi sitä katsomaan. Koreitapa oli kukkia siinä kasvamassa, mikä hän lie mikin nimeltään. Yhden Liisa tunsi, Valmun. Se oli ollut hänellä itselläänkin pirtin perässä kasvamassa, vaikka oli pässiruoja hypännyt aidan yli ja syönyt sen suuhunsa, johonka oli vielä ruustina itse antanut siemenen ja neuvonut, mitenkä istuttaa. Liisa tuli nojanneeksi kukkasmaan aitausta vastaan, mutta silloin koputti joku hyvin tiukasti ikkunaan. Ei Liisa sitä ymmärtänyt, että se hänelle koputti, ja nojasi yhä aitausta vastaan. Silloin rämähti ikkuna auki ja kimakka ääni alkoi huutaa Liisalle. Mitte sinä muija siinä? Mene tiehees! Eikö tässä saa olla? Pilautuuko tämä siitä, jos tässä on? Pillautuko? Pillauttu se! Mitte sinä sitä kyssy? Etkö sinä tottele? Mene heti kohta! Minä sanon inspektori. Kenen sinä ole muija? Vasta minu! En minä ole kenenkään muija. Oikea ihminen minä olen. Menne loitto siitä, ele koske se aitta. Minne sano se viimeinen kerta? Enhän minä häntä enää koskekaan, eikä tässä saa seistäkään. Menne loitto siitä, muija. Sinä ei malta kuitenkin olla ilman, että koske. Katso loitto, jos tahto. Hennon kai minä tästä mennäkin. Niin no, miksi sinä siihen tuli ollenkaan? Ja ikkuna paukahti vihaisesti kiinni. Kylläpä täällä ollaan. Ilman syyttä haukutaan ja muijitellaan. Liisa tunsi sydämessään kärsineensä ilmeisen vääryyden. Mikä muija hän on? Rehellisen miehen vaimo eikä mikään muija. Pilautuikohan tuo tuosta, jos häntä vastaan vähän nojasikin? Syyttä kai tässä ahdisteltiin, ihan ilman syyttä. Sillä välin Ville ja Matti asemahuoneen rappusilla tupakoivat ja juttelivat. Kun näkivät Liisan lähenevän, huusi Matti hänet luokseen. Liisa, tulepas tänne vähän. Liisa tuli likemmä. No, mikä hätänä? Tässä on Villen kanssa vähän mietitty yhtä asiaa. Mitähän sinä siitä sanoisit? Mutta Liisalla oli oma asiansa mielessä. Täällähän vasta kummallista väkeä on. Eiväthän nuo muualla herrasväetkään tuommoisia ole. Ei tarvitse kuin aidan takana seistä. Ylinousemisesta ei puhettakaan, niin jo haukutaan ja muijitellaan. Anna haukku vain haukkua. Kuka sinua on haukkunut? Mikä lie ollut väkäleuka? Ei vaan kuulehan. Mitäs sinä siitä arvelet, kun minä olen arvellut lähteä lystin ajuun? Entäs minä? Sitäpä minä nyt tässä sinulta, että tahdotko sinä yhteen matkaan? Lystin ajuunko? Niin kuin rautatiemasiina tulee tähän, kohta kai se tulee, niin lyöttäytään yhteen kyytiin ja ajetaan vähän matkaa. Olisihan tuolla soma kerran eläissään ajaa tuollakin vai mitä? Eikö lähdetä? Minkä se maksaa? Ei se paljoa maksa, selitti Ville. Kun markan maksatte, niin saatte ajaa jo hyvän aikaa tästä toiselle asemalle. Niin näetkös, eihän tuo markka paljon tunnu. Saisihan tuota sitten sanoa tuollakin ajaneensa. Ja kun on kerran tuota varten lähtenyt. Jos katastettaisiin ensin, jahka se tulee. Ei sitä sitten enää ennätä päättää.
selitti taas Ville. Edeltäpäin se pitää päättää ja maksaa. Edeltäpäinkö siitä pitää kyytiraha maksaa? Niin se on täällä asetus. Eikö se ole sama, milloinka sen maksaa? Ja siitä saa olla vissi, että perille se viepi. Samapa sama. Mitäs arvelet, Liisa? Mene vain, jos hyvin mielesi tekee. Ei minun mieleni niin tee, vaan minä ajattelin, että jos sinun tekisi. Vaan jos ei tee, niin... Niin no lähdetään vain. Vaan milloinkas takaisin? Kyllä sieltä vielä tänä iltana ennätätte takaisinkin. Lähdette vain rataa myöten astumaan. Saapikos sitä kävellä? Kukapa tuolla metsän keskessä lie poiskaan käskemässä. Käypi päälle vain. Ja tie on hyvää, eikä se eksyksiinkään kuleta. Matilta ja Liisalta päästä hyrähti hyvän mielen nauru. Niin leikki se Ville. Vai ei eksyksiin kuleta? No ei kai. Pääsisi sieltä samalla lailla takaisinkin, kun odottaisi muutamia tuntia, sanoi Ville. Mutta kyllähän Matti ja Liisa toki paluumatkan kävelläkin saattaisivat. Hyvähän tuo, kun sinnekään ajaa. Mitäpä sitä toki kaha käteen. Ja niin olivat Matti ja Liisa päättäneet lähteäkseen rautatiellä ajamaan. Matti kaivoi heti kohta kukkarostaan markan ja tarjosi sen Villelle, että Ville siitä kyytirahan maksaisi. Ei sanonut Ville vielä kiirettä olevan. Vielä makasi inspektorikin, joka kyytirahan kantoi. Tokko tuo nouseekaan niin ajoissa, että ennättää ottaa rahan. Se vähän pelotti Mattia ja Liisaa. Muuten olisi tämä odotus hauskalta tuntunut. Vaan minkähänlaista ajua se olisi? Taitaa mennä sitä vauhtia, ettei eteensä kykene katsomaan. Mahtaako siinä äkkinäinen osata oikein ollakaan? Vaan eiköhän ehkä osaisi, kun näkisi mitenkä muut? Ville kai sen tiesi, joka oli itse monta kertaa ajanut. Kyllä oli hyvä mies tämä Ville, kun neuvoi kaikkia ja näytteli. Mihinkähän olisivat joutuneet täällä vieraalla maalla ihan oudot, jos eivät olisi Villeä tavanneet? Ei toki olisi tullut heidän elämästään, ei kerrassa mitään. Ei toki kerrassa mitään. Puoleen alkoi tulla jo päivä ja ikkunoiden edestä kohosivat vähitellen verhot. Ovet rupesivat käymään, ihmisiä tuli huoneista, haukottelevia herroja ja muita. Silläpä on somalakki tuolla. Vai se nyt on se inspektori? Ihan litteä lakki ja lippa kanssa yhtä tasainen. Vai se semmoinen on niillä kaikilla rautatien herroilla? Se Ville se vain kaikki tietää ja neuvoo. Vaan ylpeitäpä ne näytti olevan kaikki. Ei tämäkään sivukulkiessaan katsonutkaan. Matti ja Ville käyskentelivät huoneiden ympärillä ja yhtyivät siellä niihin äskeisiin työmiehiin ja kirkonkylän isäntiin, jotka olivat aikansa maantietä kulkeneet ja sitten takaisin kääntyneet, kun oli tullut muita vastaan, jotka asemalle aikoivat. Liisa oli mennyt inspektorin kyökkiin ruvetakseen nyytistään syömään, kun päivä paahtoi muualla niin, että tahtoi voi käsiin sulaa. Kyykissä oli se sama naisihminen, jota Liisa oli ulkona tervehtinyt, ja oli siellä muutamia muitakin. Tokkohan se oikea mamseli onkaan, koska pahan tekee hellaan valkeata. Liisa toivotti uudelleen oven suusta hyvää huomentaan, mutta ei siihen nytkään vastattu. Katsottiin siristetyin silmin ja kysyttiin, mikä asiana. Ei sanonut Liisa olevan asiaa tämän enempää, olihan vain odotellessaan tullut. Vaan siihen vastattiin, ettei täällä odoteta, menköön odotussaliin. Enhän minä toki saliin, saatanhan minä kyökissäkin, sanoi Liisa nöyrästi. Vaan nyt naurettiin hänelle vasten naamaa. Kaikki kyökissä olijat nauroivat, eikä Liisa ymmärtänyt, minkä tähden ne nauroivat. Mutta hänelle ne kai nauroivat. Liisa vetäytyi pois kyökistä. Ei hän ollenkaan ymmärtänyt näitä tämän puolen ihmisiä. Mikä haukkui, mikä nauroi, ja kaikki olivat yhtä ylpeitä. Eiväthän nuo muualla herrat tuommoisia olleet. Alkoi ajaa hevosia kartanolle. Kyytäjäkin tuli, mikä kieseillä, mikä kärryillä. Humahti sinne yhdet vaunutkin. Ruununvoudin kuuluivat olevan, joka tulee rouvansa kanssa rautatietä myöten. Mitä sinä minusta seurailet? Suhahti Matti syrjäsuulla äkäisesti Liisan korvaan. Ei olisi näet suvainnut Matti Liisan häntä seurailevan, kun hän itse miesten mukana kulki. Mutta minnekäs olisi Liisa mennyt, kun ei ollut tuttua yhtään ja joka paikassa oltiin äkäisiä? Ruununvoudin kuskikin oli äsken pukiltaan ärjäissyt, pois tieltä ämmä, eikä Liisa kuitenkaan ollut muuta mitään kuin hyvän matkan päässä seisonut ja katsellut hevosia ja vaunuja. Sen suuremman punaisen huoneen edustalle, jossa oli isot kaksipuoliset ovet, oli kokoontunut väkeä. Liisa lähti katsomaan, mitä ne siinä seisoivat, ja miehet siirtyivät myöskin sinne päin. Nepähän nyt tulevat minun perässäni, enkä minä heidän, ajatteli Liisa. Isossa huoneessa punnittiin tavaroita, kirstuja ja kapsäkkejä, jotka kuuluivat olevan matkalle lähtevien, niin sanoi Ville. Matti työntäytyi ovenpieleen ja katseli punnitsemaa miestä. Se oli hänestä tuttu, ja kun oikein katseli, niin pehtorihan se olikin.
Yhden tyylinen oli takki ja lakki kuin inspektorilla, vaikka ei aivan niin komea. Hyvin se oli hommassa, mittasi, nosteli tavaroita ja kirjoitti kirjaan. Ei puhunut monta sanaa eikä kertaakaan katsahtanut ovella oleviin, vaikka Matti sitä olisi odottanut, että olisi saanut tervehtiä. Vähän väliä meni sitten paperien kanssa päärakennukseen, väki aukesi edessä, mutta eihän silloinkaan katsonut kehenkään. Matti ajatteli, että kun se tulee sieltä takaisin, niin silloin hän asettuu eteen niin, että se näkee. Vaan ei se kertaakaan onnistunut. Eikö hän olisi pehtori häntä enää tuntenut, vai eikö hän ollut näkevinään? Punnittuaan tavarat nosteli pehtori ne matalapyöräisille kärryille ja työnsi ovesta ulos. Tuimasti työnsi eikä katsonut sivuilleen, vaikka olisi kuka allekin jäänyt. Matti olikin vähällä jäädä, mutta ei häntä pehtori sittenkään huomannut. Ei Matti olisi pehtorista luullut tulevan noin mahtavata miestä. Kohta se tulee, sanoi nyt Ville, ja siitä sanasta tuli Matille ja Liisalle kiire. Hyvänen aika, ihanko paikalla? Puolen tunnin päästä on tässä. Nyt pitäisi jo maksaa kyytirahaa. Kyytiraha, niin, paljonko sitä olikaan kyytirahaa? Markka. Vai markka, mitenkä se on? Lähdetäänkö me, Liisa? En minä häntä tiedä, tässä kiireessä. Markkahan siitä. Eiköhän lähdetä, vaan en minä tiedä. Lähdetään nyt vain. Pitäähän sitä siinäkin. Eikö se Ville lähtisi mukaan? En minä. Kyllä se teiltä yksinkin passaa. No, lähdetään sitten. Lähdetään, kun on kerran tänne asti tultu. Matti kaivoi Villelle markan taskustaan ja Ville meni ostamaan bilettiä. Ja Matti ja Liisa ajattelivat, että nyt siinä ei auta mikään ja että nyt sitä kai pitää kohta siinä mennä. Niin tuntui, kuin olisi suuri tapaus tulossa, jota ei ennen ollut elämässä ollut, eikä mahtaisi vastakaan tulla. Ei kuin tämän yhden kerran. Ja nyt se oli tulossa, ja se ajatus heidän sydänalaansa vapisutti ja pani äänen väräjämään. Eivät tienneet oikein Matti ja Liisa, kuinka olivat rautatievaunuun joutuneet. Liisa ei varsinkaan tiennyt. Ja nyt sitä oltiin siinä. Ja nyt se lähti liikkeelle. Koko huone, ovet ja ikkunat ja lattia. Herra Jumala, kunhan ei hajoaisi. Siihen oli nyt jouduttu ja siinä sitä nyt mentiin. Liisa istui penkillä ja piteli tiukasti kiinni. Matti seisoi penkkien välissä ja piteli hänkin käsillään kiinni. Niin yhtäkkiä oli lähtö tullut, ettei tiennyt mitään ennen kuin se jo tuli. Matti ja Liisa olivat seisoneet ja odottaneet Villeä, että se toisi biletin. Kello oli silloin soida rämähtänyt pään päälle ja Liisa oli säikähtänyt sitä niin, että ei ollut ennen milloinkaan ollut niin säikähtänyt. Kun oli tointunut katsomaan, oli siinä pehtori, joka sitä kielestä rämisti. Mutta silloin oli kuulunut kimakka vihellys ja ihmiset olivat huudahtaneet, tuolta se tulee, tuolta se tulee. Ja sieltä se oli tullutkin aukeata pitkin, puhaltaunut huokuen ja pursuten sillan syrjään. Sydänalaa oli vihlaissut Liisan ja aivan oli ollut selälleen hoipertua. Ja tuonut tullessaan huoneita, jotka kulkivat pyöräin päällä ja joissa oli lasit ja jotka olivat toisissaan kiinni, ja itsessä kiilsi kullalle ja välkkyi, että silmiä huikaisi. Ihmisiä oli sieltä pölähtänyt asemasilta täyteen. Vaan silloin oli Ville tullut huoneesta melkein juoksujalassa, ottanut käsipuolesta kiinni ja työntänyt sisään ja antanut keltaiset paperiliput ja käskenyt näyttää, kun niitä kysytään. Itse oli sitten sitä tietään mennyt ja heittänyt heidät siihen. Ja sitten se oli alkanut liikkua. Siinä ne nyt olivat, ja nyt se kulki täyttä vauhtia. Tule Matti istumaan, ettet putoa. Onhan tässä sijaa, minun vieressäni, sanoi Liisa vapisevalla äänellä ja puristautui yhä lujemmin penkin laitaan kiinni. Eihän tästä minnekä pudonne, sanoi Matti, mutta siirtyi kuitenkin penkille istumaan ja tarttui käsipuuhun kiinni. Yhä kiihtyi kulku, metsät ja maat vilisivät silmissä, kun ikkunasta ulos katasti. Välistä se viheltää hihkaisi, että selkäpiitä karmi, ja silloin tällöin paiskasi valkean savun ikkunan eteen. Matti ja Liisa istuivat vastakkain, tuijottivat toisiinsa ja pitelivät kiinni. Kummastakin tuntui heistä, kuin istuisivat he vauhkon hevosen rattailla, joka suitsettomin suin alamäkeä laukkasi. Kerran oli Liisa koskea laskenut, mutta ei se niin hirveätä ollut kuin tämä. Ei Liisa uskaltanut ulos ikkunasta katsoa. Matti uskalsi vain välistä vilkaista. Mutta kokivat Matti ja Liisa kuitenkin olla niin, ettei toinen saattaisi sanoa toisen pelänneen. Eihän meillä tässä mikään hätänä ole, koki Liisa vakuutella Matille. Mikäpä tässä lie meillä sen kummempi kuin muillakaan? Onko täällä muitakin? Liisa istui siinä selin muuhun vaunuun eikä nähnyt muita kuin Matin. Näkyyhän tuolla olevan. Liisa vähän rauhoittui, kun oli muitakin. Onko monta? Etkö sinä saata itse katsoa? Etkö uskalla päätäsi kääntää?
Liisa uskalsi, heitti kätensä irti ja kääntyi katsomaan. Taisihan siinä sentään pitelemättäkin pysyä. Mikähän mies se on tuo tuossa? Missä? Tuo tuossa, jolla on parta, joka meihin nyt katsoo. Oletko osoittelematta? En minä tiedä. Ei sinun, Matti, tarvitse käsilläsi siitä penkin laidasta kiinni pitää. Pysyhän tässä ilmankin. En minä sen tähden pidäkään. Minkäs tähden? No en minkään tähden. Matti piti vielä vähän aikaa kiinni. Ei tahtonut heti kohta herätä pitämästä, ettei Liisa olisi luullut, että hän sen tähden piti, kun pelkäsi muuten putoavansa. Konduktööri tuli vaatimaan bilettiä. Sillä oli komeat verkkavaatteet silläkin, hopeiset napit, tähti otsassa ja nahkainen kotelo kupeella. Mitähän se siinä kuletti? Olisi sitä Liisa halunnut tietää, mutta kovin näytti isolta herralta, että olisi ilennyt kysyä. Tekö sitä olette se kapteeni? Kysyi hän kuitenkin. Konduktööri minä olen. Missä se on kapteeni? Sama se kapteeni eli konduktööri. Missä biletti? Anna, Matti, sinullahan ne on. Matti kaivoi biletit taskustaan ja konduktööri pisti ne koteloonsa. Poisko ne otetaan? Pois. Ei kai tässä mitään vaaraa tapahdu. Mitä vaaraa? Jos sattuisi kaatumaan, eli miten muuten, lehmän päällitse, kun näin kiivakasti. Konduktööri naurahti ja meni ulos. Ylpeitä ne on kaikki nämä rautatien herrat, sanoi Liisa Matille. Eivät vastaa, vaikka oikein kysyy. Ei se tuo ylpeä ollut. Mitäs sinä menit lehminesi siihen? No niin, Ruustinna sanoi. Kyllä se tuo sen paremmin tietää. Liisa antoi hänen tietää. Saattoipa se tietääkin. Ja ei kai tässä hengen hätää ole, koska se nauroi. Ja siitä naurahtamisesta väheni paljon Matin ja Liisan pelko. Alkoivat katastella vaunua, sen seiniä, kattoa ja penkkejä ja tarkemmin ikkunasta pihalle. Kiivakkata oli yhä menon kyyti. Metsä ei kun vilahteli jäljelle jääden. Huiskahtain lensivät ohitse sanomalankapylväät, toinen toisensa perästä, ja kun pelto tai niitty tai järvi kohdalle sattui, ei ennättänyt kunnolla katastaa, niin oli jo metsässä taas. Ei sille häikeälle näy paraskaan juoksija piisaavan, ajatteli Matti. Mutta mikä kumma tätä vetää, sitä ei Matti jaksanut ymmärtää. Matti siirtyi likemmäksi ikkunaa, se oli auki. Eiköhän tuota tuosta näkisi, kun päänsä pistäisi ulos ja katsoisi, mikä se siellä edellä tätä vetää. Mutta ei Matti uskaltanut pistää päätään ulos. Koitti hän kuitenkin syrjittäin tirkistellä ikkunasta. Elä pistä päätäsi siihen, varoitti Liisa. Etkö muista, mitä Ville varoitti? Mutta siksipä Matti nyt juuri pistikin päänsä ulos, ettei Liisa luulisi, että hän ei uskaltanut. Vaan tuuli oli temmata hatun päästä ja Matti löi poskensa ikkunan pieleen. Ei siitä näe mitään, menee liian kiivakasti, että näkisi. Nyt sen näit. Olit pudottaa lakkisi, sanoi Liisa. Mutta Matti ei siihen virkkanut mitään, istui vain äänetönnä. Silloin pujahti yhtäkkiä toisesta penkistä parrakas mies Matin ja Liisan penkkiin ja katseli heitä vuorotellen vasten silmiä kumpaakin ja pyöritteli naurua silmissään ja suupielissään, mutta ei kuitenkaan vielä ääneen nauranut. Ei se ollut Liisan mielestä oikein täysipäisen näköinen. Parta viuhotti niin kummallisesti suupielissä ja päällään oli sillä iso sarkanutun reuhka, jossa oli laajat taskut. Yhden taskun revenneessä nurkassa könötteli puteli selkäkenossa. Sanaakaan sanomatta rupesi mies hihittelemään siinä ja tirkistelemään vuoroin kumpaakin, Mattia ja Liisaa. Mutta eivät Matti ja Liisa olleet häntä ensin näkevinään. Minnekäs isäntä ja emäntä menevät, kysyi hän vähän ajan kuluttua. Isännästä ja emännästä leppyivät Matti ja Liisa häntä katsomaan. Ei me olla isäntiä ja emäntiä. Vai ette ole? Kik, kik, kik. Kyllä minä tunnen, kuka on isäntä ja emäntä. Vai tunnette? Tässä tuota vain nyt mennään. Vai tässä vain mennään? Vai tässä vain mennään? Kik, kik, kak, kak, kuk. Vai tässä vain mennään? Taitaa olla lysti mennä. Teillä taitaa olla vielä lystimpi, sanoi Liisa. Mies iski Matille silmää ja nykäsi häntä kyynäspäällään. Vai lystimpi? Vai lystimpi? Kik, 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 kik. Emäntä meinaa, että minulla on lystimpi. Mitäs isäntä meinaa? Liisaakin jo nauratti vähän tuon miehen soma nauru. Mies huomasi sen ja nauroi yhä hartaammin. Sitten veti pullon taskustaan. Tietääkös emäntä, mitä tässä on isännälle? Kikka, kakke, kukuk. Mies puhui Liisalle ja iski silmää Matille. Mistä se toki tiedettäisiin? Eihän sitä kenestäkään toki näe, mitä sen putelissa on. Vai ei näe, vai ei näe. Emäntä pistelee, ettei minusta näe.
Rypätään isäntä, niin emäntä näkee. Matti ei koskenut tarjottuun pulloon. Eikö isäntä tohdi emännältään ryypätä? Mutta nyt Matti ryppäsi vähän. Ei tohdi isäntä ryypätä aikamiehen ryyppyä. Matti ryyppäsi pitemmän ryypyn. Ryypätessään katseli kuitenkin pitkin putelinkuvetta Liisaan. Liisa näytti vähän loukkaantuneelta, mutta ei kuitenkaan niin paljon kuin Matti olisi luullut. Mistäs kaukaa ollaan? Kysyi nyt Matti vieraalta. Milloin mistäkin? Vieras ryyppäsi parhaillaan. Milloin mistäkin? Niitä kaiken maailman miehiä. No niitä kaiken maailman miehiä. Kikikikikiki. Minnekäs on matka? Minne milloinkin? Minne milloinkin? Saattaahan sitä kesällä vaikka minne. Taidatte olla kisälli. Kisälli olen ja kesällä kulen. Kikikakakek. Ryypätään. Vieläkö tuota ryyppäisi? Matti ryyppäsi, mutta ei uskaltanut katsoa Liisaan. Suutarin vai räätälinkö kisälli? Uurmaakarin. Eikö olisi isännällä kelloa, niin korjattaisiin? Sitä ei ollut Matti kuulevinaan. Katseli ulos ikkunasta ja sanoi menevän kiivakasti. Matin silmissä näyttikin, että vauhti yhä lisääntyi. Menee niin kiivakasti, että korvissa suhisee. Kikikik, nauroi kisälli. Korvissa suhisee. No, eikö vielä? Elä juo, Matti, enää, sanoi Liisa ankarasti. Tämän kiivakan kulun kunniaksi, sanoi kisälli. Kiivakan kulun kunniaksi, ja joka sanan väliin Matti ryppäsi ryypyn. Heiluvee, nyt se vihelti, heiluvee, nyt sitä mennään. Matti oli noussut seisoalleen, ja hänen hattunsa oli käynyt kallelleen. Istu, Matti, kuuletko sinä? Voi tuota jumalatonta, humalassahan sinä. Ole vaiti, Liisa, en minä ole humalassa. Antaa sen mennä vain. Joko se seisottuu? Nyt se seisottuu. Nyt pitää lähteä maalle. Mehän ollaan tähän jääpiä. Isäntä lähtee vielä eteenpäin yhden välin. Suusi kiinni sinä sen rentale. Sinähän sen juotit. Tule pois, Matti. Näetkö, kun kaikki muut jo laittauvat? Eikö ajeta vielä yhtä väliä, kun ollaan kerta liikkeellä? Onhan tässä päivää. Ei nyt enää. Ajetaan pois. Hui, nyt se jo viheltää. Voi hyvää isää. Ja juna lähti taas liikkeelle, kiihtyi kiihtymistään ja kiiti kohta taas täyttä vauhtia. Liisa istui ja voivotteli vuoroin sadatteli Mattia ja kisälliä. Mutta kisälli kikatteli, kakatteli ja kukatteli ja Matti riemuitsi kulun kiivaudesta. Ei ollut kisälli vielä ennen mielestään niin hupaiseen mieheen yhtynyt. Hihihi, tulkoonpas nyt ruunu oriineen kilpaan. Hihihi, nyt sitä laukalla lasketaan. Hei tamma! Liisa, hoi, eikö tämä ole lystiä? Voi hyvää isää. Ei pidä emännän olla milläänkään, antaa isännän vain ajaa lystiä. Suus kiinni sinä sen rentalle, roisto. Voi, voi, voi. Elä voivottele, Liisa, elä voivottele, kun sinua ruunun ori vetää. Hevonen, hevonen, hevonen. Oletko vaiti, Matti? Kaikki ihmiset katselevat sinua. Katsokoot, katsokoot. Lempo soikoon. Ja nauravat sinulle. Nauravatko? Istuja ole hihkumatta. Matti istuutui ja painoi kasvonsa käsiinsä. Konduktööri tuli vaatimaan bilettiä. Johan me teille annettiin. Ne olivat viime asemalle. Nyt pitää olla uudet. Miksi ette jääneet viime asemalle? Voi hyvä herra, olisihan me jääty, mutta kun en saanut tätä miestä. Onko se juovuksissa? Ei se ole. Se ei kai ole ollut ennen milloinkaan, eikä se ole nytkään, muuten liet tullut kipeäksi. Eikö tuo liet tämä jumalaton vauhti mennyt päähän, kun ei se lähtenyt paikaltaan? Vauhti päähän, kikikik, sai halvauksen. Vai halvauksen, eipä hän. Vieläkö se tuo häpeämätön sika? Ei saa haukkua ihmisiä. Enhän minä, vaan sehän sitä juotti, eikä heittänyt rauhaan. Voi hyvä isä. Billetti teidän täytyy kuitenkin maksaa. Paljonko se maksaa? 2 markkaa. Se on 2-kertainen maksu. Eikö se markka piisaa? Eihän minulla ole. Tuon maksettavahan se oikeutta myöten olisi, joka narrasi sen juomaan. Anna Matti kukkarosi, kuuletko sinä? Mutta Matti ei kuullut. Hän jo käsiensä varassa nukkui. Liisa löysi kuitenkin kukkaron ja maksoi. Voi hyvänen aika. Kaikkeen sitä on jouduttu onnettomuuteen.
mutta silloin vihelti juna ja seisahtui uudelleen. Liisa kuljetti konduktöörin ja kisällin avulla Matin vaunusta ulos. Kisälli kikatteli, kukatteli, Liisa itse voivotteli ja konduktööri noitui. Elkäähän häntä edes, hyvä herra, noituko. Eihän se ole aina semmoinen, mitä lie nyt sattunut. Se raukka kun ei moneen vuoteen, niin mitä se sietäisi, rukoili Liisa konduktööriä. Mutta kun konduktööri oli heidät heittänyt ja noussut junaan ja juna taas lähtenyt liikkeelle, niin retuutti Liisa Matin vähän syrjään huoneiden suojaan ja siellä helähytti hän häntä korvalle niin, että pääsi itseltäänkin itku. Siitä Matti siksi tointui, että osasi kysyä, mikä se oli, ja sitten, missä me ollaan? Missä tuota lietäneenkään? Ei tuo ole oman maan näköistäkään. Mitä maailmata liekään? Ja Liisa pilahti uudestaan itkuun. Maa olikin aivan oudon näköistä. Yhtä tasaista, eikä puita eikä metsää kuin kaukana häämötti. Minä nukkuisin. Osaatko sinä sanoa, missä minä nukkuisin? Sopersi Matti. Minnekä minä sinut nyt nukkumaan? Nuku siinä, missä olet. Tuossa on halko pääsi alle. Painaus siihen lastukolle. Matti painautui lastukolle halkopinon juureen ja nukkui heti kohta. Liisa istuutui vähän matkaa siitä muutaman pölkyn päähän. Nyt vasta tämä rupesi Liisasta oikein surkealta tuntumaan. Voi hyvänen aika, kun tuonne lähdettiinkään. Jo hän oli sitä kauan ajatellut, jo aivan omasta pihasta lähdettyä, kun Matti rupesi jättämään, ja sitten pitkin matkaa, kuumassa helteessä, ja kun piti kirkon sivu mennä. Siitä se nyt oli rangaistukseksi kaikki tämä onnettomuus, ja eipä syyttä ollutkaan. Ja siinä kummassa kulun humakassa, johan hän siinä ajatteli, ja kun Matti vielä rupesi juomaan, niin johan ajatteli, ettei tästä kuuna kullaisena päivänä hyvää loppua tule. Siinä se nyt retkottaa. Kunhan edes selviäisi, että pääsisi lähtemään, ja minnekä sitä sitten lähtee? Osaako edes kotiinsakaan? Oi, hyvää isää! Iltapäivä oli jo käsissä, ja Matti ja Liisa kävelivät rautatien rataa pitkin, sinne päin kiinnittäen hitaista kävelyä, mistä äsken olivat tulen vauhdilla tulleet. Matti kulki edellä, Liisa vähän jäljempänä kokien perästä tulla. Eivät puhuneet mitään toisilleen. Matti ei tahtonut mitään virkkaa ja Liisa ei tohtinut. Vielä olisi tehnyt Liisan mieli juonittelemaan ja vielä sen sisuksissa riidan halu kutkutti, mutta ei sitä sieltä uskaltanut päästää. Matin herättyä oli Liisa ruvennut riitelemään ja saanut jo riidellä vähän aikaa ja haukkua Mattia. Mutta kerran oikein selvittyään oli Matti heti kohta käskenyt hänen tukkimaan suunsa. Käskenyt yhden kerran ja toisen kerran siivosti ja hiljaisesti. Mutta kun Liisa siitä vain kiihtyi, niin silloin sanoi Matti kolmannen kerran, ole nyt akka vait, tahi ei sinua hyvä peri. Ja siitä täytyi Liisan herätä riitelemästä, vaikka väkinäistä oli herkeäminen. Ei ollut päivän paistetta Matinkaan mielessä, kun hän heräsi ja katseli ympärilleen eikä tuntenut seutuja. Eihän sitä oikein muistanut, mitä oli tapahtunut, mutta eihän sitä kysynytkään. Koki itse muistella, kun väännätteli kontti selässä astuen rataa myöten poikkipuulta poikkipuulle sanaakaan puhumatta. Vähän hän muisti, mutta ei kaikkia kuitenkaan. Minulla on sinun rahakukkarosi, sanoi Liisa, ja ajatteli, että kun se sen tahtoo takaisin, niin saanhan edes sanoa, että tokkohan annankaan, kun ei sinussa kuitenkaan taida olla sen haltijata vielä. Mutta ei Matti tahtonutkaan kukkarotaan takaisin. Kulki, niin kuin ei olisi kuullutkaan. Sitä hävettää, ajatteli Liisa. 2 markkaa sitä meni tältä viime taipaleelta ihan hukkaan. Kun olisi lähtenyt siinä kohti pois, mihin ensin oli määrä mennä, niin ei olisi sekään raha mennyt hukkaan. Mutta ei tämäkään vaikuttanut mitään. Ja niin kulettiin taas ääneti linjasuoraa tietä myöten, ja ikävää oli matkanteko, kovin ikävätä kummastakin, niin ettei edes haastelemaan siitä tehnyt mieli. Ilma näytti vielä rupeavan sateiseksi. Pilviä oli koko päivän aurinkoa vasten kasvattanut ja ukkonenkin keskipäivällä jymissyt. Mutta siihen haihtui kuitenkin ukkonen. Tuuli kampesi he itään ja alkoi sadetta nostaa. Liisa oli muutamia kertoja taakseen katsonut, mutta Matti ei kertaakaan. Ei näkynyt niitä paikkoja, joista oli lähdetty kävelemään, mutta ei edessäkään päin erottanut muuta kuin yhtä suoraa ja yhä kapenevaa aukeata. Mutta yhtäkkiä katastivat kumpainenkin taakseen. Oli korva ottavinaan niin kuin vihellystä jotain. Hyvä olikin, että katsoivat taakseen ja hyppäsivät kuta kiireimmiten tiepuoleen, toinen toiselle puolen tietä. Muuten olisivat alle jääneet. Juna sieltä tuli, hihkaisi vihaisesti kohdalla ja söhkäisi heidän välitsensä.
Kylmä ilman henki nuolaisi molempain kasvoja ja tuntui selkäpiihin saakka. Siinä se nyt meni ja me olemme tässä, ajattelivat Matti ja Liisa. Jos olisi oikein ollut, niin olisi saatu siinä mennäkin sen 2 markan edestä, eikä olisi tarvinnut kävellä, ja vielä olisi jäänyt tähdettäkin. Mutta eivät he näitä aatoksiaan kumpainenkaan toiselle ilmoitelleet. Ja sitten rupesi satamaan heti kohta, kun juna oli ohitse mennyt, ja näytti siltä, että se ei helpota moneen päivään. Idästä sadetta nosti ja sieltä sitä kesti. Liisa kokosi hameet korvilleen ja Matti nosti nuttunsa kauluksen pystyyn. Hyvä toki, että edes tie pysyi kuivana, mutta muuten ei ollut hyvä ollenkaan, paljoa ennemmin paha ja ikävä. Sen tunsivat kumpainenkin. Ja olisivat aikoja sitten takaisin kääntyneet, jos olisivat poispäin menossa olleet, mutta kun kotiin päin oli matka, niin pitihän sitä mennä. Milloin häntä joutuneekaan omaan pirttiinsä? Vaan eivät he enää vasta kuuna päivänä lähe. Ei niin kummaa ihmettä, että he sitä lähtevät katsomaan. Ei vaikka laittaisivat 2 tämmöistä rinnakkain ja koko maailman kansa sinne rientäisi. Ja vettä rupesi yhä rankemmasti satamaan. Kylmänlaista sadetta vielä. Matalaksi aleni taivas, harmaaksi sakeni ilma ja päiväkin jo laskujaan läheni. Ei, kyllä he nyt sen ymmärtävät, etteivät ne heitä varten ole rautatiet ja muut semmoiset. Hulluja he olivat ja lapsekkaita, kun tänne lähtivät. Ja jos vielä eivät olisi ajamaan lähteneet, olisivat edes tyytyneet siihen, että syrjästä katselivat, niin jo olisivat kohta kotona. Vaan nyt, milloinhan lienevätkään? Sohisten satoi vettä synkkään metsään 2,5 tietä ja raskaasti tuuli. Ja virtanaan valui sitä vaatteiden laskoksissa ja läpikin tunki. Tuli sitä hatunlierin yli Matin silmille ja märän hameen läpi tippui Liisan niskaan. Satoi vettä Matin ja Liisan kotiin tullessakin vielä. Yhtä matalana oli taivas ja yhtä harmaana ilma. Läpimärkiä olivat, savessa jalat ja lahkeet ja hameen helmat. Mitä matkoja lienevät kulkeneetkaan, eivät sitä itsekään oikein tienneet. Eksyksissä olivat kulkeneet, soita rämpineet ja metsiä ja tiettömiä korpia. Jostain kohti oli Matti metsätietä ollut oikaisemaan lähtevinään ja Liisa oli kysymättä perästä tullut. Vaan ei ollut Matti kauan kulkenut, ennen kuin oli jo haihtunut. Ei ollut Liisa siihen mitään virkkanut. Ääneti perässä tullut ja ajatellut, että kulettakoon. Tottapahan jonnekin kulettaa. Olivathan viimein kuitenkin kyselemällä maantiehen yhtyneet. Lumireen kohdalla juuri, jossa oma tie erosi maantiestä ja sitä oli lähdetty kotimökille kulkemaan. Ja se menneen viikkoinen harakka oli taas entiseltä sieltaan männiköstä alkanut räkättää ja märkänä luuhakkeena kulkevain edessä hypellä puusta puuhun 2,5 tietä. Tuossa se nyt taas on sama lintu, oli Liisa ajatellut. Kun olisi sen naurun ennen merkiksi arvannut, niin ei olisi tätäkään tullut. Mutta ei Liisa siitä Matille mitään sanonut, ajatteli vain itseksensä noin. Jo alkoi loppumatkalla livettää kummankin jalkaa. Liukkaassa savessa olletikin, niin että pitkä tuli jälki ja oli monesti selälleen kaatua, mutta ei kuitenkaan kaatunut. Lakoon oli ruis painunut pellolla ja lakoon paikoitellen sakea heinikko aitovarrella. Mustiksi olivat sateen puolelta aidat vettyneet ja huoneiden seinät ja ikkunain pielet. Ja kun astuivat pirtin porstuasta sisään, niin vettä vuoti katosta, jotta oli iso lammikko lattialla. Ei ollut pirtin katto kuitenkaan vuotanut. Ja uunin oli toki kotimies pannut lämmitä, että sai kuivailla. Tinki kotimies yhtä ja toista kyselemään, mutta kun ei vastausta saanut, niin herkesi. Eivät Matti ja Liisa kuivaa päälleen saatuaan sitä ajatelleet, mitä muut matkamiehet, että on sitä nyt maailmaa nähty. Sitä ajattelivat, että ei ne meitä varten ole semmoiset, ei sekään rautatie. Eivätkä he siitä ikinä sanaakaan puhuneet, eivät keskenään, eivätkä muiden ihmisten kanssa. Muuhun puheensa käänsivät, jos se sitä sattumalta läheni, ja aloittivat vähän vaiti oltuaan toisesta paikasta. Ja kun muiden kuulivat rautatiestä puhuvan, niin lähtivät siitä joukosta syrjempään tai eivät ollenkaan puheisiin puuttuneet, jos varoivat rautatien puheeksi tulevan. Mutta kun he seuraavana aamuna kotiin tulonsa jälkeen nousivat vuoteeltaan ja katastivat ikkunasta ulos, oli idässä jo kirkas taivas ja pouta tulossa. Eihän tuo toki tuohon vaikuttanut. Poudanpahan kuitenkin antoi, että heinään pääsee. Niin ajatteli Matti ja noin Liisakin ajatteli, vaikka eivät he taaskaan siitä aatoksestaan toisilleen mitään virkkaneet. Ja kun Liisa oli tarhalle mennyt lehmää lypsämään, kuuli hän, kuinka Matti pellonpientarella viikatettaan hioa helisteli. Se jo niittää. Pitää tästä minunkin jo sinne kohta.
ja Liisan sydänalassa hytkähti yhtäkkiä niin hyvän mielen tunne, että pyörähti vesisilmään kesken lehmän lypsyn. Pilvenranta väistyi aamun kuluessa yhä korkeammalle, ja sian täytti kellahtava taivas. Aurinko alkoi sitten kimallutella kasteista pihanurmea, ja vettyneistä seinistä nostattaa höyryilevää lämmintä. Matti oli viikatteensa hionnut, ja kurahtain katkesi sen edessä kostea piennarheinä. Ja lehmänsä lypsi Liisa, siivilöi pyttyyn maidon, ja kissan kupposen pankonnurkkaukseen täytti.